No niin, oikein hyvää iltaa täältä Videospacein toimituksesta. Se on perjantai-pörssin aika jälleen kerran tänä 10. päivänä heinäkuuta 2026. Se on siinä. Anteeksi, olen vähän myöhässä, pieniä säätöjä tässä oli ja vähän meinas taas jälleen kerran kiire tulla, mutta toivottavasti kaikki on nyt ok, kuva näkyy ja kuuluu ihan hyvin, joten me voimme varmastikin aloittaa sitten nämä Gembalot sitten. Tosiaan siellähän sitten Nobody sanoi jo, että onko tänään live, koska Ville menee huomenna tangomarkkinoille. Vähän niin siihen tyyliin, koska huomenna on siis täällä Tampereella toi Cinemadromen erikoisnäytös siellä sitten, ja siellä esitetään kello 18 rööri sitten toi Dario Argento opera, ja sitten sen jälkeen sitten tulee toi Sleepaway Camp, niin menen sinne sitten katsomaan näitä, ja sitähän ennen tulee siellä toi Evil Dead Burn, joka siellähän sitten sieltä sanotaankin jo jotain, että niin kun on menossa katsomaan JK, mutta ajattelin, että veden sitä ennen katselen sen siinä sitten Niagarassa ja annan teille siitä vilpittömän arvioni sitten kyllä sieltä. Joo. No niin, ketkäs kaikki on menossa katsomaan E.D. Burnsia sitten, JK lisäksi, ainakin Niko meinaa mennä katsomaan sitä sitten, joo. Meillä ihan suoraan sanottuna ei ole kauhean kovat odotukset, mutta kuitenkin niin täytyy se kai sitten katsoa kyllä. Mutta onhan se ihan kiva, että näitä Evil Dead-elokuvia tulee teattereihin. Eikö vaan, eikö juuri näin. Tervetuloa seuraamaan Videospace-arvontaa virallisena valvona Aulis Kerlander ja epävirallisena Julie Karlander. En ymmärrä, mitä Joni Laaksonen tarkoitatte, mutta ei se mitään. Kuinkas teillä viikko on mennyt? Mulla on ihan hyvin mennyt ihan perus. Abassin kanssa katsottiin No Retreat, No Surrenderia tossa ja Jeren kanssa vähän Jonevuuta siinä sitten, joo. Uusi kamera, Swamp Dog kyselee. No ei tää nyt ihan uusi, että on tää kuukauden varmaan ollut jo käytössä tää Osmo Pocket 4, että siinä on tämmöisiä hauskoja temppuja sitten ja varmaankin ehkä vähän parempi kuvanlaatu sitten jo. Oisku kyselee, että joko on Eraser 4K katsottu. Kyllä on katsottu ja oli saakeli hyvä kuva. Näin tällä hetkellä arvioisin, että silloin kun Arnold Schwarzeneggerilla on synttärit, niin se tulee, arvostelu siihen tulee sitten synttäreiden kunniaksi sitten, joo. Ja 99 sanoo, että vasta katsoin Argenton operan uudestaan pitkästä aikaa, oli se parempi kuin muistinkaan. Kyllähän siinä on aika raakoja kohtauksia kyllä ja hyvin tehty. Loppu on kyllä aika, menee vähän yli hilseen, mutta kyllähän monesti Argento-filmeissä vähän semmoinen meininki sitten on kyllä. Ja Niko siellä kiittelee, että mukavaa kun Evil Dead tulee tänne maaseudullekin. Kyllä, joo, sinne vaan katsomaan sitten sieltä kuule. Jos vaan teidän seudulla se pyörii sitten. Että. Tästä tulee varmaan kiehtova ohjelma-idea, sanoo Sankari. Ai mitä? Niin, tää on Videopörssi 53, että kyllähän näitä 53 about joka kuukausi on ollut, että ei nyt välttämättä voi puhua kiehtovasta uudesta sarjaideasta sitten, jos siis tähän ohjelmaan viittasit. Mutta siis tässä tosiaan käydään läpi sitten Videopörssin, eli Huutonetin näitä parhaimpia kauppoja sitten, mikä teillä oli semmonen, mistä te haluaisitte, että aloitetaan tällä kertaa siis osastosta. Mutta siis käydään läpi Blu-ray, DVD, VHS, ruottalaisia Tradera, laserdiskejä, sitten ruottalaisia VHS, ja sitten käydään retro-tietokoneita ja retropelejä ja julisteita vähän läpi siinä. Ja sitten semmonen, että jos haluaa seurata lähetystä sitten reaaliajassa, niin kohta tulee toi QR-koodi, niin saat niille, jotka käyttää kahta ruutua siinä, niin, voi seurata sitten samaan aikaan, kun mä painelen. Tai no oikeastaan mulla on 20 sekunnin lagi, niin te näette sen vähän ehkä aikaisemmin. Sitten ja, ui jumalauta, satana, Niko Perkate, ai. Niko Perkate. No niin, on siis
todella iloinen, että tarjosit sieltä viskiryypyt. Jälleen kerran mennään tuolla, mikä kutteri? Kutterisark. Sarkkutterilla kultaharkkopullosta. Olen siis täyttänyt, mutta nyt on kyllä mukava, kun on työviikko tässä takanapäivä, niin nyt on mukava sitten korkata myös viskilasillinen sitten. Tane Joe sanoo, että aloitetaanko Blu-ray? Hei, don't mind if I do. Jos ei tule toisia ideoita, niin miksipä ei aloitettaisi Blu-raylle. Don't mind if I do. 153 ihmistä kattelee, se on jo aika hyvin, koska nythän vasta aloitettiin ja nyt on perjantai-ilta, epätavallinen lähetysaika. Helvetin hieno keli ainakin täällä Tampereella, joten siellä näyttäisi olevan ihmisiä, joita videopörssi kiinnostaa. Ja jos tulee toi satku täyteen, niin sitten otetaan sitten arvonta. Nyt ei ole visaa, otetaan giveaway, mutta joka tapauksessa lähetyksen lopussa tulee tuttuun tapaan sitten Supersäkkin jäsenten tarjoama giveaway sitten, jossa voi voittaa vähän Vilmi-palkintoa sitten, kyllä te tiedätte kyllä. Olispa jo loma viikko vielä, ja hei, oisko 74 kuukautta Supersäkki jäsen, oi juman kautta. Miten olisi kerrankin ennen VHS-leffoista? No perkele, ei ole kyllä ikinä aloitettu VHSistä ja kyllä noin vanha sälli, noin vanha Supersäkki jäsen, niin kyllä melkein toivetta pitäisi kunnioittaa. Mitäs siellä muut Supersäkki jäsenet mieltä? Jakaako saman mielipiteen? Mielipiteen mitään? Mä muuten justiin tossa, kun mulla oli semmonen juttu tossa, miksi mulla kesti, niin mä jouduin puuttaan tän koneen, kun mulla oli toi portti 3000 varattuna tossa, mitä mä tarvin tän superchatti ja noitten viestien esittämiseen, niin se oli varattuna, niin mä ajattelin, että se on helpompi, se on jotenkin se, mun mielestä on aina helpompi sitten avata se uudestaan toi kone vaan, että niin, se sulkee sen, mikä käyttää niitä portteja. Joo, mä päivitän siis Supersäkki jäsenten listan nyt, en kerennyt tekeen tossa, mutta siellä on saakelisti Supersäkki ja pari uuttakin kyllä sitten. Lisätään se tänne, vittu kun tää on taas. Noin. Ja sitten päivitetään vielä päivämäärä siihen, eli 10.7. Niin sitten Supersäkki jäsenten lista päivitetty, se näkyy tuossa sitten. Tuolla menee sieltä ja Tutipultti lahjoitti 5 kanavan lahjojäsenä. Ai, nyt lähtee kovaa settiä. Spedea ja Chili Ile, Helena Hakala ja Myskisammal ja Aaste sai kanavan jäsenyyden. Ja hei, tulkaa sinne Discordin serverille. Ja saakeli mä en tiedä, kun joillain tyypeillä on ongelma siinä, että ei pysty liittyyn tai se ei näy sitä oikein se kanavan jäsenyys sitten siellä, eikä pysty kirjoittamaan, mutta tulkaa sinne, ohjeet on tässä kuvaruudun alla, niin tulkaa sinne niin. Joo, kiitoksia Tutipuntti perkeleesti, kyllä. Otetaan 5 huikkoa. Ei oteta viittä huikkaa. No okei, otetaan, mutta oliko se 3. huikka? No okei, 1 vielä, sit Niin, mitäs siellä Tutipuntti, onko sulla lomaa? Eikö Tutipuntti sanoi tuolla aikaisemmin, että olispa lomaa? Eikö se ollut niin, että Tutipuntti sanoi niin? Todellakin. Yes. Mutta siinä on Supersäkki, no miksei se voi pyöriä tossa. Mennään sitten, hei, aloitetaan, no jos ei ole muita, niin aloitetaan tällä kertaa kuule VHSn ihmeellisestä maailmasta. Ja Samvantre heitti 5, kiitos supportista, nää supporttaa todellakin tätä. Ei mitä vitsiä, tuolla näkyy nyt joku ihan ihme, mikä saakeli ruutu sinne tuli nyt näkyville. Mitä vittua tässä nyt, mikä vittu tää nyt on? Eikö joo, nyt mä tajuan, tää, joo,
Joo, hei, ei mitään, säätö. Mä säädän vielä yhden asian tänne kohdilleen. Kopioidaan toi stake ja sitten pastataan paste as reference. Niin, sillä pitäisi päästä sitten toi näkyville toi. Vittu. Paste reference. Noin, nyt se näkyy toi näyttö. Hudi tosta. Hei, Janne S on tullut just töistä. Ja tutipunttiin pitäisi vielä viikko koodata jotain serviisiä saakeli. Hyvä, että perjantaina live nyt kaljaa ja huomenna selvinpäin. Sunnuntaina Sorsapuistoon, kun näyttäisi olla hyväkin. Ei mitään kuule, Samvan, siitä kuule kaljaa, lärvänderiä ja siitä sitten. Mutta hei, nyt te näette tuolla tuon videopörssi.com ja sitten siinä on toi QR-koodi ja toi kolikko ja sen kolikon alla on toi osoite. Kun siihen menee ulkoisella laitteella, niin pitäisi pystyä livenä seuraamaan tätä lähetystä sitten. Ja kyllä, me varmaan nyt aloitamme sitten VHS-maailmasta sitten. Ja tässä lähetyksessä tosiaan nyt sitten käydään läpi myös noita sitten tommosia vähän niin kuin löytö VHSiä myös. Koska niitähän on kuitenkin jonkun verran tapahtunut tommosia hyviä kauppoja tossa, niin käydään siitä sitten kyllä. Joo. Otetaan tässä mistäs me aloitettaisiin joku hyvä tässä, niin okei. Mut voidaan aloittaa kuule satanan tästä kuule vanha kunnon Videodrome, elikkä David Cronenbergin Videodrome tuhon ase Fix SLT K18 ja onhan se leikattu pari minuuttia sitten tämä kyseinen videonauha sitten. Kyllähän mulla on ollut tää vaikka kuinka kauan ja tää on kyllä kummallinen kasetti siinä mielessä, että musta tuntuu, että tätä löytyy tosi paljon niin kuin ihan uutenakin kappaleena tätä Videodromea sitten, että se on varmaan julkaistu ehkäpä juuri sillä lailla, tää kamera taas tekee jotain omia liikkeitään siellä, noniin, nouses nyt. Just sillä lailla aikaan ennen videolain muuttumista, että se on sitten kärrätty varastolle näitä ja sitten niitä on varmaan löydetty jossain vaiheessa ja sitten pistetty myyntiin. En mä sanoisi, että mitään kauhean harvinainen, ehkä tää kasetti on aika yleinen, mutta 50 on nyt maksettu sitten, 4,995 hintaa ja kattokaas täällä on ollut kuule, tää Tottijärven myynti oli sitten toukokuussa. Ai niin, unohdin mainita, mutta nyt on käynyt tosi pitkä aika on ollut viimeksi, kun ollaan pidetty videopörssiä. Että mullahan jäi välistä toi kesäkuu kokonaan sitten. Sattuneesta syystä. Joo. Mutta tää on tosiaan myyty nyt 2 kappaletta Videodromea sitten tässä viime aikoina. Joo, ei mitään. Mitä olette mieltä kyseisestä elokuvasta sitten? Mun mielestä aika hyvä kyllä. Ehkä Cronenbergin merkittävimpiä kyllä sitten. Joo. Parta Paroni on ollut 70 kuukautta jäsenenä. Onkohan Videodrome Suominauhan kansi uniikki? Ei kai. Kyllä mä oon mun mielestä tämän kansitaiteen nähnyt varmaan useammankin kerran jossain kyllä. Ainakin ruottalaisessa totta kai on se, ja olisiko UK VHS kanssa sama kyllä. Joo. Kannattaa katsoa, jos ei ole nähnyt. Videodrome, man. Video fucking drome, assholes. Ei vaiskaan, ette ole asshole, te olette sika hyviä tyyppejä. Joo. Se oli ensimmäinen ja sillä on hyvä lähteä tähän listalle. Okei, voidaan tää näyttää. Elikkä venäläinen filmi Tule ja katso. Aika kova hinta tästäkin Capitol-videon julkaisusta. Capitol-videohan on tunnettu siitä, että ne on noita venäläisiä leffoja julkaissut. Ja täytyy kyllä sanoa, että kyllä tää Come and See, niin tää on kyllä yksi kovimpia venäläisfilmejä. Mä en halua sanoa sitä R-sanaa, koska siitä tulee nykyään piiskaa, jos sanoo R-sanaa, jota käytettiin esimerkiksi talvisodassa ahkerasti. Venäläisiä elokuvia, parhaimpia kyllä. Kannattaa ehdottomasti katsoa Come and See. Mikä se oli? Idismotri, onko se venäläinen nimi?
Joo, aika 50 on kyllä yllättävän paljon tästä, samoin kuin tuosta Videodromesta kyllä. Sitten oli muuten hauska kokoelma. Tässä on Men of Action-kasetteja. Mulla nyt ei ole tässä näitä käden ulottuvilla näitä Men of Actioneita, mutta siinä on aika hyvä sarja. Ai vitsi, mehän tehtiin Apassin kanssa Men of Actioneista tehtiin se video ja on se hieno sarja kyllä joo. Mitä olette mieltä Men of Actioneista? Harmi vaan monet näistä oli leikattuja versioita sitten kyllä. Joo. Mutta 50, ihan hyvä hinta ottaa huomioon, että tuossa on kuitenkin, 8 leffaa. Ai, toi jotenkin toi tommonen, tää tämmönen kipinä kylki, niin on jotenkin hirveän kiehtova näissä. Eikö se oo? Mä ainakin tykkään ihan sikana tästä. Sitten, mennään sitten vähän eteenpäin. Okei, olikos mulla tätä? Ei mulla taida olla tätä. Melkein jopa huusin tätä. Elikkä Thorn Emin Hammer-elokuva. Eikö tää ole Hammer-elokuva kyllä? Demons of the Mind, paholaisen vallassa. Vähän ehkä erilainen Hammeri-elokuva. Ehkä enemmänkin semmonen niinku psykologinen thrilleri, mikä on ehkä epätavallista kyllä tälle Vilmi-tuotantoyhtiölle, mutta hieno mä tykkään näistä Thorn Emin näistä pikkukoppasista, niissä on jotenkin, en mä tiedä, jotain siistiä, aina no. Mutta siis nehän oli ihan vuokrakasetteja kyllä ja Rautakirja niitä toi Suomeen, eli siis R-kioski, niin toi Suomeen tätä Thorn Emiä ja sieltä taitaa lukeekin Rautakirja noissa takana kyllä. Mikäs tää Videopörssi on? No, Nomavex on, Videopörssi on tämmönen ohjelma, missä meikäläinen käy läpi sitten Huutonetissä ja Traderassa käytyjä kovimpia videokauppoja. VHS, DVD, Laserdisc, Blu-ray, 4K. Niin ja näitä käydään tässä tämän videopörssi.com-sivuston, jonka minä olen tehnyt pikkukätösin. Sen avulla käydään nämä läpi, toteutuneet kaupat siis vaan. Vähän niin kuin oma mieli välillä siis toi. Demons in the Mind. Tutipuntilla oli Lionheart ja Bruce Lee. Jep, katsotaan millä hintaa on videoita mennyt siis kaupaksi. Ja sittenhän meillä on tässä kyllä klassikko Vilmi. Sailonien hyökkäys. Ui. Tää on jostain syystä, mä en oikein osaa selittää, että minkä takia tämä kasetti on näistä Battlestar Galaktikoista kaikkein yleisin sitten. Että hieno kansi kyllä, ja tuntuu, että tätä on usein myynnissä, mutta sitten näitä muita ei kyllä sit millään hevon helvetilläkään löydy kyllä myyntiin asti, että en tiedä. Mutta tällä kertaa on ollut lähtöhinta 50 ja 54 € on ollut loppuhinta sitten kyllä. Joo. Joo, kiitos. Otetaan vähän vielä viskiä taas. Joo, viskiä. In the jar, man. In the freaking jar, man. Sitten on, ai, tää onkin, vaikka mä joskus en tykännyt hirveästi tästä, mutta on mä niin kuin nykyään oppinut tykkään tästä. Ja odotan taas innolla, että 86 vuoden elokuvia kun käydään läpi taas seuraavassa jaksossa, niin sitä varten niin katson tämän Shabina Chinatownissa kyllä sitten läpi taas jälleen kerran. Tää on jotenkin yllättävän harvinainen tää CBS Foxin tää sinikantinen. Ihan hieno kasetti, ja siis niin kuin tää kansi on niin paljon sikana siistimpi kuin se typerä Blu-rayn kansi kyllä, mutta tällä kertaa se menikin sitten tämmöiseen hintaan kuin 55 €. Lähtöhinta 0 €, joten tässä on ollut hirveä niin kuin, osakkeiden nousu näin sanotusti kyllä tässä tämän kyseisen kasetin osalta, ja siellä on ollut 6 eri huutajaa sitten, ja kyllä te tästä näette, että hieno kasetti on kyseessä, ja ihan taatusti kyllä niin kuin alkuperäinen Vilmi kyllä siinä sitten, ja tästä nähdään muuten tämä hintakehitys sitten, että on ollut 20 mennyt, sitten on mennyt 54 välillä, sitten on mennyt taas 28 ja sitten on taas mennyt 55 €, että siellä videopörssi.comissa niin pääsette kattoon
näitä tämmöisiä vänkiä käppyröitäkin sitten kyllä. Selitinkö mä muuten sen jo, että kyllä mä taisin muuten juhannus siinä Guetaassa selittää, että nykyään tuolla videopörssissä voi lisätä sitten Video Spaceen voi lisätä noita julkaisuja sitten. Taisin selittää jo. Brainless-kontona on nähnyt kyllä Säpinää sinä taunissa on myös elokuvateattereissa. Hyvä juttu. Kurt Russell on Säpinässä kyllä melkoinen antisankari. Hyvä meno ja hyvät musat. Joo, siinä on muuten hyvä musiikit kyllä. Tyypillistä tuttua John Carpenter kautta Alan Howard matsku. Hei, mä pistän noin verhot kiinni tuolta, kun sen takia mun silmälasit ja sitten noi kasetit kiiltää liikaa, kun nämä verhot on auki täällä. Tai kaihtimet suljen tästä. En tullut ajatelleeksi tämmöistä pientä yksityiskohtaa, koska aurinko ei vielä paistanut vähän aikaa sitten täältä suoraan nassuun. Nyt pitäisi olla parempi. Ai. Markotkin on siellä hyvin tarkkana kameran takana sitten. Hyvä Markot. Niin, painakaa peukkua Margotille ja mä painan teille peukkuiden. Pistäkää peukkua kuule Videopörssi-lähetykseen ja tilatkaa kanava, jos Videopörssi-lähetykset kiinnostaa. Niin toi satana, toikin piti sulkea toi. Mä en muistanut nyt pistää. Pistetään se helvettiin täältä tää. Mulla oli toi yksi räppänä vielä auki tosta. Noin. No niin. Nyt sitten. Ehkä vähän parempi. Yes, sir. Oho, melkein lemppari Russell Kurt Russell elokuva, joo. Tuo kamera seuraa varmaan vessaakin. Toivotaan. Jännästi kuvaa ja oli hereillä. Joo, musta tuntuu, että tää toimii nyt vähän paremmin tää seuraaminen. Mä päivitin firmiksen tähän kameraan, niin se vähän varmaan seuraa pikkusen tarkemmin vielä tässä. Vilho kävi Pohjois-Siivessä, kyllä. Se on asuntoni Pohjois-Siipi. Joo. Mennään eteenpäin sitten Säpinä Chinatownista ja ohitetaan tästä näitä tämmöisiä... en mä tiedä, oliko näissä mitään hyvää. Nämä on tämmöisiä VHS-paketteja sitten. Tuossa paljon kaikkea. Kauhun yö näyttäisi olevan siinä K18, Time Rideri Magnumilta, Indiana Jones ja sit on kaksi noita Suomen Video Clubhousen noita animal horroreita. Ne mun ainakin silmään pistää ensimmäisen. Joo, ihan hyvä starter pack tossa, 57 € kyllä. Hey, not too bad, not too bad. Joo. Mikäs tässä oli vielä toinenkin tämmönen paketti sitten? Katsotaan mikä tässä on. No joo, tässä on ehkä vähän tylsempää kasettia sitten, että nämä on näitä Transworldin tommosia, harmaa sinipunaskantisia ja sitten noita Egmont-filmejä ja pari Showtimea luonnollisesti ja sitten jotain aika tylsiä filmejä kyllä mun mielestä tässä. Että en mä tiedä mitä te ootte mieltä. Mikäs toi Mafia-pomo? Se voisi olla joku tosi hyvä film. Joo. Sitten mennään tästä, kuulkaas, eteenpäin. Sitten onkin mielenkiintoinen, eli tämä elokuva Hyinen kuolema Iced. No, tämähän Vilmi sai vähän aikaa sitten, sai semmoista vähän kyseenalaista mainetta ehkäpä, koska Vinegar Syndrome jenkkilafka pistetään ulos heidän Degausser-video alanimikkeen alla sitten. Eli Degausser-video on semmonen, mikä erikoistuu suoraan videolle kuvattuihin ryönäelokuviin. Ja jostain kumman syystä tämäkin Iced, Hyinen kuolema, on Suomeen löytänyt tiensä. Siis tää on ihan nollabudjetin elokuva, aika paska. Se oli semmonen, kun joku porukka menee johonkin laskettelurinteeseen ja sit siellä on joku yksi, joka tappaa niitä. Ja oli se vähän korea ja
Mutta enimmäkseen tylsä elokuva kyllä, että en mä suosittele. Ehkä jos sä oot niin kun, tämmönen shot on shitteo, eli mitenkä se suomeksi kääntyisi, kuvattu paskapökäleillä, niin, niin jos sä oot niiden elokuvien ystävä, niin kenties tämä voi olla sinun elokuvasi, mutta en mä kyllä kauheasti muille jaksa tätä suositella kyllä sitten, mutta kummallinen ilmestys Suomen videomarkkinoilla tämä on, ja muistaakseni maksoin tästä parin vuoden sisään, niin oliko se 40? Mutta nyt sitten on myyty 71 euroon sitten, 28 euron lähtöhintaan sitten jo. Paikkakunnalta Kuona. How appropriate. Kannet on ainakin hyviä, joo. Taida skipata kaljakaupan tältä, mutta otahan viskiä munkin puolesta. No kuule, Jaate Sakari, kiitos todella paljon. Minä otan sinunkin puolesta. Tilasin myös Icidin Vinegarita, mutta en ollut tullut katsottua, kun kaikki on sanonut paskaksi. Joo, en. Edes mä, joka tykkää tämän tyylistä elokuvista, niin en mäkään voi kehua, koska siis tommosia leffoja on niin vitusti parempia. Mutta siis kummallista on se, että tää on päätynyt Suomeen videolle ja sitten tää on vielä leikkaamaton versio. Sen, kun tässä on semmosia kohtauksia, mitä olisi voinut kuvitella, että Showtimein äijä, se satainen mummeli, joka siellä Showtimella oli näitä leikkaamassa, niin se on saattanut järkyttyä näistä kyllä. Mikähän olisi taistelu apinoiden planeetasta VHS-arvo? Oliko se onko se 4. Eikö se ole 5, eikö se olekin? En mä tiedä, se ehkä on varmaan niistä yleisin niistä apinoiden planeetoista, että jos mä nyt heittäisin joku arvion, niin varmaan 2-30 varmaan ihan järkevä, realistinen odotus kyllä. On sitä myynnissä nähty kyllä. Ja sehän on kyllä kummallista, että Suomessahan ei julkaistu koskaan VHS:llä siitä ensimmäistä apinoiden planeetta. En mä tiedä miksi. Kraken, ciao Ville, kiva jälleen tukea, hieno leffakanava, kiitos. Ja hei, oliko se nyt niin, että Kraken oli liittynyt Supersäkkin jäseneksi? Näinkö ihan väärin Kraken-nimisen nimen siellä Jos näin on, niin tervetuloa. Kyllä, se on Kraken 84, on liittynyt Supersäkki jäseni. Kiitoksia Kraken todella paljon supportista ja kaikille muillekin Supersäkki jäsenille ja superchattajille, tukijajäsenille ja jäsenille ja tykkäille ja kaikille sinne kotisohvalle, jotka tänäkin hetkellä katselevat, uhmaavat hienoa hellekeliä, helleiltaa, eivät notku terasseilla tai muuallakaan mökillä, dokailemassa tai mitään semmoistakaan, vaan ovat tiiviisti kotisohvalla ja katsovat Videospacein videolähetystä. Jep, mennään eteenpäin tuosta hyisestä kuolemasta ja sitten skipataan taas pari pakettia. Noissa ei ole mun mielestä mitään. Hieno. Mutta sitten on videopaketti ylitse muiden, ja nyt siellä varmaan kaikki on vitun kyllästyneitä siihen, että mä puhun aina satana näistä paskoista. Thunder 1, 2 ja 3. Niin kyllä mä oon puhunut siellä englanninkielisellä videotalkissa Thundereista, ja sitten mä oon puhunut Videospacein videonurkkauksesta. Ei kun hei, se on muuten vasta jäsenille se videonurkkaus 3. Niin oon puhunut Thundereista ja aina vaan Thundereista, vaikka ihan vilpittömästi, ihan ilman mitään, niin kuin, tiedätkö, jos vakavasti ajatellaan, niin kyllähän nämä kyllä aikamoisia pökäleitä on, mutta hieno sarja kuitenkin. Italialaista toimintaa, kenties huonoimmillaan, vai kenties parhaimmillaan, mutta ehkä pointti on se, että näitä on ollut aikaisemmin tosi vaikea löytää, ja mä en muista kyllä, että tämmöistä pakettia olisi nähnyt aikaisemmin myynnissä. Tässä on muuten tekstikin, että eli yhdessä paketissa kaikki 3 Thunder-elokuvaa. Näille kehtaa sentään antaa aivan aavistuksen paremman arvosanan kuin Atoreille, mutta ei kyllä paljon. Näissä on joka näyttelijä kuvattu täydeksi pösiljöksi, mukaan luettuna pääosan esittäjä Thunder, joka on varsinainen kovapäisen pölkkypään ilmentymä. Tapahtumat aivan uskomatonta tuupaa ja kaiken uskottavuuden ulkopuolella. Ykkösosan alkuun saadaan jonkinlainen First Blood ripoffin tuntuma, mutta aika pian taistellaankin jo intiainen oikeudesta esi-isänsä pyhään hautausmaahan.
Jopa Antonio Sabato on ollut tyytyminen tällaiseen roiston jämärooliin elokuvassa. Ja kaiken mesomiksi jälkeen ykkösessä ei mikään ole muuttunut paremmaksi. Mutta Thunder on päässyt riehumaan koko rahan edestä. Ykkösen pääsi... Mä tykkään tästä. Tää on kirjoittanut niin kuin... Okei, tää on niin kuin tosi pitkä tarina tässä kyllä. Taas kerran kalkkuna viihdettä parhaimmillaan. Ykkönen on hyväkuntoinen Scotchin laatunauhalla ja kasetti toimitaan Transworld-videon alkuperäiskotelossa. Joo. Hieno ilmoitus. Kaikki respekti kirjoittajilla. Ja Sepi XXX, jumalauta 5 €, aamen, verhot kiinni ja pörssi pyörimään, kiitos. Nyt viskiä. Kiitos, kiitos, kiitos Sepi XXX. Kirppiksellä selailin tänään kasetteja. Oli kaikki euron kipale, mutta en tiedä noin arvosta mitään. Mutta hei, Thundereiden arvosta mä tiedän sen verran, että 76 €, niin kaupat on tehty. Se on siinä, käsipäivä. Ja kyllä mun mielestä, siis jos sä oot Thundereita etsinyt, niin toi on ihan hyvä diili kyllä. Mistäs leffasta se oli Vilho se kuvakaappaus, jonka laitet aiemmin päivällä Discordiin arvailtavaksi? Joo. Siis meillä on tuolla Discordissa se jäsenten Discord-serveri, niin siellä on se arvaa leffa kuvasta, niin siellä vain ottaa joku kuvakaappauksen filmistä. Ja mä pistin semmoisen kummallisen kuvan, missä on sitten, se on vanhaa persettä, mutta se on hyvää persettä, on se kuvateksti siinä. Ja se oli siitä American Hangover-niminen komedia-elokuva. Siitä on tulossa kakkakomedia kesäarvostelu sitten, ja siinä mä kerron tarkemmin, että mikä kohtauksessa on oikeasti meneillään. Joo, hirveetä paskaa se elokuva kyllä, mutta toi oli niin käsittämätön kuva, että oli pakko pistää. Jep, siinä oli Thunderit, ja sitten hei, kuule, tääkin mulla muuten löytyy hyllystä, miksi mä ottanut tähän, ja mun mielestä tää on ollut vaikka kuinka kauan tuolla huudossa myynnissä. Tämmönen kuin Lola Viidakon vanki. Mikäs tää nyt olikaan sitten video, tai siis englanninkielistä nimen. Ottakaas vähän. Mä hommaan teille englanninkielisen nimen tästä kyllä. Lola Viidakon vanki on semmonen kuin It's Nothing Mama, It's Just a Game. 74 vuoden elokuva. Espanja-Venezuela elokuva. Tosi kummallinen julkaisu kyllä, että ihme julkaisu täytyy sanoa kyllä, että mulla löytyy tää tosiaan hyllystä, tää on tosi harvinainen, tää on näitä RH-video. Mun mielestä RH-video ei ole julkaissut kuin 2 eri kasettia. Ja toinen on niistä tämä, ja se toinen on vielä harvinaista. Sitä mulla ei ole. Mutta elokuva on ehkä jossain määrin semisti mielenkiintoinen. Ja 79 € on ollut osta heti hintaa, ja kyllä sillä on kaupat tehty. Helsingistä myynty, ja kukahan se nyt sitten on ostanutkaan kyllä. Onneksi olkoon, ja Leffamaailma Kino 2 €, mahtavaa perjantai-pörssiä, Ali, ja hyvää viikendiä. Hei, Leffamaailma Kino, kiitoksia todella paljon. Mitäs Leffamaailma Kino? Onko tullut uusia videoita hetkeen? Kyllä varmaan. Tunnetaan myös nimellä Paheelliset leikit. Wow, shit. Sain tänään myytyä Wilson tennismailla setin. En itse pysty pelaamaan tennistä, kun polvet on tosiaan. Ai jaa. No, ei kai sillä sit mitään tee, jos niin on huonot polvet, mutta toivottavasti sait ihan hyvä hinnan siitä. Eikö ne ole aika kalliita noi tommoset tennismailat kyllä? Joo, semmonen oli siinä. Sitten on, let's bring on the big guns, man. VHSistä on tämmönen kuin Painajan Elm Streetillä 2 Big Box.
Ja tässähän on se erikoista tässä kasetissa, että tämä on se leikkaamaton versio. Ja jos minulta kysytään, niin tämä Freddy Krueger on kyllä niin kuin kiistatta harvinaisin Suomessa julkaistu Nightmare on Elm Street. Nimenomaan tämä K18 julkaisu. Se on leikkaamaton. Ja itse asiassa huusin kyllä tätäkin, koska mullahan on täällä joku käppä spuke... Ei kun hetki, what the hell? Hetkone. Mitäs tässä nyt luki? Mikäs tää mun tila? Hyvä kun... Wait a second. Mun mielestä mulla piti olla kyllä toi Freddy 2, niin... Onks mä joskus ostanut Freddy 2 K18 versio? Mun mielestä mulla piti kyllä olla vain ja ainoastaan K16 versio. Mutta mulla on kyllä ihan tää K18 versio tää. Hetkinen, miten mulla ei niinku itsellä mitään muistikuvaa tämmöisestä. Mä olisin vaihtanut, koska mä huusin tätä. Mä huusin tätä, mikä täällä on myynnissä. Ja okei, no... Vittu. Mistä mä oon ton ostanut? No hyvä, ettei se mun huuto mennyt läpi sitten. Jos mä olisin muistanut, mä olisin varmaan huutanut vielä enemmänkin tossa. Herra Jumala, nyt tulee kyllä Vilholla nyt menee ihan ylihilse. Onko joku, aina kun joku käy pölliin multa filmejä, niin olisiko nyt joku tuonut mulle lahjaksi filmi? Tässä lukee, että hyvä kunto, tarkastettu kuvakelauksella, LGn kuvanauhurilla. 1399, leikattu versio, mutta tässä on selvä... Oliko se niin, että tähän oli nauhoitettu? Ei en mä muista. Nyt mä en muista. No anyway, näin mäkin muistin. Otetaan lisää viskiä, niin alkaa aivonystyrät kulkee vähän paremmin sitten. Tom Hanks maisto Wilsonista. Jaha, Niiko sanoi, että se olikin sulta lainas. En mä palauta, kuule, ei saatana, en mä palauta mitään, mä käyn vaan pölliin ihmisiltä vilmejä, enkä palauta niitä ikinä. Mutta joo, puhutaan hetki Freddy Kruegerista, eli tosiaan on harvinainen leikkaamaton versio kyseessä, ja tässähän ilmoituksessa ei kerrota, että missä kunnossa tämä kyseinen Freddy 2 sitten, että se on se K16-versio, se on sikana leikattu, mutta monesti tämä Freddy 2 on ihan sikapaskassa kunnossa, että harvoin löytyy hyväkuntoista kappaletta kyllä. Joo. Kyllä. Ja mutta siis 117 €, niin jos toi on tosiaan hyvä kuntoinen, niin mun mielestä ihan hyvä hinta kyllä siitä. Ja tästä päästään aasinsillolla semmoiseen asiaan, mitä mä nyt oon huomannut tästä, sanotaan viimeinen niin kuin, ainakin 3 kuukautta, ehkä jo enemmän, niin musta tuntuu, että selvästi on niin kuin, ainakin VHS:ien hinta laskenut kyllä niin kuin huutonetissä tosi paljon, että kyllä nyt jos aloittaa VHS-keräilyä, nyt on kyllä ostajan markkina. Mutta toisaalta taas siinä on se downside, että välttämättä ne, jotka tietää, että on harvinaisia leffoja heidän hyllyssään, niin ne ei välttämättä viitti pistää niitä myyntiin, koska ei saa niin kuin kauhean hyvää hintaa sitten. Että varsinkin jos on itse maksanut paljon, niin on se sitten paha pistää sitten, että jos itse maksoin 100, niin nyt siitä saa joku 30. Niin, siinä on plussat ja miinukset, mutta mä oon vähän huomaavinani tämmöisen trendin kyllä sitten, että mä en tiedä mitä te ootte mieltä sitten. Aatto tuonut korvauksena kadotetuista lainavilmeistä. Se olisi kyllä ihan oikein. Mun mielestä sen pitäisi kyllä tuoda satana vilmejä tänne, niin senkin jalkapalloaatto. Perkeleen jalkapalloaatto. Tuossa muuten on SHGX kasetti E90. Katsotaan, oliko täällä mun
mihin mä kerkesin? Tossahan. Mikäs tää mun kasetti on? Mulla taas tää kasetti, mikä on, niin se on SHGX 120, mikä olisi vähän erikoista. Minkä takia se olisi eri pituisella nauhalla sitten? I don't know. Mun täytyy tarkastaa nyt kyllä tää leikattu versio homma tässä. Niin, no joo, okei. Siinä on varmaan leikattu se vuokraversio, joo. Tästä on vaan revitty se K16 tarrapaus. Niin se on. Niin se kyllä oli jo pakko olla. No niin, nyt mä höpisen itsekseni taas ihan tyhmää. Mennään eteenpäin sitten. Freddy 2 meni hyvään hintaan kyllä, täytyy sanoa. Oon ehkä vähän kateellinen, mutta toisaalta taas voidaan myös ajatella niin, että mitä järkeä on ostaa niin kuin... Siis mulla löytyy jo nämä kannet. Niin kuin en mä tule ikinä elämässäni katsomaan sitä VHS:ltä, koska nythän löytyy jo 4K-versiokin, niin, missä on saakeli hyvä kuva, niin miksi mä katsoisin jonkun K18-version, kun loppujen lopuksi mitä sillä väliä on, jos on VHS-hyllyä haluaa ylläpitää, niin että mikä versio siellä on sisällä. Paitsi sen verran, että okei, se keräilyarvo ei ole kyllä niin kuin mistään kotoisin verrattuna tietysti siihen, jos on aito K18-versio sitten. Äättö tässä. 216 ihmistä katselee. Tervetuloa perjantai-pörssiin. Tykkäyksiä sinne. Painakaa minulle tykkäyksiä. Tykätkää, jos tykkäätte videopörssissä ja tilatkaa kanava ja käskekää mummunkin tilaamaan. Varsinkin, jos on hyvän näköinen mummo. Tai sitten hyvän näköinen mutsi. Tai isosisko. Joo, no niin, tää meni taas tää. Sitten tämmönen elokuva kuin Verenpunainen naamio. Ja mun täytyy nyt kyllä häpeäkseni teille myöntää, että mä en oo ikinä katsonut tätä elokuvaa, vaikka tää on ollut varmasti vuosikausia mun hyllyssä. Mä en suoraan sanottuna edes muista, mistä mä tän hommasin sitten. Katsotaan, mitä mulla täällä lukee, että joo, ei lue, on lisätty 2017 mun Videospace-listalle, mutta ei ole tietoa sen pidemmälle sitten, että mistä tää on tullut ja paljon on maksettu. Jotenkin mietin, että en mä varmaan kauheasti ole maksanut tästä, mutta ei voi enää muistaa, kun on melkein 10 vuotta sitten ostettu, niin ei kyllä muista enää tämmöistä. Verenpunaista naamioa sitten. Hei Margot, täällä. Oi Margot! Over here. Joo, mutta Oblong Box alkuperäinen nimi ja sitten tässähän näyttelee Vincent Price ja Christopher Lee, että kohtalaiset näyttelijät kyllä. Mutta mun täytyy kyllä sanoa, että en mä ole kyllä mikään ehkä ylin ystävä näille Edgar Allan Poe, Roger Corman tuotannoilta. No vittu, tulkaa vaan ruudun läpi vetään turbaan, mutta mun mielestä ne on vähän vittu tylsiä saakeli. Mutta kyllä nyt varmaan elokuvasivistyksen vuoksi pitäisi kyllä kaikki katsoa. Varsinkin kun on Christopher Lee ja toi Vincent Price samassa filmissä. Mutta harvinainen kasetti on kyllä kyseessä. Se on ihan taattua. NSC-video, joo, löytyy tästäkin. Ja 120, lähtöhinta 119,50 ja 50 senttiä korotettu ja sitten on lyöty käsipäivää. Kiitti morjes. Turusta myyty ja huutokauppa 1 huutaja siinä sitten. Ei muuta ollut sitten. Mutta tämä just tarkoittaa, että kun mä sanoin, että nyt on ostajan markkinat, niin tuntuu vähän, että ei ole niin oikein kysyntää sitten. Nyt näyttäisi olevan niin kuin VHS. Siltä musta vähän tuntuu. Mitä te olette mieltä? Oisko sanoa, että keväällä meni Elm Street 3 ja 4 VHS. Aikaa hyvää hintaa molemmat. Yli 80 molemmat. Niin oli. Todellakin oli. Muistan tämän elävästi ja siis yllättävän kovaa hintaa. Ja nyt toi 2, että kyllä mä aloitan siellä ehkä no mä heitän tämmöisen villin spekulaation tässä. Että on tullut uusi sukupolvi keräilijöitä ja niitä kiinnostaa ehkä kerätä näitä tämmöisiä klassikoita. Fredit, Die Hardit, Predatorit, Schwarzeneggerit, Stallonet, Rockit. Ymmärrätte, mitä tarkoitan. Mutta sitten tämmöinen marginaalisimmat filmit, ne ei tiedä niitä. Niin ne ei ehkä mene niin korkeaseen hintaan. Heitin vaan villin veikkauksen tämmöisen.
Joo. Mutta täytyy kyllä katsoa tämä Oblong-boksi jossain vaiheessa sitten. Ja otetaan vielä tässä toinenkin sitten Albatorsin vangit, ei vaikka Albatrossi. Eli Charles Bronsonin, voisiko sanoa, ainoa science fiction elokuva. Ja eikös tää aika lailla Bronsonin ensimmäisiä leffoja ole tää Albatorsin vangit. Joskin tuossa kuvassa näkyy olevan NSC-video, mutta mulla on Espoon OVC-videovision. Ja tarinahan kertoo niin, että oliko ne kaverukset vai veljekset, mikä piti videoliikettä Espoon OVC-videovision, että niillä tuli riita ja sitten ne jakautui 2 firmas, mistä tuli Nikke Sound City. Vai oliko se just toisinpäin, että Nikke Sound City jakautui sitten Espoon OVC-videovisioniksi. Sen takia niillä on paljon näitä samoja leffoja sitten. Näin on kerrottu meille meikäläiselle. Pitää olla vähän draamaa. Hui, saakeli. Taitaa olla pölyä vähän näissä kaseteissa. En tiedä, ei ole käynyt Markotti siivoamassa, saakeli. Helvetti. Kuvailee miten sattuu, eikä edes siivoo kunnon. Tässä oli tosi hyvä kuvaus VHS-kasetille. Mun mummat ei täällä ole kovin hyvän näköisiä, kun on maannut haudassa viimeiset 50 vuotta. Tarkoitetaanko edellistä? Tässä oli hyvä kuntoinen. Jaa, no. En mä tiedä, tarkoitettiinko sitä siinä sitten. Mutta joo, tää on ihan hauskaa elokuva ja varsinkin jos tykkää vanhemmasta science fictionista, niin kyllä se kannattaa katsoa. Charles Bronson ja Vincent Price samassa elokuvassa kyllä. Mulla löytyy joku ihme muinainen VHS-kin tästä. Ei kun toi DVD. Oon kattonut kyllä parinkin kertaa. Ja harvinainen kyllä on kasetti. Ja muistaakseni myös Korehoundissa, kun oli se Fix-palsta siinä, niin Mika Bakki sitä sanoi, että Albatrossin vangit on todella harvinainen kasetti. Jessica Albatrossin vangit. Joo. 200 myyntihinta. Coolit 200, että okei, se on ihan pretty fucking sweet, man. Kyllä. Mitä ootte mieltä? Onko siellä joku, joka on nähnyt tämän elokuvan? Miksi Videospace ei poistanut viivettä YouTubessa? Noin 30 sekunnin viimeellä näkee tämän. Itse asiassa viive on parhaimmillaan 18 sekuntia vain. Mä oon itse testannut sen kyllä. Koska mä striimaan 4K-kuvaa, sen takia viive on isompi. Jos mä striimaan 1080p-kuvaa, niin silloin se on puolet pienempi. Näin nyt on. Mä oon nyt päättänyt valita siihen sen, että mä striimaan 4K:ta, koska kuitenkin mä näytän tässä niin kun näyttökuvaa ja tämmöstä, niin ehkä se hyötyy se lähetys siitä, että kuvan tarkkuus on isompi sitten, varsinkin jälkitoistossa. Ne. Master of the World, maailman mestari. Joo. Sitten vielä yksi, joskin ei ehkä tää 500 hintaa ihan pidä paikkaansa. Näin mulle kerrottiin, että on ollut jotain vaihtokauppaa siinä. Toivottavasti en nyt paljastanut liikaa, mutta kuitenkin hieno setti. Star Trek-elokuvat, kaikki 5 ensimmäistä, tai oikeastaan montako Star Trekia tässä nyt on. Mutta onhan siinä kokoelmaa. Ensimmäinen Star Trek, niin se on kyllä saakeli harvinainen sitten kyllä. Täältähän se löytyy meikäläisen selän takaa kyllä tämä. Ui, Star Trek, niin. SLT Star Trek. Ja on kyllä hyvä filmi. Jos joku väittää, että tämä ensimmäinen Star Trek on paskafilmi, niin ai saakeli. Vitu hyvä, ihan vitu hyvä. Ja mielestäni tämä ensimmäinen Star Trek-elokuva on lähimpänä science fictionia, mitä sitten nämä muut Star Trekit on. Ne on enemmän seikkailu-toimintaelokuvia sitten. Joo, kyllä siis jos striimaa 4K-kuvaa, niin ei ole mitään muuta tätä delay, tai siis lagi-vaihtoehtoa kuin se normaali. Se on normaali vaihtoehto, se on se 20 sekuntia.
Valitettavasti. Kuinkahan monta Commodore VHS-vuokraleffaa on olemassa Suomessa? No ei varmaan kauhean monta. En ole ikinä nähnyt missään myynnissä. Ainoa kopio, mitä mä tiedän, on Tervolassa siellä Maikin kainalossa. Mutta joo, tää oli niinku kallein nytten 500, mutta sekin oli vähän vaihtokauppaa sitten. Aika kova hinta täytyy kyllä sanoa. Onhan siinä hieno setti, mutta täytyy sanoa, että aika kova hinta kyllä. Mutta 4 on paska. Eikä oo Tutipuntti. 4 sika hyvä. Ne. 5 on paska. Se on paska, saatana. Mutta sitten otetaan hei vielä näitä VHS-löytöjä. Minun mielestäni, no niin, hyvä Tutipuntti korjasi, että 5. 4 on sika hyvä. Se on hauska. Otetaan vielä löytöjä sitten, mitä mä tähän poimiin sitten, koska nyt ei ollut kauhean kovia hintoja sitten. Mutta nyt kun puhuttiin Thundereista, niin myös oli myyty Ator 1-3. Ja niille, jotka eivät tiedä, ette todellakaan ole asunut tynnyrissä, eli mikä on Ator, niin Ator on barbaarisarja, joka on muistaakseni Joe D'Amaton kaikki nuo osat ohjannut, ja siinä näyttelee toi Miles O'Keefe. No siinähän lukee Joe D'Amato heti tuossa otsikossa. Tässä on taas tää hyvä pitkä kuvausteksti kyllä. Jimmy Frost tulee huomenna Cinemadromen kyllä. Eli yhdessä paketissa kaikki 3 Suomessa videolla julkaistua Atorko-elokuvaa. Jo ekan kerran leffan kannessa on raflaava teksti. Hän oli barbaareista verenhimoisin. No, jos kysytte minulta, niin hän oli barbaareista nössöön ja ehkä epäuskottavinkin. Nyt kun tämä taas tuli kaikki läpi katseltua, niin sai kyllä kärvistellä koko rahan edestä, ja sitä ei todellakaan olla näihin juuri mitään käytetty. Ykkösosa tehtiin rahastamaan Conan barbaarimenestystä ja kakkososa Conan hävittäjä. Nämä olivat oikeasti kova pala, joka jopa roska-elokuvan ystäville. Pelkästään miljöön seuraaminen saa jo melkein pään hajoamaan, kun yhtäkkiä ollaan jossain maksimissaan 1700-luvulla rakennetussa linnassa ja luostarissa, jonka pitäisi esittää pääpahisten linnaa jossain barbaariajalla. Asusteet ovat jostain harrasteriateatterin puvustamosta ja sopisivat melkein paremmin johonkin Shakespearein näytelmään kuin barbaarielokuva. Näissä on kyllä tehty työtä, että kaikki on onnistuttu tekemään perseilleen. Kyllä mä voisin melkeinpä allekirjoittaa tämän arvostelun tähän, ja mä muuten tykkään siitä, kun tää on käyttänyt hirveästi aikaa tähän tekemään tämmöisen monimutkaisen tekstityksen tai esittelyteksti, mutta kuitenkin se on kannattanut, koska 40 on menty, okei, 1 huutaja, okei, no tässä on 3 elokuvaa, niin ei se nyt kappalehinta ehkä kauhean korkealle kipua sitten kyllä. Suomi VHS-versiot on ärsyttävän kalliita näistä. No ei näköjään oo, jos puhutaan Atoreista, niin siitä on joku saanut aika hyvän setin kyllä. Ja mun mielestä tää oli aika hyvä löytö kyllä. Tutipuntti ei ole koskaan nähnyt yhtään Atoria. Mulla löytyy kyllä kaikki Star Trek-leffat, niin löytyy kyllä todellakin 4K. Yeah. Se oli ensimmäinen löytö. No sit miksei? Miksen mä muuten ottanut tätä? Vaarojen planeetta. Tääkin on yleensä ollut mun mielestä plus 50 nauha, mutta nyt on mennyt hyvää hintaa. No okei, tää on kyllä beta-maksi. Ja hei, tässä on kyllä ihan sikasiisti. Tää on tää alkuperäinen Warner Home-video Molokansi, niin se on kyllä ass kicker kyllä. Ihan ok elokuva, mukaelma tai yhdistelmä Star Warsia ja sit 7 samuraita. Ootteko te nähneet? Ihan hauska. Sybil Dunning. Ai. Oi. Sitten tässä oli viime viikolla puhuttiin Stallone, niin tässähän oli molokoppanen tää, niin
35 € on Kadun haukat VHS myyty. Että mun mielestä ihan ok hinta, ei mikään sikahinta, mutta kyllä se yleensä varmaan about näissä hinnoissa on liikkunut tämä Kadun haukat sitten kyllä. Että edelleen haluan painottaa tätä, että on hyvä elokuva ja se kannattaa kyllä katsella. Miekkaa ja makiaa, sanoo Joni Laaksonen kyllä. Sitten olikos tässä vielä, okei, surullisen kuuluisa Star Trek Sithin kosto. Joidenkin mukaan viimeinen julkaistu VHS-nauha Suomessa, joskaan se ei ilmeisesti pidä paikkaansa, että tämän jälkeen vielä ilmestyi toi History of Violence. Mutta voi sanoa ihan vilpittömästi, että kyllä viimeisiä. Mutta tääkin on kyllä semmonen kasetti, että mikä on joskus mennyt ihan sikahintaan kyllä. On ollut 24 € myyty, 43 € myyty, 31 € myyty. Ja tässä muuten taitaa olla tässä kuvassa toi vuokrakasetti. Ei kun joo, on sekin myyntivideo sitten. Onkohan täällä mitään esimerkkiä tuosta myyntivideosta, vuokravideosta. Mutta anyway, who cares? Oikeasti ei mulla, ainakaan jos mä keräilisin Star Warsia, niin mulla olisi mitään väliä. Lukeeko siellä pienellä vuokrakasetti jossain vai ei? Mutta ilmeisesti joillekin sillä on väliä ja on sitten pyydetty tai maksettukin ihan sikaisoja hintoja kyllä tästä. Battle Beyond Stars on hieno nostalginen filmi. No, mitä sä ootte mieltä siellä Mä pistän tähän. Pistän sen kyselyn nyt sit, kun siellä Jusimaster haluaa tiedustella näitä. Noniin. Mennään eteenpäin tästä. Siis mun mielestä tämmöisessä, mitä mä nyt tässä teen, että esittelen videopörssiä, niin en mä tiedä, onko sillä väliä, onko tässä nyt, tiedätkö, se tosiaan se 18 sekuntia lagia vai 9 sekuntia lagia vai mitä se on, 6 sekuntia sitten. Että en mä tiedä. En mä ainakaan ajatellut, että sillä on kauheasti väliä, mutta no, okei. Sitten on hauska. Mä en tiedä, onko mä ikinä puhunut teille tästä elokuvasta, mutta täällähän on tämmönen. Ainakin hauska nimi on tässä. Visa Mäkisen kurlyvideo. Seksiä nupissa. Missähän nupissa? Diana kaunis vapaamielinen opiskelija suorittaa arvosanatutkielman aiheesta prostituutio. Tutkimustyö ja seksi tahtoo nousta nuppiin. Komedia. Onko tää joku italialainen? Että varmaan tosi käppäinen komedia kyllä. En tiedä kyllä. Mutta en ole siis ikinä kattonut, mutta ainakin tää nimi on sikahauska. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että mä en jaksa muistaa, että olisi ollut tätä kasettia ikinä myynnissä. Hei, se oli muuten beta. Mullahan löytyy ehta VHS sitten kyllä tästä. Joo, niin kyllä.
Mä en tiedä, nyt mä vähän testaan, kokeilen kepillä jäätä, että onko siellä joku, joka on joskus katsonut seksiä nupissa. Device overheated, unable to charge, luki tossa toi, joo. Enkä mä usko, jos puhutaan nyt vielä, takerrutaan tähän viiveaiheeseen, niin ei sillä ole mitään väliä siinä, että pätkiikö striimi jossain vai ei. Siis niin kun, jos mulla ei liittäisi kaista stream, muistatte ajat, kun oli kovat ajat silloin, kun mä olin ton langattoman verkon varassa. Silloinhan oli vaikka mitä voi tapahtua, kun alkaa pätkiä ihan vitusti yhtäkkiä. Tai sen vanhan paskapiuhan, mutta nyt kun on tullut valokuitu tänne taloon, niin ei vittu mitään ongelmia. Mulla on giganen yhteys, giga ylös, giga alas. Tän pitäisi helposti riittää, vaikka mä vetäisin 4 eri HD-striimiä koko yhtä aikaa niin kuin ylös täältä. Sen ei pitäisi vaikuttaa mitään siihen. Niin, että se ei se vaikuta siihen, että niin kuin kuva tökkii. Vaan nimenomaan siihen, että toi YouTuben se säätö ei salli niin kuin pienempää lagia, kun on toi isompi resoluutio. Löytyykö Vilholta mitään western-elokuvia? No kyllä, multa löytyy aika paljonkin westerneja. En mä muista kaikkia yhtäkkiä, mutta jos etsit hyvää westerniä, niin aloita Sergio Leonesta ja sitten siirry Sam Beckin pahiin. Kyllä Markot käy aina niin sikana kuumana. Punotus ja karvat näkyy liian hyvin. Mitä karvoi? Ai rintakarvoja. Punotus. En mäkään mitään punota. No joo, mennään nyt eteenpäin ja loppuu hölmöily. Hei, Asters of the Universe. Siinä se on, suomalainen kasetti. En ottanut tähän, mutta teihän tästä vähän aikaa sitten videon kyllä. Dolph Lundgren, Frank Langella. Siinä sitä on meininkiä eikä melskettä. Meillä on melskettä ja meininkiä kyllä. Ei mun suosikkeja, mutta ihan jees. 144 progressiivinen. Niin just Valkis sanoo, kattelee 75-tuuman töllöstä, niin sieltä pitäisi aika hyvältä näyttää kuvanlaatu kyllä. Joo. 30. Asters of the Universe. Ketkä kaikki kävi katsomassa sen uuden elokuvan ja ketkä kaikki ei tykännyt siitä. Pistä siihen peukku, sano, että tykkäsin tai en tykännyt siihen chattiin. Paljonko Predator 2 Suomi DVD-arvo? Ei kyllä varmaan, ei varmaan kauhean iso. Se on aika yleinen ja mä oon veikkaa, että niitä on tehty kyllä niin kuin, vaikka kuinka ja paljon niitä kopioita. Hei, sittenhän on tietona tämä teille saatettakoon, että Pimeyden läheisyys tulee sitten 4K:na tänä vuonna. Ihan taatusti kyllä ostaan se. Tämähän on ollut aina vähän ongelmallinen leffa siinä mielessä, vaikka on tullut Blu-ray, niin ne masterit ei ole kauhean hyviä, että ne on vedostettu jostain niin kuin huonosta printistä tai jotain. Mutta toivottavasti nyt se uusi julkaisu sitten korjaa näitä ongelmia. Ja tiesittekö sitä, että tämähän oli Suomessa kokonaan kielletty tämä kyseinen elokuva. Ja mun mielestä aika harvinainen tämä kasetti, joten 26 € on mun mielestä aika hyvä hinta kyllä. Friikasoit tykkäs Mastersista. Joo. Pimeyden läheisyys. Ihan mun mielestä hyvä hinta 26 €. Ei tätä nyt vaivaksi asti mun mielestä myynnissä on näkynyt. Että täällä alempana löytyy näitä kauppoja, niin siellä on 38 € ollut ja sitten on muuten 15 € on ollut yksi kappale. No joo, ehkä arvelin väärin sitten sen hinnan. Että kai sitä voidaan sanoa, että keskimäärin semmoinen 25 € olisi tämä perussetti siihen sitten. Otetaan muutama vielä löytö ja sitten liikutaan seuraavaan osastoon sitten. Mikäs? Niin joo, hei, okei. Noniin. Ensinnäkin, toinen löytö. Missä se nyt oli? Tässä.
16 €. Mun mielestä hyvä hinta. Jos me katsotaan, miten Indyn hinta on kehittynyt, niin check this out. 95 € on maksettu huhtikuussa 2025. Sen jälkeen ei muita havaintoja. Ja nyt sitten meni hintaan 16 €. Eli tämäkin ehkä puoltaa mun tätä teoriaa siitä, että niin kuin nyt on ostajien markkinat, että siis yksinkertaisesti, jos sä haluat aloittaa keräämään, niin nyt kannattaa mennä ostelemaan sitten, että saattaa saada hyvää hintaa, hyviä vilmejä kyllä. Leffamaailma ei käynyt katsoa Astersia. Pimeyden läheisyys, Aliens-näyttelijät taas vauhdissa. Joo, siinä on Lance Henriksen, Bill Paxton ja sitten tuo Jenette Goldstein. Kyllä. Mutta kadonneen aarteen metsästäjät, niin 16 € löytyy. Älä nyt saakelin Markot, mitä sä saakeli sekoilet siellä, saakelin Markotti, niin perhana kuvat tänne alaspäin nyt, niin kuin äläkä hosu sen kameran kanssa, hullun mulkku saakeli. Noniin, mutta hieno kasetti, hyvä. Jos multa kysytään, niin voidaan ottaa vaikka kumiteturnaus tämän asian puolesta, mutta kyllä toi on selvästi paras Indiana Jones-elokuva, ei siitä pääse yhtään mitään. Ja täältä tulee saakeli, kumiteturnaus kyllä. Okei, on tää ehkä vähän ehkä ruotonen kyllä, joo. Jiilaa Randomes sanota, iltaa Nightbreed olisi kiva katsella uusiksi näin vuosikymmenten jälkeen. Mä en tiedä, onko Nightbreedia, onko sitä myynnissä missään? Tai siis, onko sitä katseltavissa missään? Ei mielestäni mikään erikoinen vilmi kyllä. Otetaan viimeinen VHS sitten, liikutaan eteenpäin seuraaviin osastoihin. Tullaan vielä katsoa vähän myöhemmin Traderan VHSiä, mutta mä näytän vielä yhden VHS, mikä mun mielestä on helvetin hyvä löytö, ja nyt täytyy antaa uploadit sille, joka tän nyt ostikin siis. Okei, no siellä nyt varmaan suuri osa ihmisistä ei ikinä kuullutkaan tästä, mutta Norman J. Warrenin Terror, eli Argento-pastissi. Olkoonkin niin, että vähän on suomalaista saksittu kolmoskanava versio. Mä oon aina tykännyt tästä mainoslausesta. Pelko ryömii sisääsi. Ei tässä mun mielestä mikään ei ryömi kenenkään sisälle. Kauhuelokuvan piti kerhoa paholaisen palvelijan kostosta. Se oli jo miltein valmis. Silloin kaikki alkoikin mennä verisesti vikaan. Sormeiliko paholainen käsikirjoitusta? Miten muuten tarinasta voisi tulla totta? Julmaa ja helvetillistä terroria on myöhäistä pysäyttää. Oletko sinä vain vieton katsoja vai annatko pirulle pikkusormen? Noniin. Ai. Norman J. Warren, joo, siis, ja mun mielestä mä en jaksa muistaa, että mä olisin ikinä nähnyt tätä myynnissä, paitsi silloin kun mistähän vitusta mä tän ostin kyllä, katsotaas, onko mä kirjoittanut sen ylös tänne Videospaceen, 40 on maksanut, mutta en oo kyllä kirjoittanut, että mistä mä sen on ostanut, mutta joo, täytyy sanoa, että on kyllä samperi harvinainen kasetti, että niin kuin siitä ei kyllä pääse yhtään mihinkään kyllä. Jos nyt et tiedä, että mikä on Terror, niin ei varmaan et ole välttämättä asunut missään ämpärissä. Joo, aika vähän tunnettu elokuva, mutta mielestäni kyllä tohon hintaan 20 ja 50 € tosi hyvä löytö kyllä. Että siinä on Turusta myyty taas hyvää tuotetta, että sinne vaan onnea ostajalle. Ja mä pistäisin ainakin tän tänne niin kuin mappiin, että erittäin vaikeasti löydettävä kasetti kyllä, mutta joo, ihan hauska elokuvakin kyllä kyseessä. Ja meikällä tähän löytyy se Powerhousein julkaisema Norman J. Warren boksi, ja siinä on myös tää Terrori sitten kyllä. Olikohan tästä pätkitty se kohtaus, kun siltä yhdeltä muijalta kun lähti pää irti? Joku semmonen kohtaus. En nyt muista ulkoa yhtäkkiä. Katsotaan, oliko tässä tietoa.
Joo, tässä lukee, että pään irti lähteminen alussa on leikattu. Ja kun muijaa puukotetaan portaissa, niin on leikattu siitä, kun se vierii portaita alas, että puukotetaan lisää. Ne on leikattu. Että tiedät. En mä tiedä. Miksi tämmönenkin filmi, miksi tässä pitää puhua näin tarkasti, kun kukaan ei oikein tiedä kyllä. Ja siellä leffamaailma Kino herkuttelee pannukakulla ja kahvilla. Eikö se ole vähän liian myöhäistä juoda nyt kahvia tähän aikaan illasta? Mitä se olisi pannukakun asemesta, jos söisit vaikkapa porkkanoita? Se on terveellistä ja ravitsevaa. Monkey Business on käynyt kattoon Evil Dead Burn. Eipä siitä enempää. Ja 4 pistettä. No, huomenna on menossa katsomaan Cinemadromessa, tai siis sitä ennen alkoiko se puoli 4 taisi alkaa se näytös siitä sitten, niin menen katsomaan. Ja ei ole kyllä ihan maailman isoimmat odotukset kyllä. Onko tuo myös pelkonimi? Ei, mun mielestä tästä vie terrorista sen verran, että mun mielestä tätä ei ole missään, ei ole muuta versio tästä. Tämä on ainoa versio terrorista, kun tämä Suomessa kielletty mun mielestä tämä kasetti vielä, se lisätään se. Mutta ei ole siis muuta versiota tästä olemassa. Itse asiassa sitä pelkokasetista puhuttiin tuossa jo vähän aikaisemminkin. Jos sä mietitköhän sä kenties tätä ei, me puhuttiin Lola Viidakon vanki, niin se toinen kasetti RH-videolta on nimeltään Pelko. Sampola on saunonut ja nyt liven ääreen. Kuuluuko Sampola hyvin netti sinne sun mökille? Se olisi tosi kiva, olisi hauska Mätsin mökiltä tehdä joku striimi, mutta siis me tiedetään, että siellä ei vittu vaan verkko ei kanna niin hyvin. Se ei vaan toimi sieltä. Joo, täällä on striimit tulossa. Tulilla kyllä. Koskaan ei ole liian myöhäistä kahville. Why not? Riippuu milloin menee nukkumaan. No, hey, true that guys, true that. Alright, hei, liikutaan seuraavaan osastoon ja onko teillä jotain visioa siitä, mihin mennään seuraavaksi? Pidetään tällä vähän niin kuin katsojat päättää. Siellä on näköjään 55% äänestänyt, että pitäisi olla HD-striimi, että vähemmän lägiä. Alright. Pistäkää ääniä tulille sitten. Mikäs siinä sitten, jos niin ihmiset haluaa mieluummin vähemmän lägiä? Osta Muskin Starlinkki sitä varten. Tässä on aika kova veto kyllä. Pistäkää ääniä tulimaan. Etsijät 4K Steelbook on tulossa. Eikö toi se, vai siis onko se Suomessa tulossa Searkersi? Okei, hei. Niin, Bluekat, joo. Alright, mennään sitten Blu-rayhin, kun siellä sitten ihmiset haluaa. Tullaan katsoa vielä Traderan VHS:ia sitten, niin seuraavaksi sitten vähän sinistä levyä. Ja Okei, otetaan tästä vaikka, skipataan taas näitä niinku ulkomaisia sitten näitä sarjapaketteja sitten, mutta no okei, otetaan tästä nyt oikeastaan tämä tämmönen kuin Zombie Creeping Flesh. Aika yllättävän iso hinta kyllä tästä näistä tai siis slippikoveri. Muistaakseni mulla oli tää virus, mutta ei ole enää.
Mutta 75 €, siis nämä on vanhoja julkaisuja, nämä limited edition. Ja sama syssy voidaan puhua näistäkin, koska ne mä otin tohon elikkä nämä kaksi. Nämä julkaisut oli semmosia, mitä silloin kun 88 Films julkaisi, niin ne teki Kickstarter-kampanjan. Ja totta kai Meitsipoitsi osallistui niihin. Ja sitten tuli, hetkinen, mulla on muuten toinenkin. Mulla on oikeasti kaksi näitä Anthropopakuusta. Mulla on toi, mikä kuvassakin on jossain tuolla, niin sen hommasin kanssa. Mutta siis yllättävän kovia hintoja. Ottaen huomioon, että nämä on julkaistu kuitenkin 4K:na jo molemmat. 100 €, osta heti hintaan myyty Tampereelta. Eikä ole eräs katsoja siellä myynyt nämä. Jotenkin tuntuisi, että nämä vois olla semmosia, mitä hän on myynyt sitten kyllä. Jyri Kilpeläinen, minä en ole kesälomalla. Katsoin Scary Movie 6, se oli paska, eikä mikään naurattanut. Joo, ei naurattanut. Mutta hei, mitäpä tästä? Vanha tuttu. Jes, Serbian Vilmi. Kyllä, Serbian filmi. Kehäraakki videopörssissä. Siinä se on, saakelin perhanat. 50 lähtöhinta ja kyllä, siellä on ollut yksi huutaja, joka on, onko se huutanut niin kuin 25 € siihen päälle vai? En mä tajua. Mutta kuitenkin Serbian filmi, harvinainen on ja näköjään tosi haluttu. 75 € sitten ja yhteen aikaan tätä oli koko ajan myynnissä videopörssissä, mutta nyt on harvemmin ollut kyllä. Siellä on Ville heittää sieltä, mun mielestä pienet viiveet ei haittaa, kun esimerkiksi nytkin TVn kautta tuleva kuva on näköjään 6 sekuntia kännykkää edellä. 4K-kuvan laatu voittaa. Right on. Noniin hei, Ville, kiitoksia. Jäsenä 22 kuukautta. Alkaa viski ehtymään, joten täytän vähän lasia sitten kyllä. Videospace. Kävitkö katsomassa Toy Story 5? En käynyt katsomassa Toy Story 5. En ole elämässänikään nähnyt yhtäkään Toy Story-elokuvaa. En voisi kuvitellakaan katsovani Toy Story-elokuvaa. Ehkä sitten jos mulla olisi jotain pieniä lapsia, niin sit, no okei. No ei vittu mä mitään Toy Storya niille näyttäisi. Mä näyttäisin jotain hyviä, vaikka joku hyvä lapsille sopiva elokuva, vaikka Aliens tai Robocop. Joo, mutta Serbian film, siinä se oli 75 erkkiä siitä. Hetkinen, onks tää edes tää on muoveissa, joo. Okei, no se on ihan hyvä. Nostaa kyllä hintaa sitten. No niin, Ville. Niin eikä tää laki nyt niin massiivinen pitäisi olla, että siis niinku, tosiaan 18, mitä mä saan parhaimman tuloksen tohon, että vaan 18. Että, joo, mä ymmärrän, että jos se olisi joku useita minuutteja, niin joo, okei, sit se on aika paljon kyllä, mutta... Ja varsinkin se, että ei sekään ihan viiveetön se Full HD-striimi ole, että siinä on ainakin 6 sekuntia viivettä. Pierään on myynyt monta kappaletta Serbian filmiä ihan ok hinnoilla. Eikö opera kuulu Argento huonommat elokuvat joukkoon ja saat sen nähdä huomenna? No ei varmasti. Eikö? Kyllä kuule Argentolla on paljon huonompiakin elokuvia. Ei se mun mielestä kauhean hyvä ole, mutta onhan se hauskaa. Se on ihan eri tunnelma, kun sitä katsoo yleisössä sitten kyllä. Mä aloitin Star Wars-leffalla muksulle ja katsovat 10 minuuttia. Sydän särkyy kyllä. No joo, mutta ei välttämättä, lapset ei välttämättä... Mun olisi vaikea, jos mä näyttäisin vaikka lapselle, tiedätkö, Serbian filmiä, niin ei se jaksaisi katsoa sitä. Ei tää kiinnosta mua. Tai jos mä näyttäisin vaikka Maniacia, niin no okei, whatever. Niin kuin. Se varmaan se suurin haaste on saada lapsi, niin kuin, tiedätkö, olen kiinnostunut siitä. Ja tietysti voidaan myös ajatella sitä, että silloin kun
me ollaan oltu pieni, tai ainakin kun mä oon ollut pieni, niin siis se, että ei ollut kamalasti visuaalista viihdettä niin kuin sellainen, tiedätkö, joka puolelta tursua, niin kuin, tiedätkö, tosi niin kuin semmoista ärsyketäyteistä visuaalista viihdettä, niin jos oli televisiossa vaan 2 kanavaa, niin, ja sitten leffoihin niin kuin turha kuvitellakaan kauhean usein pääsi sinne, niin eikä ollut vielä mitään edes Nintendoa keksitty silloin, tai no oli se keksitty, mutta ei se ainakaan Suomessa vielä ollut. Mun pointti on siinä, että, tiedätkö, että se, että meillä on nykyään ihan erilainen tiedätkö, tämä maailma, missä lapset elävät, niin voihan se olla vaikea jonkun Star Warsin esimerkiksi kilpailla, tiedätkö, vaikkapa jonkun tiedätkö, TikTokin videovirran kanssa. Mm. Moi Videospace, oletko katsonut Lee Kronisin Mummyn? Katsoin ja oli pettymys. Miksi ei osata oikeasti tehdä elokuvia enää? Tässä parin vuoden sisällä suurin osa on pettymyksiä ja miksi? Kyllä olen katsonut Lee Kronin Mummia, se oli ihan vitun paska. Me ollaan tehty sitä video Raulin kanssa, se oli se Cinemadrome Tärpits. Pari kuukautta sitten tehty video. Se oli ihan vitun paska. Noniin. Hei, suomalainen Blu-ray, 84 €. Be quick or be dead! Se oli se Maidenin biisi, Be quick or be dead. Mä en tiedä mitä se siinä laulaa oikeasti, mutta mä aina kuulin sen silloin, kun mä kuulin sitä biisiä, niin Be quick or be dead, snake guys in heaven want fist in your head. Snake guys in heaven want fist in your head. Mä vähän veikkaan, että Bruce Dickinson Be quick in or be dead. Niin ei laula sillä. Mutta joo, Quick and the Dead. Sam Raimin lännen elokuva vuodelta, oliko se 95 vai 96. Ja katselin se hiljattain uudestaan pitkän aika. Tästä on jo jäsenvideoille, on jäsenille valmis se video. Elikkä, ei kun oliko? Ei ole muuten pistetty vielä kenellekään sitä. Mutta video on tehty, missä mä käyn läpi vanhoja Hervannan elokuvateatteri Kinolassa läpikäytyjä elokuvia ja Nopeat ja kuolleet oli yksi niistä. Joo, mutta kuitenkin tämä on tosi harvinainen tämä suomalainen Blu-ray. Ei ole mullakaan tätä, mutta mulla on nyt se 4K nykyään, missä on suomenkieliset teksti, jota en mä tiedä mitä mä tällä tekisin. Mutta 84 € on ollut osta heti hinta ja mä tykkään sitä, että osta heti hinta on just tinni 84 € ja 60 senttiä, eikä senttiäkään enempää kyllä. Oisko on maksanut Discopista 10 € kyllä? Onko Nopeatko kuolleet tullut telkkarista ikinä? Ei, en muista kyllä. En kyllä muista, koska se olisi tullut kyllä. You got to watch them, be quick or be dead. Mikä se seuraava lause tossa on? You got to watch them, be quick or be dead. Snake guys in heaven want fist in your head. Snake guys in heaven. Meillä on lapset kasvatettu leffojen parissa. Lapsena katsottiin Ghibelin ja Pixarin animaatiota. Nyt molemmat on jo teinejä ja toissa päivällä katsottiin Fincherin Zodiac. Ja uppasi molemmille. Hei, thumbs up Jyri Kilpeläinen. Joo, ihan ok leffa tämä, mutta aika suolainen hinta Blu-raylle kyllä, täytyy se sanoa. Mutta keräily on keräilyä, ei siitä kyllä vaikea. Siinä nyt mitään muutakaan kyllä poikkipuolesta sanaa on sanoa kyllä tosta. Sitten oli täällä, no joo, en mä tiedä, nämä ulkomaiset filmit mä yleensä pyrin ohittaa. Joten mennään heti tänne Jokikyttää, eli Satasen. Täytyy kyllä sanoa, että Jokikyttää kyllä. I'm very sorry. Ja hei, kaikella kunnioituksella myyjälle ja ostajalle, niin mä täytyy vaan sanoa, että tämä on kyllä aika paska filmi. Vittu. Mä oon nähnyt sen nyt elämässäni varmaan 2 kertaa. Ja
ei se kyllä oikein lähde. Vaikka tämän on ohjannut Rowdy Herrington, joka siis on, tietysti kaikki tietää, että se on ohjannut Roadhousen. Mutta Jokikyttä on nyt todella harvinainen Blu-ray ja 100 on nyt maksettu tällä kertaa siitä. Mä en muista, ei ole ainakaan tällä videopörssirangella kyllä niin kuin tiedettyjä kauppoja Jokikytästä. Ei siis vuoden sisään ei ole Jokikyttää myyty, mutta reilun vuoden sisään. 100 €. Yksi huutaja on ollut pistänyt euron siihen ja sitten on tehty käsipäivää kauppaa. Lahdesta myyty sitten Jokikyttä. Snake Eyes in Heaven, The Thieves in Your Head. Snake Guys in Heaven, Put Fist in Your Head. No, joo, okei. Ei se ihan niin mene. Mun sanat on paljon paremmat. Snake Guys in Heaven want to go to the toilet and take the piss. You got to watch them take piss or be dead. Snake Guys in Heaven put dick in the toilet bowl. Snake Guys in Heaven. Oi! You only piss twice. Eiku mitenkäs se meni se laulu se? You only piss twice. La la. Okei. Pysytään. Suutari pysykö lestessä. Kuselle taas. Mä olen kusella vaan. Uudestaan. Mä olen kuusemassa. En paskantanut, enkä yrjönnyt, enkä runkannutkaan. Aina vaan uudestaan olin kusella vaan. Yeah. Snake Guys in Heaven, one fist in your head. Niko tykkää Jokikytästä. Okei, no mä en ole samaa mieltä kyllä. Kävikö Ville kattoo Jokikytän teatterissa? Kyllä varmastikin. Hei, Markot, herätys. Wakey. Noniin. Markot käänsi päätä, kun lähdettiin kuselle. Niin, joo, siis on nähnyt sen elokuvissa. Hervannan Kinolassa tuli katsottua se aikanaan sitten, kun se oli uusi. Onko sinulla vedenkäytön mukaan laskutus? No, kiitos kysymästä. Ei ole. On kiinteä vesilasku kyllä. Mitä sitten? Mutta en mä kyllä... Okei, hei, kysymys Niko. Sä tykkäät Jokikytästä, niin maksaisitko 100 € Blu-raysta? Mä en tiedä, onko sulla tätä vai ei, mutta maksaisitko sinä 100 € tästä? En mä kyllä maksa. Mutta täytyy sanoa, että jos tämä tulisi vaikka Kirppiksellä vastaan tämä suomikantinen, niin ehdottomasti ostaisin. Voisin maksaa varmasti paljon enemmän kuin se 1 € siitä sitten. Mutta mitä sanoisitte, jos mä kerron teille, että toinenkin suomalainen Blu-ray myytiin samalla aikavälillä sitten 100 € hintaa ja se on jälleen kerran tunnettu amerikkalainen elokuva. DVD riittää. Minä maksaisin 200, sanoo Tärsk. No entäpä tämä, Rankka päivä? En muuten ole ikinä nähnyt tätä missään kyllä, että en tiedä, jostain syystä tää on tosi harvinainen. Michael Douglasin mikä? Falling Down, niin. Tämähän muuten just tuli Arrow-videolta niin 4K:na sitten, että täytyy se tilata jossain vaiheessa. Ei tää nyt ehkä mulle ole semmonen tärkeä filmi. Mä tilaan sen sitten, kun se tulee alennukseen sit. Joskin tää saattaa kyllä varmaan limited mennä loppuun, mutta ei niistä ikinä tiedä. Mutta anyways,
Joel Schumacherin rankkapäivä tosiaan niin on tosi harvinainen ja satasella on mennyt ja sama tarina kuin edellisestä, 99 lähtöhinta ja 1 huutaja ja sitten on tehty kaupat kyllä. Lahdesta taisi olla edellinenkin sitten myyntiä. Tämä on toukokuun lopussa myyty sitten. On ihan hyvä filmi, joskin ei nyt mikään mun, tieksää, all time favorites, mutta kuitenkin ihan ok. Ihan ok. Tai no, parempi kuin ok, mutta siis haluan painottaa sitä, että ei ehkä mun niinku suosikkifilmejä, mutta joo. Siellä on Tutipunttikaan ei koskaan nähdä tästä Blu-rayta kyllä, mutta joo, semmonen täytyy uskoa, että tämmönen suomikantinen on kyllä. Merkkipaaluesitys Douglasilta. I don't want digital download code, I ordered physical disc. Joo, nythän on tullut hirveä kohu siitä, kun tulee se uusi peli, se GTA 6, niin on sanottu, että ei tule mitään fyysistä levyä sinne sisään, vaan se on download-koodi. Sanokaa mun sanoneen, niin sit kun se tulee oikeasti ladattavaksi, niin jumalauta ne serverit kaatuu. Se tulee olemaan maailman suosituin peli se GTA 6. Ja mitäs luulette, kun tapahtuu, että kaikki ne alkaa lataan yhtäkkiä sitä? Ei mikään serveri kestä sitä rasitusta. Ne on parasta olla varustautunut aika hyvin tähän kuormitukseen. Mä en tiedä, kestääkö edes niin kun, tiedätkö, maailman nämä niin kun datakeskukset sitä. Ootko nähnyt God Bless American? Vähän samahenkinen tekijä. Joo, itse asiassa löytyy Blu-ray siitä. Bobcat Goldthwaiten elokuva, niin Night Visions Blu-ray löytyy siitä. Tarvitsisi katsoa joskus uudestaan. Joskus tuli tuolla Cinemadromessa se nähty. Vai oliko se muuten vaan Niagarassa? Tykkäsin tosi paljon, mutta en nyt ehkä välttämättä niin paljon sit tykännyt, kun se tuli tuolta katsottua Blu-raylta sitten. Kyllä mun mielestä tämä on ollut pari kertaa. Edellisen kerran tämä oli, no tää oli Nordic. Mun mielestä joskus oli, mutta ei näy videopörssilistalla sitä, että on varmaan aika kauan siitä sitten. Ennakkotilat pääsee lataamaan sen valmiiksi ennen julkaisu. No siitä huolimatta, mieti jos niitä ennakkotilaajia on sanotaan vaikka 10 miljoonaa. Ja ne kaikki saa yhtä aikaa pääsee lataan sitä, niin jumalauta. Jumalauta. Hei, tässä on kova paketti. Oi. Kyllä voisi hyllyyn ottaa kyllä Clint Eastwood 20 filmin collection. No, mitä kaikkea tässä nyt sitten on? Ei tässä ole leffalistausta, mutta joo. 20 Classic Clint Eastwood. Dear to Harry Magnum Force, Outlaw Joseph Wireless, Any Which Way You Can, Firefox, Sudden Impact, Pale Rider, Heartbreak Ridge, Rocky, Unforgiven, Perfect World, Bloodwork, Mystic River, Flags Over Waters, Letter from Iwo Jima, Grantorin, Invictus, Hereafter, J. Edgar, Trouble with the Curve ja Eastwood Factor. Olisiko tässä kaikki, melkein kaikki Warner Brosin Eastwoodin julkaisut? Bobcatista tuli puhe, niin Villen mielipide Sleeping Dogs-laista. En mä oon nähnyt tommoista. En mä ois kuullutkaan tommosesta. Mulla on pari Bobcat Goldthwaiten leffaa tuolla videohyllyssä, mitä mä oon ikinä kattonut. Toinen on se joku murtovaras ja sitten se toinen joku hevoselokuva. Mä haluaisin ehkä katsoa ne kyllä tässä jossain vaiheessa. Mutta joo, hyvä paketti kyllä. 129 on osta heti hintaan tehnyt kauppaansa siinä sitten. Okei, vittu. Okei, älkää nyt tulko hakkaa mua. Taas kerran Thunder, Thunder. Eli just puhuttiin VHSissa Mark Gregorin Thundereista ja kyllä ne on myös Blu-rayssa myynyt sitten nämä Retro Gold 63, mitä esittelin yhdessä videossa teille sitten sekä videotalkissa ja tulevassa nurkkauksessa sitten. Niin
Oliko nämä muuten samat versiot, mitä mullakin on? Näitähän julkaistiin 5 eri kansilla. Mutta 136 € on kaikki Thunderit myyty sitten. Ihan hieno paketti kyllä, arvostan kyllä. Mä haluaisin ajatella, että joku on ostanut nää ja sitten toi vittu. Mä luulen, että ne on ihan sikahyviä. Se vitu Videospace-runkkari saatana puhu, että ne on ihan vitu hyviä. Ja sitten ne on ostanut nää ja sitten katsonut, että vittu mitä paskaa. Pistetään myyntiin nää sitten. Mutta yksi huutaja ja 135 € lähtöhinta ja 136 on päätöshinta siinä sitten. Mutta joo, ihan kova hinta, koska uutenahan nämä maksoi mun mielestä 40 kappale. No joo, no ei se silloin, kun... Oliko se ne? Ei kun mun mielestä, oliko se 30 kappale? En mä muista enää. Eikä ne nyt 30. Olisiko se ollut 40, mitä mäkin maksoin? No, en muista. Joo, ja niistä on tulossa se yhteisboksi sit, kun Tutipunttikin sanoo tuolla. Warner Bros. HD DVD epäonnistui. Eivät ole luottavissa enää. Mitä sä tarkoitat? Mikä on Clint Eastwoodin paras leffa Videospace? Aika paha. Kyllähän Clintiltä on aika niin saakelin kovia klassikoita. Mun on pakko sanoa joko Hyvät, pahat, rumat tai sitten toi Dirty Harry tai sitten toi Armoton. Malauta, mitä vilmejä, perkele. Malauta. Mutta siis totta kai Clintillä on monta tosi klassikkoelokuvaa, että vaikea nyt yhtäkkiä sanoa kyllä tässä. Sitten hei, aletaan lähestyyn Blu-rayn huippuhetkeä, mutta sitä ennen Ihmemaa Ots. Harvinainen suomikantinen otsi on siinä. Ei kannata sekoittaa tuohon TV-sarjaan otsiin, koska se on erilainen. 140. Mitäs ootte mieltä? Jälleen kerran superharvinainen Warner Brosin julkaisu. Pistetään, oliko tämä edes lisätty Videospaceen tätä suomikantista? On se lisätty jo. Yhdistetään se tohon, niin nyt sitten, jos mä refreshaan tämän, mennään takaisin tohon, niin se pitäisi näkyä teille sitten. Naks noin, nyt se on yhdistetty Videospaceen, sinne näkyy sinne katsomoonkin sitten. 4K-kuvalla eikä mitään roskasakeli Full HD-kuvaa, niin. Oi, tevein! Oi, tevein! Iltaa, Mr. Videospace, miten menee? Hei, just puhutaan Ihmemaa Otsista. Katselin tämän vähän aikaa sitten, ensimmäistä kertaa elämässä, niin kun, oliko se nyt lahjoitus sitten Hämeenlinnasta tuolta Super Heavy Valrukselta. Kiitos tosi paljon. Nyt kaadetaan kunnon tuhdit viskit sitten. Onko Steveinillä mitään hyvää juomaa siinä naaman edessä? Kiitos. Ui. Supporttia ja kohta on arvontaa sitten. Kiitoksia. Tänään on vaan viskiä. Mä en ostanut nyt kaljaa, kun huomenna sitten toi Cinemadromeni. Otetaan tänään viski on. Return of Otsista mun mielestä ei se ole DVD. Että Return of Otsista on vain se VHS, mikä on siis Esseltä keltakantinen. Mun mielestä joo. Mä en nyt jaksa muistaa, että mulla oli lainassa tuolta Halloween Jackilta oli lainassa se DVD. Mä en jaksa muistaa, oliko siinä suomenkielistä teksti. Mutta joo. Niin, kattelin sen vähän aikaa sitten. Ja joo, kyllä mä näen sen niin kuin merkityksen. Joskin ei tää nyt ole mun tyylinen elokuva. Ihan vitu ärsyttäviä ne kaikki äijät. Ne vitun satanan peltipää ja se satanan tiikerirunkku ja helvetin. Mikä se yksi äijä vielä oli siinä ja typerä muutenkin. Mutta mä arvostan kyllä tätä niin kuin efforttia, siis kuinka hieno visuaalisesti se on, niin se oli ihan fantastic kyllä. Ottaen huomioon, että tämä on kuvattu kuitenkin 30-luvulla. 39, mitä se tuli? Ei jumalauta, 1 edestä ja 2 takaa, 20! Jesta sentään, mitkä hinnat! Nyt on nykilennolla kovat rinnat! Ei kun mitenkä se meni? Debbie Gibson, kiitos.
Judy Garlandilla on kivan näköinen tyttären tytär Vanessa. Lisätään vielä tähän Return to Otsiin semmoinen fun fact, että mun mielestä se tarina tämän elokuvan takana on paljon kiinnostavampi kuin se itse elokuva. Siis se massiivinen duuni, mitä tehtiin, kun tämä elokuva, että se saatiin purkki. Ja myöskin, okei, se on surullista, mutta niin kuin siis, kuinka niin kuin rankasti tätä lapsinäyttelijää kohdeltiin sille Judy Garlandia, niin se on jotenkin järkyttävää sitten kanssa. Jotenkin niin kuin, toisesta ajasta, eikä tästäkään ole 100 vuotta vielä, että niin kuin, tosi barbaarinen tarina. Mutta siis se on niin kuin mielenkiintoinen tarina se, ja siis niin kuin mielenkiintoista historiaa toi kyllä. Mikä toi sun viski on? Ei, siellä on kuttysarkkia on sisällä. Mulla on tää Cold Bar pullo. Mä oon pitänyt vaan tän pullon, kun tää on niin sikasiisti. Tää on superchattipullo. Tästä juodaan. En ole koskaan hörpännyt tästä, ellei ole tullut superchattia. Enhän ole katsojat. Katsoin muuten semmoisen hauskan videon YouTubessa. En muista mikä se kanava oli, mutta on semmoinen tuolla, mä en tiedä tietääkö sitä, mutta niin kuin Las Vegasissa, sinne on rakennettu se semmoinen bowl, tai se globe, tai jos joku tietää sen nimen, niin kertokaa chatti. Siis semmoinen palloareena. Ja siinä on niin kuin uniikkina juttuna on se, että sen pallon ulkopuolella se on niin kuin pelkkää näyttöä, eli siinä voidaan näyttää liikkuvaa kuvaa sinne niin kuin ulospäin. Mutta myös sisältä, kun sä menet sinne domen sisään, se on niin kuin 180 astetta, koko se pallon se kupoli on niin kuin näyttöä. Niin, sitten siinä videossa, minkä mä kattelin, niin siinä sanottiin, että on tehty semmoinen erikoisversio tästä Ihmemaa-otsista, sitä Globea varten. Ja se on silleen tehty, että se on AI:lla tehty, sillä että siinä on se elokuva, mutta se on laajennettu niin kuin, sillain niin kuin ympäri sitä kupolia. Ja se sanoi, että se oli tosi outoa nähdä se elokuva sillä lailla. Todella kummallista. Eli siis AI on keksinyt sitä ruutua sen ympärille niin paljon, että se ympäröi sut. Jos tulee vaikka hiekkamyrsky, niin se niin kuin pyörii siellä niin kuin hiekkaa siellä ympärillä kyllä jo. Spere. Kiitoksia Niko ja Jyri Sphere. Mutta olisi tosi mielenkiintoista nähdä se kyllä niin kuin tolla lailla. Spede in LA. Joo, Frank Oz oli ohjaaja myös, mutta ei se varmaan, se ei kauheasti kuulu tähän kyllä. Tuliko mun lähettämät postit? Hei Pieran, tarkoitatko sitä pakettia? Eiks mä kuitannut sulle, hei oikeesti Pieran? On tullut kyllä. Anteeksi, mä en kyllä yleensä kuittaa, mutta niin kun iso paketti tuli. Se on tulossa unboxauksi. Mun mielestä mä kyllä lähetin sulle viesti. Vai tarkoitatko sä sitä kirjettä, missä oli Turkin pippurit? Sen mä ainakin kuittaisin, koska mä maistoin yhtä niistä. Jumalauta, se oli tulista. Niitä voidaan maistella Apassin kanssa sitten. Kyllä pitäisi Cliffaa hei näyttää Vegasin Speres. Joo. Mun mielestä Salon 120 päivää pitäisi olla Spere-versio, missä on tehty niin kuin ympäröivää niin kuin, enemmän paskantajia ja sitten kaikki oksennuksen syöjiä ja kaikki enemmän teurastusta. Se olisi kyllä hyvä. Mä vähän veikkaan, että ei tule kyllä Spereä ihan joka kylillä. Siis, okei, katsotaan nopeasti, paljonko toi maksoi. Las Vegas Spere cost. How much money? Okei, mä kysyn teiltä, että veikakkaa paljon se maksoi, koska kaikki sen googlaa heti sitten, mutta okei. Las Vegas Pier
maksoi 2,3 miljardia dollaria. Kyllä on ihan just odotettavissa esimerkiksi vaikkapa Virroille on sinne kisapirtin viereen on tulossa virtainspere. Joo, Karjamsaani. Sinne tulee kyllä Hervannan-spere ja Virtainspere ja se on sitten tasaraha Twain, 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 Twain. No niin. Otetaanko sitten arvontaa? Kyllä varmaan Fiinikinen tulisi varmaan nostaa hintaa kyllä. Vähäsen, ehkä parikymppiä. No niin, hei. Kiitoksia kaikille superchattajille. Laukaistaan tästä kilpailu. Anteeksi, nyt en muistanut vaihtaa tätä kilpailun etun alkuruutua tästä. Se on edelleen Slice-laatteen tie, mutta ei se mitään. Sylvester Stallone on siltikin täyttänyt vielä 80 vuotta. Niin nyt sitten otetaan leffaralli, niin otetaan tästä se, että pistä siihen kuule Slaatteen tielle, niin heitä sinne sun oma leffaralli-kommentti. Eli siis sun ei tarvitse kirjoittaa ihan mitä tahansa, pistät siihen, vaan kirjoitat yksi vaikka numero siihen. Niin oot mukana leffarallissa sitten, ja Te Wayne ja kaikki muutkin superchattajat, kiitoksia todella paljon. Sieltä alkaa tuleen Jyri Kilpeläisen kommentti on ensimmäinen. Pitäisikö se Garden Helsinki muuttaa suoraan Spere Helsingiksi, kun joo, miksei. Kyllähän Suomen valtiota liikenne yhtäkkiä 2,3 miljardia, tosta vaan noin. Meneekö Vilho katsomaan T3, jos tulee 35 teatterissa? Speressä oli mahtavaa nähdä Rambot Predator Commando Jene. En mä tiedä, kyllä mä voisin T2 nähdä jo. Siis mä mielellään katsoisin Terminator 2, jos olisi alkuperäinen teatteriprintti, suomalaiselta filmikopiolta. Mä mielellään voisin mennä katsoa, mutta en mä jaksa, jos on joku vittu taas 3D, joku näitä paskahousuversioita, niin en mä sitä jaksa mennä katsoa. Ai saatana, sieltä alkaa Spy Who Loved Me. Se olisi ollut kyllä hyvä yhteiskatseluelokuva sitten. Ei tullut edes mieleen tommonen kyllä. Mutta joo, pistäkää Spy Who Loved Me toiselle ruudulle ja jatkakaa katselun lähetystä. Tai lähetyksen katselu. Ei vittu, kello on kohta 9. Miten tässä on voinut näin kauan mennä? Viva Las Vegas! Viva! Ketkä sieltä on käynyt? Onko siellä jotain tyyppejä, jotka on joskus käynyt Las Vegasissa? No niin, viestiä vaan. En mä ole kyllä oikeasti yhtään seurannut tätä tämmöistä, mikä tää... Mä tiedän, että näin on tapahtunut, tää joku Areena juttu, mutta mä en ole yhtään seurannut kyllä. Kylläpäs tää viski kolisee kajuttaa. Miten muuten Farko-leffa? Kysyin sitä aikaisemmin, mutta löytyykö sitä 4K? Kyllä löytyy, mulla on Show Selectin 4K kyllä. Se on sika hyvä, mä tykkään kyllä. Ja siis Coenin veristin, mun mielestä mun suosikki on ihan ehdottomasti Big Lebowski kyllä.
No niin, hyvä, te Veinikin heitti sitä arvontaan sitten jo. Jamasi! Leffamaailma Kino ei ole koskaan käynyt Las Vegasissa enkä Amerikassa. Haluaisitko mennä? Jos Leffamaailma Kino menisi Amerikkaan, niin mikä olisi sun suosikkikaupunki? Ei saa vastata Hollywoodiin. Alright. Eiköhän se ole siinä sitten 10 sekuntia ja sitten pistetään Raatteen tie käytiin Sylttyraatteen tiellä. Ja otetaan vielä toinen ainakin. Ellei sitten tule toinen satanen, niin sitten otetaan vielä kolmas arvonta. Mutta lopussa otetaan vielä toinen supersäkkin jäsentä, joten pistäkää viski superchattia tulemaan. Meikä poika ottaa tässä, kyllä. Ei siinä mitään. Ryhmämatka Vegas. Noniin, 36 nimeä on, sieltä tulee koko ajan lisää nimiä. Huomatkaa, mä oon ottanut tästä nyt pois sen aikarajoituksen, jotta kukaan ei voi valittaa, että nyt on liikaa lagia, että hän ei niinku nähnyt tätä. Että niin odotellaan nyt sitten vielä. Videopresidentti. Los Angeles, no ei saatana, ei saa ottaa Los Angelesia. Ei saa ottaa Los Angelesia eikä New Yorkia, eikä saa myöskään ottaa Las Vegasia eikä Florida. Saa ottaa ainoastaan joitain takapajuisia kyliä tuolta Washingtonin perukoilta. Noniin, nyt sitten 10, 9, 8, 7, peli menee poikki, sitten kun saavutan nollaan. Ja sitten otetaan Raatteen tie. 6, 5, 4, 3, 2, 1, and a zero baby. Ja se on siinä. Nyt on lukittu sitten 39 sälliä siihen Raattentien verilöylyyn. Ja pianhan se alkaa se peli siitä tästä paukuttelen nyt sitten enemmän kyllä jo. Ja nyt lähtee. Kuka voittaa Vilmi-palkinnon, saatana, sieltä äijä on lauteilla ja siellä on jäsenillä on Kevlar-suojat sitten saakeli ja sieltä se lähtee, mennään sinne Raatteen tielle. Sieltä se lähtee, siellä on pelaajat on pelissä, sieltä sitten rivissä, siellä on super uhrit on, en mä tiedä mitä mä selitän. Otetaan se peli tällä ruudulla sitten ja sieltä se lähtee. Ja sieltä se lähtee, äijä alkaa tippua saatana, kyllä sieltä tippuu saatana heti äijää saatana niin perkeleesti. Siellä on pommit räjähtää, saatana miinat räjähtää, granaatit räjähtää, saatana Arnold Schwarzenegger, konepisteen saatana näin. Siellä on Putin, saatana, tappakaa ne saatana, kaikki vittu, kaikki kuolee saatana. Kukaan ei voi vastustaa saatana Putin, vai voiko? Kyllä siellä Raatteen äijät on saatana siellä rivissä, se on ampuu saatana niin vitusti, heittää granaattia, saatana heittää puukkoa, heittää moottorisaha suoraan naamasta sisään, saatana Putinin paskahousu, saatana äijää kuolee, saatana äijää kaatuu kuin heinää Juman kautta. Kukaan ei ole tappanut näin paljon ihmisiä kuin Raatteen-tie. Mikään ei ole tappanut näin paljon ihmisiä kuin Raatteen-tie, saatana ei edes Tsar-bomba, ydinpommi tappaisi näin paljon ihmisiä. Jos se pudotettaisiin keskellä saatana Pekingiä, ei tappaisi, ei lähellekään. Tää on saatana enemmän kuin Terminatorin joukkotuho, tää on saatana pahempaa kuin saatana maailmojen sota, tää on pahempaa kuin tähtien sota, tää on enemmän tuhoa kuin atomisota, kukaan ei voi käsittää minkälainen perintä. Kuinka paljon siellä vielä äijä on, satana, mulle jäi, niin riitä enää kohta, satana, se kuinka se Johan Lustikin kaatuu, perkele, Tevein, Kevlaria suojassa, satana, Sampola kaatuu, perkele, Dream Evil kaatuu, Freakazoid kaatuu, jumalauta, eikö Kevlari suojelu, voi vitsi, Tutipuntti kaatuu, siellä Tevein ja Matti, Tevein kaatu, saatana, vaikka oli supersäkkä, vittu kuver, satana, CB Vidiko, ja nyt viheltää, se kuva voita, Jyri Kilpenen Kevlar suojasi, oi, viheltää, ei auttanut Kevlari, se oli Coffin USCH 2S, Adrian kommentilla, sylttira, anna mun kaikki kestä. Noniin, kiitoksia. Olit
todella tiukka. Otetaan seuraava sitten, kun tulee 200 sitten, niin otetaan seuraava. Tai viimeistään siinä, kun ollaan lähetyksen lopussa. Nonne, alright. Mennään takaisin videopörssinä. Koffinjoe, tää on ihan uusi nimi kyllä meikäläiselle, kyllä tämä Koffinjoe. Hei, Koffinjoe, mene tuonne videospace.fi kautta osallistu ja syötä Koffinjoe sun sähköpostis ja sun nimes sinne, niin mä osaan yhdistää sut siihen, kuka on voittanut. Kiitos. No niin. Koffinjoe. Kirjoitamme ylös sen voittajan siitä sitten. Eräs ihminen tuli kiittämään kaikista pykälekomedia kesävideoita. Kiitos. Niitä on ollut tosi hauska tehdä. Paskan kevlarin myivät. Olipahan arvo. No niin. Ei mitään, hei, pistäkää lisää superchattia, jos haluatte lisää arvontaa. Näitä riittää, saatana, näitä riittää. Laitetaan videopakettia tulee sitten Koffinjoelle, tai mä en tiedä muista, jos oot vain katsoja sieltä, etkä tilaaja, etkä superchatannut, niin tulee yksi vilmi, mutta jos oot superchatannut tai olet tilaaja, niin tulee isompi paketti sitten. No niin, mennään eteenpäin videopörssissä. Onpas tässä aikaa kuulua. Viimeinen Blu-ray. Illan viimeinen Blu-ray tulee tässä, ja se on Flatliners. Eikö tämäkin ole muuten Joel Schumacherin filmi? Kun meillä oli rankkapäivä, nyt sitten meillä on Flatliners. Julia Roberts sitten toi Kiefer Sutherland ja Kevin Bacon on tässä elokuvassa, ja mun mielestä mä oon tämän parikin kertaa nähnyt. Immeeti. Tämä oli vähän tämmönen ihan, no kyllä se nyt varmaan katto, mutta ei kyllä todellakaan mun suosikkielokuvia. 150 on Lahdesta myyty ja tiedän kyllä kuka tän osti, mutta en kehtaa kertoa perhana. En mä tiedä, haluaako hän, no joo, Tervola osti. Joo. Mutta kova kauppa, täytyy sanoa, ja kyllähän se on niitä jossain kyllä mun täytyy sanoa, että tää on ollut Flatliners varmaan parikin kertaa tässä, että 178 oli tää edellinen myynti. Se on ollut sitten huhtikuussa tää edellinen myynti, että kyllä tällä hintaa on, että en mä tiedä, että onko se, no tietysti mun oma tämmönen subjektiivinen mielipide on se, että ei tää kiinnostaisi mua niin paljon. Muuten PlayStation 3-tarrakin löytyy siitä, niin ei ihmekään, että kauppa käy kyllä. Ei mitään, Simpuli pääsi täältä mukaan. Tervetuloa mukaan, joo. Yes. Ydinsodista paras elokuva, ehdottomasti Triads. Katso se. Mutta tämmönen oli Flatliners, oli Blu-rayssa se kingi kyllä. Se on kyllä kallista pekonia kyllä. Tutipunttisia sanotaan, idea on hyvä, mutta en tiedä onko niin hyvä, että pitäisi katsoa uudestaan. Niin, mä oon vähän samaa mieltä kyllä. Hei, mikä osasto te seuraavaksi haluatte? Äänestäkää. Sanokaa kommenttia, minkä osasto haluatte seurata. Nämä muuten 59% oli sitä mieltä, että vähempi lagi. 59 oli HD-kuvan puolesta. Sanokaa, mikä on seuraava osasto. Mä täytän silloin juomapullon taas. Vähän mysodaa siitä, joo. Otetaan tässä vielä vähän makustetta. Mulla on tämmönen kuin Funlicht persikka tässä. Joo. Ei oo kyllä mitään. Ehkä kamala hyvää kyllä tämä. Nyt ollaan siis käyty Blu-ray ja VHS.
No siellä selkeä ylivoima sanota DVD. Mennään seuraavaan. No selvä, mennään DVDtä sitten katso. Selvä. Alright. DVDissä. Jälleen kerran oli taas aika tämmönen sarjapohjainen, tiedätkö, kuukausi. Ja täytyy kyllä sanoa, että on vaikea löytää kyllä niinku mitään kiinnostavia tärppejä tässä. Että niinku just, mä en vittu taas jaksa näitä vitu spedeshowta. Nää on just tätä vitu spedeshowta niinku. Vitu spedeshowta ja muumia. Tätä vitun paskaa niinku. No okei, anteeksi spedeshown ystävät, mutta niinku, siis tästä on niin puhuttu näistä spedeshowsta kyllä. Sitten jotain perserakkia kyllä löytyy, mutta on täällä muitakin, on täällä kyllä ihan hyviäkin, joten, mutta ei kauheasti. Aloitetaan aloitetaan tästä. Lähtöhinta 1 euro ja päätyi 57 euroa. Smaragdi Metsä. En ole ikinä nähnyt tätä. Tämä on John Boormanin elokuva ja tekisi kyllä mieli nähdä tämä. On ymmärtänyt, että ei mikään kauhean hyvä, mutta kuitenkin siinä on Powers Boat on siinä. Ja tämähän on tosi harvinainen tämä Studio-kanalin tämä Universal-julkaisu kyllä sitten. Että. Joo. En muista. Tämä on ihan hyvä hinta kyllä mun mielestä. Tämä menisi varmaan siihen löydöt-osastoon kyllä. En mä kyllä. Joskus mä olisin kyllä helposti maksanut ton, mutta en mä kyllä enää. En mä jaksa ostaa. En mä jaksa keräillä DVDtä. Ai Jyri olisi halunnut julistaa. No mennään julisteihin seuraavaksi sitten. No joo, mutta Smaragdi Metsä, kertokaa mulle kommentteja, onko tää hyvä filmi kyllä. Tää Smaragdi Metsä, Emerald Forests. No en mä tiedä, kyllä mun mielestä Kiefer Sutherland on kans aika kova, karismaattinen näyttelijä kyllä. Maragdi-mehtä löytyy Saksa Blu-ray. Onko Maragdi-mehtä hyvä filmi? Sitten otetaan tästä. Okei, aika kova hinta. Täytyy kyllä sanoa, aika kova hinta. Pako helvetistä. Että tää. Oliko tää nyt Tromanko julkaisema tää? Troma Entertainment ja Night Visions Distribution. Eli tää on tää Ajita Wilsoni. Löytyyhän se multakin hyllystä. Ei nyt mikään Oscar-voittaja kyllä tämä elokuva kyllä ollut, mutta no ihan ok. Mutta joo. 56 euroa. Mun mielestä ei ole. On tätä kyllä mun mielestä halvemmallakin joskus. Okei, esimerkiksi täällä näkyy 32 euroa on myyty. Merkataan samankaltaiseksi. 25 euroa on myyty. Katsotaan, että se on kans Suomi-kantinen. Kyllä se on. Mitä vittua? Painoin ikkunasta ulos saakeli. No niin, sillä lailla. Joo. Suomi-kantinen oli tämä. Pistetään se listalle. Mikäs tää? Okei, ei oo kantta. Mutta joo, pointti on siinä, että tää on mennyt kyllä niinku kalliimmallakin tää. Siis halvemmallakin tää. Että nyt tää on kyllä varmaan hintaennätys tää 56 euroa kyllä. Pekko helvetistä. Kato kaikki perseräkit ja teen niistä videoita. En tiedä kyllä. Äläpä dissaa Spedeä tai muu. Okei, Spedeä, otetaan kumiteturnaus tän johdosta sitten. Niin katsotaan, kuka dissaa ketä. Mitä mieltä Blaze 1? Mikä on Blaze 1? Areenalla on Picnic at the Hanging Rock. En ole kyllä nähnyt. Joo, hei, voisin muuten katsoa. Jos vaan suinkin muistan, niin katson sen kyllä. Jälleen kerran Kuutamo Sonaatti tupla. 59 euroa ja 90 senttiä. Oh shit. Olli Soinio. Kyllähän tää on ollut monta kertaa kallilla hinnalla tää tuplasetti tästä Kuutamo Sonaatista. Että katsotaan, mahtaako löytyä. Kyllä löytyy samankaltaisia tästä. Te ette näe tätä nyt, mutta tosta löytyy.
Tosta löytyy. Tosta löytyy. Tosta löytyy. Täältä löytyy vaikka kuinka paljon. Kuinka paljon. Tätä on myyty tosi hyvin tätä 1 ja 2 Kuutamo-sonaattia. Nyt mä resetoin teidän näkymään siitä sitten. Painetaan vaikkapa tohon. Muumisaatana! Ei kun olipa kerran Amerikka. Just tätä lasten filmejä täällä löytyy kyllä vaikka kuinka ja paljon. Nyt kun mä menen takaisin, niin onhan täällä vaikka kuinka paljon. Kattokaas, nyt tässä näkyy hintakehitys, että 60 aina alimpaan sitten on paria kymppiä siellä, 25 on siinä ja 25 siinä. Niin Kuutamo-sonaatin 1 ja 2 hintakehitys kyllä. Joo. Tarvis kyllä se Kuutamo-sonaatti se Blu-ray hommata kyllä. Mutta sitten, hei, check this out. Frankensteinin kosto, Egmont, aito Egmontti. Olikos tää nyt sitten toi kakkososa tähän Hammerin Frankensteiniin? Mä en muista näitä ulkoa. Mitäs mieltä? Lock, Stock and Few Smoking Barrels. Aika hyvä muistaakseni. Näin sen Intissä silloin elokuvissa. $60, parikymppiä lähtöhinta. Kyllä, tää on harvinainen kyllä. Mutta sitten tulee kova setti. Kyllä, verenpunainen aurinko. Elikkä tää studiokanaali, tätähän julkaistiin kahtena eli versio. Tää Vuture-filmin versio ja sitten julkaistiin tää nimenomaan tää harvinaisempi, jossa on sekana paljon siistimpi kansi tää. Kuvassa näkyvä kansi. Joskin nää ei ole mitään, ne ei ole kamala hyviä julkaisuja kummakkaan kyllä, että kuvan laadussa samoja. Ja aika hyvä filmi kyllä täytyy sanoa, ei siitä pääse yhtään mihinkään. Eli Terence Youngin elokuva, missä on Bronson ja Toshiro Mifune ja Alain Delon ja Ursula Andress. Andres. Niin jos Andres menisi Ursula Andresin kanssa naimisiin ja se omaksuisi vaimonsa sukunimen, niin se olisi sitten Andres. Mutta joo, en kyllä ajatellut, että tää löytyy näin hyvää hintaan kyllä, koska mä en muista, koska olisi näkynyt tätä valkokantista. Ei ole täällä listalla meinaa valkokantista kyllä. Löytyy Futuren, mikä se hinta on? No täällä on näitä Future-filmin on näitä, eli viitosella on mennyt 13 euroa, 12 euroa, 10 euroa, 16 euroa. Kuten tästä voidaan nähdä, niin tämä Vuture-versio on huomattavasti yleisempi kyllä. Mutta hyvä westerni kyllä, ei siitä mitään. Ei sitä kannata väheksyä kyllä. Ursula. En tiedä elokuvaa Azumi. Tai nimeltä joo, mutta en ole nähnyt. Ohitetaan sarjoja sitten. No okei, voidaan katsoa Aleksi Mäkelä-kokeilmaa. Ei ole varmaan kauhean usein nyt ollut tätä Aleksi Mäkelä-kokeilmaa. 50 on viimeksi ollut, 44 viimeksi ja 60. Ja no onhan tätä aika paljonkin on. Mutta joo, tää on ihan linjassa kaikkien muiden näiden kanssa. 66 euroa ja 90 senttiä. Oliko tuossa valkokantessa parempi kuin... No siis se oli mun mielestä samasta... Mä joskus nimittäin sillä silmällä katsoin. Ne on samasta masterista, mutta siinä oli ehkä marginaali, siinä oli isompi bitrate siinä valkokantissa. Mutta ei se ole sen arvosta, että kannattaisi päivittää sen Future-filmin
julkaisu. No siis tietysti kansikuva on paljon siistimpi kyllä ja hienompi muutenkin julkaisu, mutta siis ihan niin kuin teknisesti niin ei mun mielestä ole sen ehkä arvoinen kyllä, että kannattaisi lähteä oikein noin niin kuin päivittäin ihan tosissaan. Että... Jö. Sitten aina tätä vitun kotikatupaskaa, niin kuin vittu 69 €, no okei, no on varmaan paljon faneja, niin kuin, jotka tykkää niin kuin, kotikadusta tosi paljon, mutta niin kuin, vittu count me out from those motherfuckers. En mä halua katsoa mitään vitu kotikatua, saatan. Tän sain ilmatteeksi kaverit. Ja eikös muuten Some One Tre, se oli lainassa meillä silloin, kun me tehtiin Apassin kanssa ne häjyt ja Romanomin kivien videot, kyllä. Kiitoksia vielä jälleen kerran. Ei kai Redsuni tullut Arrovilta. Eikö se ole tullut Studiokanalilta toi Redsuni? Nyt kun rupesin miettimään. En mä tiedä, onko Arrov ikinä tehnyt Studiokanal-leffojen julkaisuja. Tiesitkö muuten siitä, että Studiokanalilla on hallussaan maailman toiseksi isoin elokuvakokoelma? Siis niillä on toiseksi eniten niin kuin oikeuksia elokuviin. Ja kiistatta ykkönen on, arvatkaa mikä? Mikä on ykkönen tässä? Ai jaa, Studiokanal teki siis Arrow 4K on Studiokanalin, okei, joo, se on jenkkijulkaisu kyllä. Katsonpa tänään illalla Kotikatu DVDtä, sanoi ei kukaan koskaan. Niin, en tiedä miksi tää on. No joo. Sitten seuraavaksi, ai juman kautta, kovaa settiä, Rosemaryn murhaaja, Josep Ziton elokuva. Ja kyllä, näin se on, että tästä on maksettu maltaita kyllä. Mutta ei ole kyllä pitkään aikaan ollut myynnissä. Mutta kyllä te muistatte, että ollaan varmasti monta kertaa videopörssissä käytetty, siis puhuttu Rosemaryn murhaajasta kyllä. Rosemarys Killer, mutta ei ole näköjään yli vuoden sisältä yhtäkään suomalaista Rosemaryn murhaajaa. Ja siis mä muistan silloin, kun tää julkaistiin, niin mä olin kattelin Discshopia, että mitä vittua, siis Prowler, suomalainen DVD. Että onko tää joku remake, koska tää kansi ei todellakaan näytä niin kuin siitä alkuperäiseltä filmistä, mutta kun sä katsot sitä vähän tarkempaa, niin ei saakeli, siellä on Josep Zito, siis tää on se alkuperäinen film. Holy shit, tilasi heti kyllä, tilasi heti. Se on mulla vieläkin hyllyssä täytä, taitaa se täällä pilkuttaa. Kyllä se vähän täällä pilkottaakin. Käydään hakee se tosta. Sieltä se löytyy. Rosemary's Killer. Tai no Prowler. Mä en tiedä mikä tää Rosemaryn murhaaja tää suomalainen nimi siihen, mutta Prowler. Mutta on tää mennyt joskus kalliimmallakin. 75 € nyt maksettu. Mutta katsotaan täältä Videopörssi-arkistosta tai Videospace-arkistosta, niin mihin hintaan sitä on mennyt. Koska mä muistan kirjoittaneeni näitä ylös tänne silloin, kun ei ollut vielä videopörssiä. Niin, joo, 40. Mä maksoin itse vissiin tästä jo. Okei, en mä oon pistänytkään. Mitä vittua, mä ihan muistelisin, että olisin pistänyt. Siellä on 2 € maksettu siitä ja näin. No okei.
40 oli edellinen hinta sitten. Muistin väärin sitten. Mutta kyllä se pitäisi harvinainen olla kyllä. Löytyy, maksoin 2 euroa kirpparilla Rosemarin murhasta. Okei, Saint-Ventre, se on kova hinta. Kova löytö kyllä. Mitä mieltä olen, kun WoW ei enää toimita EU-maihin? No siis, vittu, mitä mieltä mä oon, kun se vituttaa saatana. Se vituttaa saatana. Just kaikki tuon vitun tullivitun runkkupersen maksut, niin vituttaa saatana. Just tuommoista vitun byrokratia vitun paskaa saatana. Pitäisi räjäyttää kaikki vitun. No, niin. Pitäisi tämäkin hankkia varmaan levynä, kun VHS on niin leikattu. Joo, siis se on ihan sikana leikattu. Siis, ja sitä ei oikein tajua edes, mitä siinä tapahtuu. Siis tämähän on siis ihan Splatterin ykkös. Jos niin kuin mietitään näitä kovempia 80-luvun slashereita, niin mä sanoisin, että Burning ja sitten tää Rosemaryn Killer, ne on ihan ykkösiä kyllä. No. Ei ole sama kuin Rosemary's Baby, ei todellakaan. Juu, ei. Ei tot. Sitten vanha kunnon ystävämme, Juomari Jutkedred. Siinä se on taas jälleen kerran, 2139, olet tulevaisuudessa. Suomalainen superharvinainen harvinaisuus, 85 € lähtöhinta ja myyty. Sitten osta heti hintaan Riihimäeltä sitten eteenpäin tämä Stallone. Löytyyhän se multa tuolta ja on näyttänyt se varmaan vaikka kuinka monta kertaa, mutta eikä nyt juomari tarvitse enää puhetta kyllä, että niin. Siis tää on ainoa kerta, kun jos sä haluat nähdä sen suomenkielisen tekstityksenä, niin ei ole muita vaihtoehtoja kauheasti kyllä. Amazonin varaanko tässä jäätiin? Mitä se tarkoittaa? Niin, siis varmaan WoW HD viitti, joo. No siis, okei, no. Jos pois luetaan kaikki nämä label-myyjät, Vinegar Syndrome, Diabolic DVD, niin, onko ne Severin Films, mitä muita nyt USAsta toimittaa Suomeen, niin ei mulle tule kauheasti mieleen paikkoja enää, mistä tilataan. Niin kuin se on vaan pakko olla se Amazon-saakeli, jos haluaa tilata jatkossa esimerkiksi Kino Lorberin levyjä, niin näin se vaan on, voi vittu. Liikkeellä on ihan homona noita levyjä, eikä silti aina osata. Joo, siis se on ihan totta. Melkein joka videopörssissä on aina ollut Jutkedreddi. Mutta kyllä se, hei, kysyntä ja tarjonta kohtaa. Aina se myy kovalla hintaa kyllä. Rambo maistelija. Joo, Rambo maistelija, Jutkedred juomari. No, siis sanotaan näitä, aika usein videopörssissä on ollut kyllä toi Jutkedreddi, kun siellä epäiltiin, että eikä näitä kauheasti ole liikaa. Mun täytyy kyllä katsoa, että onko tässä tää pieni talo Prairialla. Mutta tää on tää korjattu versio, että missä on 12 ikärajaa. Kun tämähän silloin nosti skandaalin silloin, joskus muistatte, niin kun oli se vanha, tai toisiksi vanhin se videolaki, niin, tai siis toisiksi uusin, niin siinähän oli se, että ei tarvitse tarkastuttaa, jos sun elokuva on K18, joten pieni talo Prairialla oli sitten K18, mutta oon mä joskus katsonut pieni talo Prairialla, se oli ihan kiva, mutta en ole kyllä varmasti 10 vuosiin katsonut. Siis, no silloin joskus vittu mä olin ihan killi, niin silloin katsonut joo. Jee. Kattokaa tätä, sinänsä kyllä taas on joku on myynyt herkun pois. 100 € Suomen täydellinen filmiteollisuus, siinähän se on kyllä. Kyllä siinä on katsottavaa. Siinä on 232 DVDtä. Kyllä väitän sen, että tää on isoin, siis maailman isoin DVD-boksi, että mä en ole ainakaan kuullut, että missään muussa maassa olisi julkaistu näin iso boksi ja missä olisi näin monta leffaa. Jos on, niin olen kiinnostunut kuulemaan tästä boksista kyllä.
No kyllä joo, Dreddi on parempi kyllä ehdottomasti kuin Jutke Dredd. No niin, kuka myöntää katselleensa kaikki Suomen filmiteollisuuskokoelmat? Satasella on joku ostanut. Se on 100. Nyt lähtee. Satasella ostetaan tää. Ei mitään, aletaan katteleen näitä. Se on raakapeli Raksalla. Suomen silmiteollisuus syyskuu, joo. Joo, mä ostin nää. Aletaan Apassin kanssa katteleen Suomen filmiteollisuus. Joka päivä 10 jaksoa. Eiku joka päivä käsitellään 10 elokuvaa. Oi vittu. Tää olisi jo niinku päivätyöhommaa kyllä. Sepi XXX on ollut 40 kuukautta tukia jäseninä. Kiitoksia Sepille. Yhteiskatselun koko boksi. Hei, check this out. Siinä on V:tä. Nyt on V-Suomi-versiot ja kyllä on Janne Ässää kiittäminen, kun lahjoitti tämän The Series, mutta onhan siellä kyllä sitten toi Final Battle ja sitten toi The Original Series. Nämä 3. Ja kyllä täytyy sanota, kyllä voisin sanota, olen V-fani. Tää on niinku TV-sarja, mistä mä mielellään voin puhua. 110 euroa on ostettu heti sitten kaikki 3 suomalaista DVD. Eikö toi oo? Kyllä ne on kaikki suomalaisia jo. Tai no siis, no tää on tietysti Nordicki tää Complete Series, mutta joo, why not? Kyllähän V on legendaarinen varsinkin 80-luvun vesseleille sitten kyllä. Mulla on Suomi-filmiboksi eikä ole yhtäkään vielä kattonut. Joo. Sitten aletaan lähestyyn vähän DVD-loppua tässä. Pitäisikö ottaa vielä yhdet viskit? Mitä olette siitä mieltä? Skipataan sarjoja. Skipataan ehkä vähän sarjoja. Lasten Willy Fokkia, Turtles-sarjaa. Ehkä justiin tää on aikaisemminkin ollut. Tää ihmetyttää mua. Tää on nyt kallein, jos nyt lasketaan pois sarjat ja sitten nämä filmipaketit, niin Damaskus, Vaarojen kaupunki. Tää on joku Humphrey Bogart elokuva, niin en oo kyllä nähnyt tätä, eikä nyt ihan hirveästi nyt houkuta. Mutta sen mä muistan, että tää oli joskus todella iso hintaan pistettiin tää ulos kyllä tää Egmontin julkaisu sitten. Nyt mä liitin sen taas tonne Videospaceen. Joo, Damaskus, Vaarojen kaupunki, siinä se on. Humphrey Bogart ja siinä on vaikka mitä. Mutta 169 euroa, osta heti hinta. Tässä on taas jälleen kerran esimerkki tämmöisestä DVDstä, mikä on niinku, varmaan aika kovassa kysynnässä kyllä. Ihan varmasti kyllä. Tutipuntti 2 euroa, joo, yes. Tutipuntti, ai, Sepi XX, täälläkin V-fani eli Ville-fani, kiitos. Nyt tämä on kyllä kruunaama. Otetaan sitten toinen arvonta. Ehkä viimeistään siinä sitten. Paska. Tarvii muuten muuttaa, että noilla jäsenviesteilläkin nostaisi
superchatti-hintaa. Se voisi olla ihan hyvä sitten. Paskahanska on ollut tukia. Mutta hei, Sepi XX ja Tutipuntti, kiitos jätkät, kiitos. Tämä merkitsee meikäläiselle todella paljon. Ja näitä videopörssejä ja näitä serveritilaa, ei se ole mitään halpaa, niin kuin, tiedätkö, niin kuin näkin saakeli vie saatana, kyllä ne vie kuulee kikatavoja yhtäkkiä niin kuin tosi paljon, että mä en tiedä, mitähän se nykyään on, Videospacein siellä tietokannassa, olisiko se joku vähän vajaa 100 gigaa varmaan kuvia kyllä, ei kai niitä niin paljon, en mä tiedä. Mutta on siellä nyt kuitenkin melkein 100 000 julkaisua, että kyllä ne luulisi, että niitä aika paljon sitä kuvaa kyllä. Mutta joo, hei! Tutipuntti ja Sepi XX, kiitoksia. Ja Nolte sanota, olen nähnyt Bogita paljon ja omistan, mutta en tuota. Ootko ikinä nähnyt tätä julkaisua Nolte missään? Ja tässä on 2 Extreme-elokuvaa, mikä löytyy mun hyllystä. Buy Some More Funny Games. Joo, Funny Games on kyllä. Joo. Täytyy ehkä se Haneken Funny Games pitäisi katsoa uudestaan kyllä. Oskari Valto. Hei morjes Oskari. Noniin, pakko kommentoida Thumbnailien jälkikäteen, että löysin tuon Ihmemaa Otsin 5 tähden leffadiversi pari vuotta sitten 10 Suomi-katsot. Huh. Siinä on ollut kyllä saakeli hyvä löytö Oskari Valtonen kyllä. Niin kuin, voi saakeli. On kyllä vähän kateellinen kyllä. Vilho on joka lantinaisen tällä toiminnalla. Tärkeää työtä yhdistän. Harrastat kivasti kata. Kiitos Paskahanska. Kiitos todellakin Paskahanska. Ja Ville Väliharja. Minäkin olen Ville-fani itseni ja herra lähtee. Ja siis oli uusia muoveissa vielä siis niin kuin mitä Oskari Valto. Toi on kyllä huikea löytö. Siis oliko se niin kuin ihan uusi? Siis että se ei ollut käytettynä tuotu sinne. Joo, Tutipuntti ja Sepi XX ja Paskahanska ja kiitoksia kauniista sanoistanne, kiitos. Sitten, siinä oli muuten DVD. Katsotaan, onko täällä jotain superhyviä löytöjä vielä sitten. Löydänkö mä jotain löytöjä tossa? No okei, no Wickermani, no tästä ei puhuttu, mutta 50, osta heti hintaa. Nyt varsinaisesti löytöä on, mutta kuitenkin on ollut kalliimmallakin hinnalla tämä. Katsotaan vielä tosta, mennään eteenpäin tosta. Löytyykö joku? Oho, hei. Juman kautta joku katsoja lahjoitti tämän vihan mulle silloin. Ja katselin sen 50 maksettu tästä. 50. Mä en muista, siis mä oon varmaan lahjoittanut se jo eteenpäin sitten, mutta kova hinta. Tampereelta näköjään. En ollut minä, joka myi tämän kyllä. Mä en ikinä myy lahjoituselokuvia. En ikinä. Ellei se ole joku erityinen joku. Mä kyllä ilmoitan siitä, jos se on joku erityinen joku juttu, tiedätkö, että katsotaan vaikka, että paljon tästä saa tai jotain semmoista. Mutta en toistaiseksi, en muista, että näin olin vielä tehnyt kyllä. Mutta joo, saakeli. Ei näistä ikinä tiedä kyllä. Mutta onhan se kyllä vähän, kun on näitä Studio-kanali ja Universal-julkaisuja, niin ei se mitään yleisempiä kyllä ole kyllä. Täytyy sanoa se. Yhdistetään sitä viha tonne. Mä en kyllä muista, mä olisin hyllyssä pitää. Ihan hyvä filmi kyllä tää on tää viha, ettei siinä mitään. Ihan kiinnostava kyllä. Joo, en oo pitänyt hyllyssä. No joo, en mä nykyään enää jaksa pitää DVDtä hyllyssä kyllä. Maltanhan oon nähnyt. Se on hyvä. Se on nähnyt. Siis mä oon nähnyt Casablanca ja Maltahaukan kyllä. Ja Sierra Madren aarteen kyllä. Tutipuntti lähetin sulle. Noni, hei! Yes, Tutipuntti sai lahjoituksena sieltä Tai no mä sain sen itekin kyllä, mutta sait palkintona sitten. Siis jos ymmärsin oikein tämän asian. Niin. Swamp Dog on tehnyt helvetin hyvän kaupan. Itse löin tuon Ihmemaa Otsin kirppailta 5 €. Ja
Okei, Swamp Dogg. Hei, meillä on talossa Swamp Dogg, rahamies. On ostanut kirpparilta ihmemaotsin 5 € ja oli toi 140 € myyjä. Yes! Swamp Dogg! Hyvä. Hyvä. Hienoa, että meillä on myös talossa siis ihmisiä, jotka on tehnyt tätä niin kuin itse näitä suuria kauppoja kyllä. Fantastic, täytyy sanoa se. Ja muistakaa tilata se kanava ja tykätä lähetyksestä. Näitä tulee lisää. Olisiko täällä vielä jotain muita löytövilimejä siinä sitten? Joo, en tiedä. Jyri Kilpelän 31 kuukautta kanavan tukien jäsenä. Hieno juttu, Jyri. Helvetin hieno juttu. 31 kuukautta, se on saakeli enemmän kuin melkein niin kauan kuin on sota kestänyt tuolla Ukraina. Talosten mummi. Onko tässä suomenkielenkin DVD? Ei, tää on joku ihan joku hosoi. Mä haluan nähdä tämän joku kerta tän. Mulla on nimittäin VHS tästä. Mä en ole vieläkään katsonut. Mä haluan nähdä. Tää on kyllä vähän sikapaska. En ole kyllä varmaan koskaan tehnyt kaurin metsästäistä videoa kyllä. Se on ihan... Valitettavasti en. Okidoki! Hei, nyt me ollaan käyty VHS, DVD ja Blu-ray läpi, joten eiköhän se ole sitten aika mennä. Sieltä taas Jyri, joka on ollut 31 kuukautta tukien jäsenen, niin toivo julisteita, niin käydäänpä vilkaiseen nyt sitten julisteita sitten läpitte. Joo, otetaan tästä nyt. Ei nyt ehkä niin paljon käydä läpi kuin noita muita. Aloitetaan vaikka tästä, Schwarzeneggeristä. Täytyy sanoa, että tämä on vitun ruma juliste. Kaikella kunnioituksella ostajaa ja myyjää kohtaan, mutta mä en kyllä tykkää tästä julisteesta yhtään. Tämä on tyhmän näköinen. Mutta joo, pistäisin silti seinälle, koska se on suomenkielinen juliste ja ymmärtääkseni alkuperäinen juliste sitten tästä. Mitä te olette mieltä tästä? Siis, jos et sä ole nähnyt tätä elokuvaa, on vuosi 87 ja mutta mitähän sitä menisi kattoon, niin mä varmaan mietin, että minkä takia tuossa toi Schwarzeneggerin pää on tolleen. Milloin Apassi tulee paikalle seuraavaksi? Meillä oli puhetta, tehdään Paul Verhoeven live, kun Paul Verhoevenilla on synttärit. Oliko se pari viikon päästä sitten? Hei, saan vaan sanoa, että jos ihmisiä kiinnostaa PlayStation 1 ja 2 pelit, niin on myymässä Sorsapuistossa. Muistakaa se. Menkää ostaa Sammonilta vähän levyjä. Ja mistä Sammonin tunnistaa? Joo, mä en oikein tiedä. Mutta 80 on myyty tämä juliste sitten. Että good luck. Mutta ymmärtääkseni Predatorista on myös toinen suomalainen juliste sitten tehty. Pungertaa paskaa pöntöllä. Rise Spirit Foodilla löytyy tämä kokoelmasta. No niin, hei, hieno. Paljon parempi Rocky 3. Maailmanmestari Rocky 3, se on siinä. World's Masteren 91 € on siitä sitten maksettu. 19 € lähtöhinta, eli aika hyvä nousu on tehnyt siitä sitten.
Eiköhän tää ole ihan alkuperäinen Stallone juliste sitten jo. En ole koskaan nähnyt Paul Verhoeveneen livenä kyllä. En ollut, mä tiedän, että se oli Night Visionissa, mutta en ollut silloin mestoilla sitten kyllä. Sitten on kova setti kans, Exorcisten. No, tosi askeettinen, mutta siis ihan tyylikäs. Top notch, mä sanoisin, että hieno juliste kyllä. Ja erittäin kerätävä, näyttää tosi hyvä kuntoiselta tässä. Ja nythän on maksettu sitä 95 € sitten tässä. 39 € lähtöhinta. Oulusta on myyty sitten tämä Exorcisten sitten. No. I don't see why not. Ja seuraavaksi jälleen kerran lisää Stallone ja okei, ei tääkään. Tää on ymmärtääkseni Rambo 2, onks tää nyt joku uudelleenjulkaisujuliste vai muistanko ihan väärin? Mutta Stallone, nyt hän tuhoaa eläkseen. Miten niin? Ei se mun mielestä tuhoa eläkseen tässä kakkosessa. Entäs sitten ykkösen? Tuhosko Stallone siinä niinku huvikseen sitten? Ei mun mielestä kyllä. Rambo 2 taistelija. Mikä toi ihme Salma on tuo taustalla? Mutta joo, okei. Hei, tässä on tavallaan ihan coolia tämmöstä niinku aikalaista systeemiä kyllä, että arvostan sitä sitten kyllä. Manaajan julisteen kuva saisi olla isompi. Tekstit vie liikaa tilaa. Totta. Joo, tässä on tämmöistä niinku cheesyä camp-tyyliä mun mielestä. Ja 97 €. Että. Ja aika hyvän kuntoinen kyllä täytyy sanoa. Että. Adams-filmin logolla. Että ehkä se on sitten joku harvinaisuus sitten, joo, en tiedä. Rambo meets Thunder. Todellakin. Sitten mun suosikki Dario Argenton Tenebrae, eli pelkoa ei voi paeta. Ja siis mä en tiedä onko siellä kukaan katsomassa, joka on nähnyt tämän suomalaisen teatteriprintin. Ja tää on kuulemma leikattu tyyliin useita minuutteja. Siis, jos mietitään, niin mun mielestä Tenebrae on varmaan Argenton ehkä verisin elokuva. Ja voitte kuvitella vaan, kuinka pahasti se on leikattu Suomessa. Mutta mä tykkään kuitenkin tästä mainoslauseesta. Kuunnelkaa, hear me out. Jännittävämpi kuin Hitchcock, väkivaltaisempi kuin atomisota. Sure. No siis ihan varmasti. Mä en oikein tiedä, voiko sanoa, että atomisota on väkivaltainen. Että ensimmäinen uhri oli nuori kaunis nainen. Häneltä oli kurkku viiletty auki. Samoin toiselta naiselta. Ja kolmannelta. Minkälainen kansiteksti on? Tai siis julistetekstit on? En mä tiedä. Otak kuslik ryssare. En masterlik thriller. Och mord och våld. Oli Rambo-juliste aikoinaan mökillä paskahuussi. Se nyt tulee paskana jo mieleen, kun näkee tuon kuvan, sano Maksin Tuomo. Kiitoksia tästä. Tämä oli hauskasti kuvailtu tämä kyllä. Niin. Rambo 2 muistelut kyllä. Myös Tampereella oli Adams-teatteri. Kyllä, se on ihan totta. Se oli siinä, missä nyt on toi Danske Pankki. Se on se sisäpiha siinä, missä on Go-Go. Mä käyn siellä salilla siinä Go-Golla siellä ylhäällä. Se oli juman kautta, se on niin sehän on, no okei, ei nyt ehkä rönsyillä siihen, mutta okei, se oli semmoinen niin kuin, tiedätkö, sisäpiha, mutta niin kuin, nyt se on niin kuin, rakennettu semmoinen niin kuin, tiedätkö, katto siihen. On se pitkään ollut semmoinen, mutta se on semmoinen sisähissi ja kaikkea siistiä se.
Olen yrittänyt etsiä hyväkuntoista Silent Hill 1-peliä kohtuu hintaan. 150-200. No, okei. Okay. Olen nähnyt Tenebreen elokuvateatterissa. Upealta näytti. Oh, why not? Okei. Okay. Kattokaa siitä. Running Man. Juokse tai kuole. Taitaa olla ihan sama kuin siinä Showtimein kasetissa tää Juokse tai kuole nimi kyllä sitten. 100 €. Ai niin, piti vielä sanoa tuossa Tenebreestä, että mulla oli joskus toi ihan sama juliste. 10 markalla ostin elokuva-aitassa sitten, että toi on varmaan joku replikajuliste, mutta saakeli sekin on aikanaan hukkunut johonkin sitten. Että eikä nyt voi olettaa, jos sä ostat julisteen ihan sisustusta varten, niin ei voi välttämättä olettaa, että se säilyy sulla niin kuin kodista kotiin kyllä. Joo. Sitten onhan tässä tämmönen suuren seikkailun palvelu. Kadonneen aarteen metsästäjät, Jaktenboden försvunna skatten. Tää on hieno, tää on siisti. Joskin toi vähän tyhmä, että toi Indiana Jones vähän niinku hymyilee tossa, mutta on tää siisti. Ja mä tykkään tuosta suuren seikkailun paluu sloganista. 120 € ja 20 senttiä, 3 huutajaa ja 49 € ja 50 senttiä on lähtöhinta. Näyttää aika hyvä kuntoiselta kyllä tämä. Joo, ei se mitään. Meinaakos Vilho hommata tulevan GTA 6 pelin? No ei mulla ole mitään millä pelata sitä. En mä ole mikään gamer, en mä jaksa noita uusia pelejä. Että jos mä pelaan jotain, niin sit mä pelailen jotain näitä retropelejä ja näitä vanhoja pelejä. Sitten on kyllä ihan sikasiisti. Tää on ihan sikastyle. Jos tämä elokuva ei pelästytä sinua, ei sitten mikään. Fantas yön kauhut, skräk i natten. Joo, eli Don Coscarellin Fantasma julkaistiin elokuvissa ja myös Suomessa videolla. Ja se on ainoa Fantasma-elokuva, mitä Suomessa on nähty sitten virallisesti. Totta kai kaikkihan on nähnyt kaikki 5 Fantasma-elokuva. Ihan mielenkiintoinen Argento-tyylinen ja hyvät musiikit, Koplin-tyyliset musiikit ja kummallinen tunnelma elokuva kyllä. Ei nyt välttämättä mikään maailman paras, mutta kuitenkin että mielenkiintoinen kulttielokuva kyllä. Uno eSports toimii kyllä. Ja Jyrikiä sieltä sanonta Fantasmin julisti on upea. Siis en kiistä sitä kyllä, en yhtään. Joo, kyllä tää Indy VHS on mullakin se oikea juliste kyllä Indyyn. No miten vittu on ne Markot saakeli, mihin vittu on se nyt? Lopeta nyt saakeli. Markot oli sitä mieltä, että ihan paska juliste. Ilmeisesti. Kattokaa. Joo, se ei tykkää kyllä yhtään tosta. Boy! Joo, siinä on se boy, kun se huutaa sille, joo. Sitten Jedin paluu 200. Onhan, mutta tää ei ole edes suomalainen. Il ritorno dello Jedi.
Ei, joo, Fantasmissa ei tuommoista naista. Ja toi on ihan niinku tommonen abstrakti kansi kyllä. Vähän niinku Argento-tyyli. En mä tiedä, että tässä on italiankielinen jedinpalu. Miten se on voinut niinku kohota noin isoa hintaa sitten, että... No, kyllä siellä varmasti on Star Wars-julistekeräilijöitä, jotka arvostaa just tommosta kyllä. Joo, lentäviä metallikuuleja on. Ei kulleja, vaan kuulia kyllä. Sitten vielä pari julistetta. Kattokaas tätä. Eikös me olla puhuttu tästä aikaisemmin? Kiss! Naamiomiesten hyökkäys, saakeli. Kiss elokuvana. Mahtavaa. Remember tonight. Kiss. Don't miss. Kiss. Don't forget. Kiss. Siis harmi vaan, että tää elokuva on ihan vitun paska. Tää on tylsä paska. Siis jos tää elokuva, me ollaan varmaan keskusteltu tää aikaisemminkin, mutta siis jos tää elokuva vaan keskittyisi tähän Kiss ympärille, niin se olisi tosi hyvä. Mutta kun tää elokuva keskittyy kaikkeen vitun muuhun, vitun teineihin, mikä selvittää huvipuiston arvotusta ja ihan vitun tylsä paska. Mutta niinku Kiss on hänin tuskin niinku omassa elokuvassaan, mitä ehkä, olisiko ne 20 minuuttia ruudulla tai jotain semmoista. Menee samaan kastiin kuin saksakana. Schlossenwaffen auf Gagenmenschen. Joo, mutta siis juliste on ihan sikahyvä, mä tykkään. 265 € on maksettu naamiomiesten hyökkäys Kiss-julisteesta kyllä. Onhan se hieno. En mä sitä kiistä kyllä. Okei, mä en nähnyt tätä. Se on muuten tosi iso. Eli tää jedin paluu on niin kuin 2 metriä. Okei, nyt mä ymmärrän jo. Kun siis tästä kuvasta ei välity toi skaala. Mä en nyt lukenut niin. Ja alkuperäinen juliste siitä sitten. Keskittyy Twisted Sister. Joo. Woo! Black Diamond. Woo! Christine! Tappaja-auto. Eli Kristin pappaja-auto. 293 €. Carpenterin Vilmi siinä on saakeli. Nyt on suomalainen juliste siitä sitten kyllä. Djävulspielen. Joo. En muista, että olisiko aikaisemmin ollut tätä Suomi-julistetta myynnissä kyllä. En jaksa muistaa kyllä. Ei varmaankaan. Varmaan tosi harvinainen, että 300 on melkein maksettu. Vaikka 200 on ollut lähtöhinta, joten not too bad. Not too bad. Onko se Rambo the Video Game se first person shooter, tai se rail shooteri? Onko se? Alright. Siinä oli hei kaikki julisteet nytten, että nyt ollaan käyty periaatteessa kaikki keskeisimmät alueet tässä läpitte kyllä. No, otetaan vielä tuosta Traderasta sitten otetaan Traderasta VHSiä. Morjens, Elisabeth Roni on 5 kuukautta ollut. Ei se on ihan niin paljon, mutta kuitenkin aika helvetin kauan kyllä. No niin, Supersäkki jäsenä 5 kuukautta. Sovi tänne. Ruottalaisia kasetteja. Voidaan aloittaa vaikkapa tästä. Rövdjuret Predator. 140 €. Se on aika saakelisti kyllä massia kyllä. Rövdjuretista. Mutta hieno kyllä, mä tykkään tästä. Näissä jotenkin näissä Ruotsin näissä transfereissa on jotain niin kuin, omaa tyyliä. Tämä olisi niin siisti kokoelma hyllyssä, tiedätkö, olisi näitä Ruotsin transfereita, mukaan lukien Rymt-imperiet, slår tillbaka. Niitä olisi niin Vinopilo
pinon hyllyssä peräkkäin. Kaikissa on tommonen punainen kylki, niin ai. Mutta joo, nämä on yleensä myös hirveästi leikattuja nämä tai yleensäkin ruottalaiset julkaisut. Mutta hei, tästä kyllä näkee, että siis Ruotsissa on kyllä myyty ihan sikana enemmän VHS. Joku tämmönen sanoisin Thomas Miljaanin tää Blös Bröderna Politschieski-elokuva niin myyty 136 €. Ja onko tätä Suomessa julkaistu? Ei oikeastaan, eli Suomessa ei julkaistu mitään versioita, se on vaan jäänyt Ruottiin sitten tämä Brothers Till We Die, joo. Mutta siis Ruotsissa julkaistiin ihan sikana enemmän sateenkaaria kuin Suomessa. Ja mä en nyt puhu mistään järjestöistä Suomessa, vaan mä puhun Nordic sateenkaarijulkaisuista kyllä. Niillä ei ole mitään tekemistä minkään setan kanssa kyllä. Ainakaan mitä mä tietäisin. Kattokaa siitä. Kyllähän se Evoxikin Ruotsissakin myy, että kun Evox Battle for Endor, niin 158 € on kuule maksettu Evoxista siellä Ruotsissakin, niin onhan tää Suomessakin aika harvinainen kyllä, ei sitä pääse yli eikä ympärille kyllä. En osaa sanoa, että paljonko on Predatoria Ruotsissa leikattu, mutta veikkaisin, että todella paljon kyllä. Elisabethronia, yes! Perjantaita kaikille. No niin, nyt sitten otetaan lisää viskiä, niin jaksaa ukko vielä kukkua täällä. Mä veikkaan, että toi kamerasta loppuu akku paljon ennen kuin... Mun mielestä viimeksi on kestänyt 5 tuntia. Mä en tajua, että minkä takia nyt se alkaa hyytyä. Vasta striimi kestänyt vasta 3 tuntia, niin enää 7% akkua jäljellä siinä sitten. Että... Tää on huono. Tää on niinku yksi miinuspuoli, mitä mä tässä sanon, että tämä virta ei riitä tästä USBstä tarpeeksi ylläpitämään tätä niin sanottua webcam-aikaa tarpeeksi. Siis jos se käyttää webcamina, niin ei sen pitäisi loppua akku silloin. Mun mielestä. Sen pitäisi ottaa virta suoraan tästä koneesta. Mutta joo, anyway, otetaan hömpsyt sille ja 190 ihmistä katselemassa. Jees. No, joo, mun ikkuna potestaan. Sitten oli taas videoinvestejä pari. Schizoid on kasinovideo, eikö se ollut kasino? Mun mielestä kasinovideo julkaisema Suomessa. Aika paska filmi muistaakseni. Klaus Kinski näyttelee tässä. Christopher Lloyd, eikä se nyt meidän Christopher Lloyd ollut tässä. Okei, varmaan pitäisi katsoa uudestaan, mutta aika paska niinku. Mutta 162 € on tämä hinta kyllä. Katsotaan, mä haluan varmistaa, että kai se oli kasinovideo, joka on Suomessa julkaissut tämän Schizoidin. Schizoid. Joo, kyllä se on kasinovideo. Mutta se on leikattuna julkaistu. Mä en tiedä, onko toi videoinvesti sit leikkaa, mutta no, okei, en tiedä. Mutta joo, hinnoissa nämä videoinvestit aina Ruotsissakin kyllä on. Ja sitten on tätähän ei Suomessa koskaan julkaistu, ja olisi kyllä niin siistiä, jos Suomessa olisi julkaistu Nightmare City. Umberto Lenzi, Perseelle Lenzi, niin Nightmare City. Elikkä miten mä saan pois ton? Jos se säästäisi vähän akkua, jos mä otan pois ton trackingin. No. Kyllä tiedän leffan nimeltä Boogie Boy. Se on se Mark Dacascos-filmi. Mutta joo, olisi kyllä taas siistiä hyllyssä, jos kaikki videoinvestin leffat. Oi jumaan kautta, se olisi kyllä niin top notch kyllä.
Marko Kuivamäki kyseli, että mikä oli se hyvä talousviski. Joo, siis mulla on kuttysarkkia tuossa kultaharkossa. Niin siis, täällä on kultaharkko. Täällä on sisällä kuttysarkki. Tai täällä on muuten pulloa. Nyt alkaa pullo olla aika tyhjillään sitten, että täytyy varmaan ostaa lisää kuttysarkkia tossa. Sitten hei, leffa kans, mitä Suomessa ei julkaistu ja hyvin olisi voitu julkaista. Marian videofilmi on julkaistu oliko tää Jeff Liebermanin tää slasherifilmi Just Before Dawn. On kyllä hyvä filmi, mutta ei vaan Suomessa ei kyllä saanut kyllä. Ei saanut kyllä ensi iltaansa, vaikka siinä on George Kennedy kyllä näyttelee tässä kanssa, mutta hieno molokantinen julkaisu. Voi perse, kun ei Suomessa tullut sitten tätä. Että mulla taitaa olla jo, oliko se Koderadin Blu-ray, mikä mulla on, että oliko se julkaistu jollain parempana versiona, en muista kyllä. Ai saatana, Niko heittää tätä kaadappa Okei. Niin, kato kun... Noniin. Tää on kyllä aika pitkä juoma. Siinä oli loput kuttysarkki. Sitten kiitos Niko ja kiitos Ronja ja otetaan tästä vähän hörppyä sitten. Joo, Schizoid oli ihan paska, niin kuin Diomies siellä sanoi. Niin oli ihan paska. Joo, 5% näyttäisi olevan tässä. Hei, mä kokeilen yhtä juttua. Pieneksi hetkeksi häviää kuva tästä. Ja ääni. Kiitos Niko. Mä otan irti tämän kameran ja pistän sen takaisin. Katsotaan, alkaako se lataa siitä sitten uudella lailla. Noniin. Te kuulette mua, mutta kuva ei liiku, mutta ei se mitään. Otetaan deactive. Noniin, nyt. Se sanoo saman varoituksen tossa, että device overheated, unable to charge. Eli tää niinku ei pysty... Mitäs jos mä käännän sen tällainen? Nyt mä käänsin sen tällainen niin kuin portrait-kuvaksi. Katsotaan, säästääkö tää yhtään virtaa. En mä tiedä, miksi se säästää. I don't know. Otetaan sitten vähän tosta. Tää on muuten hyvä tää portrait-kuva. Se pienenee tällä nyt. Ja hyvä, nyt se ei träkkääkään. Mutta tää ei niinku mikään näistä ei liity siihen, että mun täytyy mennä kuselle nyt. Kuuselle mä meen kuuselle. En mene paskalle, enkä yrjölle. Kuuselle mä meen, vain kuusemaan. En tällä kertaa paskana, enkä yrjöille. En runkkaakaan, enkä aja partaa, ainoastaan vaan kuseen mä vaan. Kuuselle mä meen, mä taas kuseskelen. En paskantele, enkä yrjöile. No niin. Thank you, good night. No niin, mutta kysymys oli kadonneen aarteen metsästäjästä, eli Jakten på den försvunna skatten. Eli Ruotsi-kasetti, täsmälleen sama, minkä näytin teille vähän aikaa sitten tossa.
Mutta tää on himmarehömmäre, eikä mikään, tai siis nimenomaan Svedupelle kuvassa. Mutta huomatkaa, kuinka kova hinta oli nytten ruottalaisen 190. Mä en ole ikinä muista, mä olisin nähnyt, että olisi niin kuin Indiana Jones myyty näin kovaa hintaan kadonneen aarteen messästä ja Suomessa, joten hinnat on erilaisia, vähän vaihtelee tittelistä toiseen. Mulla on se tää Vinegar Syndromen tupla, missä on X-ray ja skitsoit, ja siitä mä justiin olen kattonutkin sen, ja ei ollut mikään kauhean hyvä kyllä. Mulla ei ole, seuranta ei varmaan toimi näin pienellä akulla. Ei siis se on yksinkertaisesti vaan toi, että se on päällä. Siis se puskee ulos 4K-kuvaa, ja siis tää ei vaan riitä tää virta tässä USB:stä, että se on samaan aikaan päällä ja samaan aikaan lata. Kun se ilmoittaa just toi, että siis onhan tää aika lämmin tää kamera, mutta jotenkin se sanoo, että niin tää on niin lämmin, että se ei voi ladata sitä sitten. Kenties sitten ehkä tulevaisuudessa joku firmware update voi sen pelastaa, mutta en mä tiedä. Jälleen kerran transfer-julkaisu ja Aliens Återkomsten, eli Aliens paluu. Siinä se on. Till vissa platser i universum reser man interesa ensam. Hieno kasetti jälleen kerran taas toi Media Transfer. Vielä alkuperäinen Transfer Kansella tossa, että Media Transfer Internationalia. Ai, kyllä Aliens. Puhutaan sitten Aliensista, kun tulee toi 86 vuoden elokuvat arvostelut tai läpikäyntiä, niin seuraavassa jaksossa puhutaan sitten Aliensista ja ai saatana, voi pojat. Onko kannattanut lopettaa koko päivätyö? Totta kai, rahaa tulee, kuten kuvasta näkyy, rahaa tulee koko ajan niin kuin ovista ja ikkunasta. YouTube maksaa ihan sikana rahaa koko ajan mulle. Ja hei, check this out. Jälleen kerran transfer-julkaisua, himmare hömmare, Schwarzenegger Commando ja Harda Boot. Hei, nämä on ihan sikahienoja hyllyssä, mutta okei. Eikö se ole just näin, mitä mä sanoin, että Schwarzeneggerin toi ruotsiversio Commandossa, se on leikattu 15 minuuttia. Siis se on ihan vittumainen tors. Kerrankin Suomi voittaa jossain Ruotsin tässä maaottelussa, nimittäin Suomessahan Commando pääsi vain, alle minuutin leikkauksilla videolle, mutta ruottalaiset paskahousut, niin ne leikkasi sitä niin kuin 15 minuuttia. Tämä ei varmaan edes riitä. Mutta siis näin mä oon ymmärtänyt, että tämä Commando Ruotsissa on niin kuin pahamaineisimpia näitä leikattuja versioita. Että sitä on leikattu niin kuin about kaikki kyllä. Harda Boot. Kovaa budia. Mutta hieno tupla ja 327 €, eli 3600 kruunaa. Huulala! 22 huutajaakin, mutta okei, mulla ei ole näitä siis okei, täytyy sanoa, että toi Traderan nämä API-rajat, ne on niinku, ne on niin tiukat, että tuo ei voi hakea noita huutajien määrää, koska siis se on niinku 100 pyyntöä päivässä ja sit se on maxed out jo. Ja siis sun pitäisi erikseen hakea justiin aina nämä huutajat sitten erikseen, että ketä ne oli. Mutta no ei sillä oikeastaan väliä. Mutta tiedetään se, että 22 huutajaa oli tässä kyllä. Joo, kyllä mä oon ihan samaa mieltä. Kyllä suomalainen voittaa joka suhteessa. Että kyllä Suomi-poika on tässäkin paljon parempi. On voitettu Ruotsi tässä maaottelussa kyllä. Että suomalainen Commando VHS on huomattavasti parempi kyllä toi showtime kuin tämä ruotsalainen sitten. Ihan taatusti kyllä. Harmi, että siellä Diu-miehellä oli se nauhoitettu kasetti, jos oikein muistan. Ja jumalata, ja Schwarzeneggeri myy saakeli, kun häkä siellä Ruotsissa myy Schwarzeneggeri saakeli. Terminaattori, transferin saakeli, VHS siellä, jumalan kautta, katsokaa sitä. 350 on maksettu tästä Yksi kasetti, Terminator. Siis
Okei, Suomessakin on kyllä maksettu paljon siitä Terminator VHS:stä, mutta niin kuin, ei todellakaan, ei mun mielestä lähelläkään 300, mitä Suomessa on maksettu kyllä tästä. Ja silti Ruotsissa on väkivaltatapauksia enemmän. Niin en tiedä, mistähän se johtuu. Voikohan se johtua siitä, että filmi videovoldia oli aikanaan enemmän. Voisiko se johtua jostain muusta? Mitä? Missähän se voisi johtua vaikka Malmöön ammuskelut tai pommiräjähdykset? Se on varmasti kyllä siitä johtuu, että Videoinvesten videokasetteja levitettiin leikkaamattomana siinä. Joo. Kyllä mä oon ihan sitä mieltä, että se on varmasti siitä johtuu kyllä tämä. Kyllä niitä saakeli ruotsalaisia kaikkia niin kuin videoväkivalta hulluja on Suomeenkin tullut tekemään jotain tämmöisiä jengi-iskuja näitä tämmöisiä. Saakeli ruotsalaiset, perkele kun ne ei pidä kurissa niin kuin näitä videoväkivalta hulluja. Hei, otetaan yksi sitten vielä viimeinen tradera ja katsotaan vähän laserdiskiä vielä sitten. Ja sitten mun täytyy varmaan vaihtaa toi kamera sitten vaihtaa kyllä. Kyllä siellä Malmössä on paljon väkivaltavideo. Mä veikkaan, että Malmössä on semmoinen Videoinvest-pesä, missä niin kun näitä vanhoja leikkaamattomia kasetteja siellä vielä vaihdellaan. Ja siellä ihmiset tulee, ne vaan menettää järkeensä sitä kyllä. Kattokaas tätä, 705 euroa. 705 euroa, Ring of Darkness, Walters Video. Jesus fucking Christ. Okei, tässä on kyllä aika siisti kansi kyllä, mutta kyllä se todistaa, että kyllä ruottalaiset, kyllä ne on ihan omaa luokkaansa. Jos puhutaan niinku VHS Master Raceista kyllä. Okei, aika siisti kansi. Ja hei, se on tämä elokuva. Okei, mä hain sen elokuvan, mikä se on Suomessa sitten. Meilläkin julkaistiin tämä, kerrankin näin oli näin. Että Suomessa tää tuli videolle kanssa. Niin mä haen täältä sen. Ja on myös kyllä muistaakseni joskus myyty tämä Huutonetissakin kyllä. Mihin vittu mä sen pistin? Se on tää Paholaisen, mikä se oli? Se on varmaan tuo. Joo, oliko se tää just? Joo, kyllä se varmaan oli tää. Elikkä Paholaisen lapsi kyllä. Täytyy varmaan katsoa tohon hintaan kyllä. Se on tämmönen kasetti löytyy Suomessa, kattokaa tätä. Ja siis ihan vitusti tylsempi kansi. Kyllä täytyy sanota, kyllä Ruottin poika vetää kannessa kyllä tämän maaottelun kyllä kotiin. Tää oli suomalainen kasetti, tää Paholaisen kansi. Ja en voi kyllä väittää, että olisin ikinä kattonut tätä filmiä kyllä. Katsotaan, oliko se varmasti toi, mä varmistan vielä sen, että joo, kyllä se on se Paholaisen lapsi. Varmaan joku ihan sikapaska taas. Taas jotain näitä italialainen, taas joku näitä, varmaan puhutaan joku 50 minuuttia ja sitten tapahtuu 2 minuuttia jotain ja that's it. Pimeyden rinkola. Alright, hei, siinä oli ruottalaiset kasetit. Nyt tehdään tämmönen switcheroo, vaihdetaan tää tonne mun ihan vaan hetkinen, miksei toi muuten näy? Näin toi pitäisi näkyä, että saakeli. Niin, miksei mun toi Logitech näy tuolla? Mä en tiedä, mitä vittua sekin taas vittu ole. Saatana paska. Vittu oma.
Oliko se joku ongelma tämän Logitechin kanssa? Tässä mun käsitellä on kyllä se vuokraversio. Kysyis Villeltä, jos se heittäisi sulle se jonkun kaappausversio. Mielellään voi heittää, mutta ei mulla ole sitä kaappausversio. Hei! Koska se tulee? Oi, oi, oi! $700 euroa. 7750 kruunua. Sitä on jotakin.
Joo, en mä tiedä, tää vitun toinen kamera ei nyt vaan toimi, saatana. Mä en tiedä, mikä vitun takia tää yhtäkkiä ei vaan vittu tää ei vaan vittu tunnistu, saatanan persereijän paska. Ei oo ikinä ollut mitään vitun vikaa tossa, niinku. Ei ikinä. Nyt sitten yhtäkkiä, tää joku vitun Logitech-päivitys tuli tohon saatana, että joo, nyt päivitä saatana, kato, nyt on hyvää settiä, kato, nyt vittu varmasti toimii niin vittu hyvin. Vittu, fuck you man, vittu, ei, mikään ei toimi taas. Mikään ei toimi, vittu. Kuulette sen kuitenkin mut. Ei näy vitun kuva. Ei vitun kuva ei näy. Vitun kuva ei näy. Varmasti jos mä sammutan tän striimin, niin sit se näkyy kyllä toi kuva. Kuuletteko te mua? Kuuletteko te mua? No niin, te kuulette mua nyt kuitenkin, niin... Joo, ei mitään, hei. Mä vielä koitan pieni hetki säätää tossa. Mä koitan... En mä tiedä. Miten voi olla tässä yhtäkkiä niinku ei vaan toimi niinku tossa. Joo, mutta ei mitään, hei, tossa tosiaan 700 € Ring of Darkness. Ei mikään ihan small potatoes kyllä meikäläisen mielestä, että niinku kunnon hinta. Erittäin kunnon hinta kyllä. Erittäin kova hinta. Erittäin kova hinta. Mä pistän ton muuten laturiin, että... Oi vittu! Nyt kaatu hylky. Kaikki on menetetty. Noniin. Kaikki hyvät turkkilaiset filmit lensi saakelisti helvettiin tässä. Kuuselle vaan meen, en paskalle, en runkkulle. Kato, kun Freakazoid ei voi, kato se kamerassa on vaan yksi, siinä on yksi vaan liitti, ja se on se USB. Ja sillä samalla liittimellä se on kytketty tohon tietokoneeseen. Eikä siinä ole semmoista niinku vaihdettavaa akkua edes. Vittu. Vittu, näitä vittu USB saatanan paska. Tää on joku vittu Logitech vitun paska, kun tää ei niinku edes tunnistu tää vitun kamera tästä, saata. Laitetaan lokalisointia, laitetaan sovelluksia. Niin, vittu lataan. Joo, vittu. No niin, otetaan nyt tähän. Joo, data menee samassa ja toi ääni menee samassa, niin katsotaan ne sitten vittu. Okei, mutta hei. Mennään eteenpäin tässä nyt. Te näette, ei mun naamalla nyt ole kauheasti merkitystä, niin katsotaan tässä niin sitten, mitä oli laserdiskejä vielä? Oliko täällä mitään sikahyviä noita niin, sikahyviä laserdisk-ostoksia siinä sitten? Okei, mä voisin heti ostaa kyllä Harley Davidson ja Marlboro mies. Hän ties kaiken, Marlboro mies siis. Hei, tiedätkö muuten mitä? Nyt mä keksin. Nyt mä sen hokasin, mistä mä saan kuvan näkymään. Joo. Ota nyt, pieni sekka.
Pieni sekka. Jep, sit mennään tähän. Paste. Jes, näytetään tää. Nyt enää 10 sekuntia, niin saatte nähdä tästä, kuule. Jes. Jes. Sitten lisätään tää tähän. Noin, siirretään vielä. Nyt me striimataan tästä kännykästä sitten näin. Ja ton se varmaan noissa. No niin, joo. Ääni on varmaan aivan epäsynkässä kyllä. No niin sit mulla on vittu. Ei vittu. Noin. Mä saa pysyä sitä mitenkään tuohon saatana. Noniin. Nyt on hyvä, saatana. Vaikka on se ääni niin epäsynkässä kuin vaan voi olla, niin ei se silti mitään haittaa. Nyt mennään saakeli. Niin. Yeah. Elokuvaprojektorilla ei mun mielestä elokuvaprojektori ei ole käyttänyt tätä tutipuntti, tätä Osmo Pocketia striimissä. Siinä on ollut toi ihan sama. Mun ymmärtääkseni tää Logitechin tää webbikamera on ollut siinä kyllä. Joo. Mutta Harley Davidson Marlboro Maze. Niin Don Johnson ja Mickey Rourke. Ja sitten onpa siisti. Laserdisc. Ihan alkuperäinen Friday the 13th, kyllä. Friday the 13th Video Laserdisc. Onkohan tää joku ensimmäisiä näitä Jason Laserdisc? En mä tiedä. Nyt on kaikki täydessä, sanoo yläpelti. 67 kuukautta. Supersäkki jäsen. Okei. Okay. Mun täytyy valmistautua, vähän varautua ensi kerralla sitten tähän tämmöiseen. Mä en osannut odottaa ollenkaan, että toi OB, siis tää viton Logitech ei nyt jostain syystä tunnistu ollenkaan tätä. Koska se on aina tietysti mun backup plan, mutta mä en tiedä mikä vittu siinä nyt on. Että ei ole mitään aikaisemmin ollut ongelmaa, mutta ei me nyt jaksa, tässä on mennyt liikaa aikaa tämmöiseen tekniseen hommaan nyt muutenkin. Niin. Hei, Toxic Avenger. Mä en tykkää näistä tämmöisistä, mikä on tämmönen niinku, tiiäksä, art style on tommoista niinku, en mä tiedä, käppää niinku, siis tehty vaan niinku juliste tohon ja sitten toi laserdiskin siluetti sinne taustalle. I don't like it. I don't like it. Sen pitää, mun mielestä hyvän laserdiskin kannen pitää olla nimenomaan just tämmönen. Tää on niinku mun mielestä tosi hyvä kans. Mitä ootte mieltä? Joo, se on ihan hauska kansitaide toi Friday the 13th. Ja hei, mehän puhuttiin just äsken tosta Evokeista, niin on julkaistu Evoksit. Mä vähän epäilen, että ei ole varmaan USAssa julkaistu, mutta Japanissa on julkaistu Evokkien seikkailut myös CBS Home-videon laserdiskin. Voi olla, että on julkaistu Jenkeissäkin, mutta ai, siinä on kyllä. Ja maksettu tästä on tosiaan 43 € sitten kyllä. Joo, helppo Heikki kavertoi tokse, niin just. Siis Marlboro-mies, Harley Davidson Marlboro-mies on sika hyvä. Ei siinä mitään. Sitten on hei, War Games. Tää kelpaisi kyllä omaankin hyllyyn. Tässä on tää, jotenkin mä tykkään tästä Warner Brosin tästä siis jotenkin Warner Brosin äijät on aina hallinnut tän, että siis nää kannen tämmönen niinku perus, tämmönen niinku sapluuna on tosi hyvä. Ja varsinkin Laserdiskissä. En mä tiedä mitä te olette mieltä, mutta jotenkin toi on tosi tyylikäs toi tommonen viiva tuo taustalla. Että siinä on toi Wargamesin toi kuva vaan, ja sitten vielä toi japanilainen teksti, niin ai, kyllä on hyvä. Se on niin hyvä kyllä.
Sitten, niin se oli 48. Ja okei, no siis mä vaan silloin, niin kuin mä joskus viimeksi sanoin, että siis Ruotsissa on ihan omaa tasoa tää Laserdisc-keräily. Niin kuin. Mä en tarkoittanut sitä, että mä haluan niin kuin Suomeen samanlaiset hinnat, vaan niin kuin mä tarkoitan sitä, että niin kuin siellä niin kuin nämä levyt liikkuu ihan eri lailla kuin Suomessa sitten. Että ehkä Suomessa on just niin kuin muutamia, saat hyvällä säkällä on niin kuin muutamia kuukaudessa. Mutta Ruotsissa niin kuin tuntuu niin kuin kauppa käyvän niin kuin ihan kunnolla, että niin. Vaikkapa Star Wars-trilogia siitä sitten. On muoveissa vielä sitten. Niin 53 € sitten on maksettu siitä sitten. Special Edition. Että näitäkin on varmaan, Star Warsiakin on varmasti julkaistu vaikka kuinka paljon niin kuin laserdiskillä, mutta tässä on tää yksi. Obi-strip oli se justiin toi. Joo. Katoin kyllä Mandalorian ja Grokun ja oli kyllä löysää ripuli. En ole nähnyt. Oi, kattokaas tätä. Alien, Aliens ja Alien 3, japanilainen versio. Okei, no askettisuus kunniaan tässä kannessa sitten, että hieno tommonen musta kansi. On kyllä niinku, en mä tiedä montako diskiä tossa on, varmasti joku, no varmaan 6 diskiä sitten, koska noihan on just sillä lailla pitkiä elokuvia, että ei taida mikään noista mahtua yhdellä lailla. Vai en mä tiedä, ensimmäinen Alieni varmaan mahtuu yhdelle, mutta ei kyllä varmaan 3. No okei, en tiedä, riippuu varmaan vähän versiosta sitten. Joo, se on se nauha on se Obi siinä se. Obi-Wan Kenobi. Mutta sitten vähän tämmönen helppo Heikki kansi on Teenage Mutant Ninja Turtles The Movie. Tylsä toi Elite Image Entertainmentin toi Laserdisc tuo kanne taustalla kyllä. Mutta aika kova hinta maksettu, 71 €, että kyllä ne ruottalaiset, ne on ihan tosissaan kyllä näiden levyjensä kanssa kyllä. Antti Kökkö sanota ajankuvana ymmärtää, että tollanen juliste keskellä kansi Laserdisc oli perusteltu, kun samalla myytiin uutta formattia. Niin, no siis en mä tiedä, voiko se siitä johtua, kun ottaa huomioon vaikka tässäkin kannessa. Niin siis Turtles-elokuvahan se on tullut vuonna 1990. Niin, että eiköhän Laserdisc ollut jo aika lailla niin kuin, tiedätkö, asemansa löytänyt jo kuluttajien keskuudessa. Niin just. Miksi pitää olla levyn kuva? Kusisen. Niin just, se on vähän niin kuin halvan näköinen, tiedätkö? Ne ei ole viittinyt niin kuin, tiedätkö, laajentaa sitä kuvaa sillä lailla, että se täyttäisi koko kannen, vaan niin kuin, vetänyt tommosen niin kuin bulkkiratkaisun siihen. Sen sijaan tässä mun mielestä on siististi tehty Turtles 2. Ja jos ei nyt ihan väärin olettaisi, niin tää on varmaan uniikki Laserdiskille, tää nimenomaan tämä kansi kyllä. Is the new Turtle movie. Tää on paljon tyylikkäämpi. Vaikka samalta lafkalta kyllä. Secret of the Booze. Ja vielä yksi laserdiski Traderasta ja on kyllä siisti. Kattokas tätä. Japski Indiana Jones trilogia. Oi, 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 oi. Tuli muuten mieleen tosta, kun toi webbikamera sanoo, että se ei viitti ladata, kun se kuumenee. Mutta nyt sit kun se on taas laturissa, niin kyllä se lataa koko ajan siinä.
niin antaakohan tämä tietokoneen tämä USB liian vähän virtaa sitten? Että se tarvii jotenkin enemmän virtaa siinä sitten, koska nyt se koko ajan ruksuttaa, se on nyt 7% tuossa, että jos tommonen, no okei, no tietysti se ei ole nyt päällä. Se ei nyt ei, tiedätkö, no joo, se on varmaan se eri juttu. Se on varmaan se, mä puhun koko ajan tonne suoraan, niin se on nyt varmaan se eri asia tässä nyt, koska se on nyt on sammutettu. Niin silloin se lataa sitten itteensä siinä, joo. Mutta joo, nahkakantinen Indiana Jones trilogia, hieno. Siinä on tyyliä. Paljon kauniimpi omasta mielestä näkyy itse laser. No ei se kyllä itse laser näy. Ei ne ole niinku läpinäkyviä ainakaan. Hei Hautsak, 5 €! Kovin tahmaisin aikuistähti ihastus teinivuotta. Hyvä kysymys. Hautsau, 5 €. No joo. Aika hyvä kysymys kyllä. Mitähän mä tohon sanoisin? Aikuisviihdetähti, ihastus. Onko jotain yksi? Kuka se muuten oli se toi? Sano nyt toi. Sylvia Saint. Se oli aika kova kyllä. Ehkä Sylvia Saint on vähän liian puhtoisen oloinen kyllä. Se ei ole tarpeeksi trashy kyllä. Että siis ehdottomasti kyllä niin kuin toi. No, mikä leffoissakin nyt on näytellyt toi? Kuka nyt on leffoissakin oli? Siis toi Tracy Lords. Miten se maistui se eka Laserdisc, minkä katselit? Oliko Fair Game? Joo. No, siis se oli hyvä leffa kyllä, ei siinä mitään. Tera Patrick oli tosi kova kyllä. Joo, hyvä leffa oli, ei siinä mitään. Mä ajattelin, että mä teen videotalkkiin Laserdisc Night video. Mä katson vielä toisen Laserdiscin kyllä. Tracy Lords, kyllä. Tera Patrick. Ja sitten oli se muija, se toi Tori Velles. Ei, kun oliko se Tori Velles? Siis Tori Velles, ei Tori Spelling. Night Trips with Tori Velles. Oi. Taas melkein jo oma live kyllä sitä. Kiitos, Hau Chaua. Noniin. Mitäs meillä on vielä ohjelmassa tässä? Siis, juman kautta, 3,5 tuntia. Me ollaan nyt käyty... Oikeastaan meillä mitään muuta kuin videonauhurit. Okei, videonauhurit. Huuto netissä. Ja muistakaa siis, että te voitte itse selailla näitä siellä videopörssi.comissa. Mulla ei oikeastaan mitään videonauhurista. Mulla oli 2 tärppiä, mitä mä katoin tossa, mikä oli mun mielestä mielenkiintoisia. Ensimmäinen tässä on tää, kattokaa kuinka söpö. Eli Video 8 playeri, niin kun, jos ette tiedä mikä on Video 8, niin Video 8 on se, siis semmonen vähän niin kuin C-kasetin kokoinen videokasetti. Meillä oli silloin joskus, kun me koottiin trash-videofilmejä, niin meillä oli se, siis semmoinen Video 8 nauhuri. Se oli paljon parempi kuin toi VHS. Joo. Kikkilöinen oli kans kyllä todella kova kyllä, todella kova. Ai Pioneerin soitin olisi 349 hintaan oli Niko sanoisi kyllä. Ei kai Tavny Kitään pornofilmejä tehnyt kyllä. Ei kai. Seka oli ihan sika hyvä. Joo, siis kiitos, sekoita minut. Nyt vaan tietäjät tietää, mistä tää oli Kiitos, sekoita minut. Joo, mutta Video 8 nauhuri, eli siis tää on tämmönen tosi pienikokoinen nauhuri. Siinä on SCART-liiti ja ihan sika hienolta näyttää. Siis
Joo. Ai, kyllä hieno. Ja siis mä en muista, että mä olisin nähnyt tämmöistä. En ainakaan livenä ole nähnyt ikinä tämmöistä, kyllä Video 8 nauhuri. Kotiporukka oli Sonyn Video 8 videokamera. Joo, niin meilläkin oli kyllä, että tää olisi ollut ihan... Ja siis kyllähän varmaan, siis onko tässä RF vastaanotin, että olisiko tällä periaatteessa voinut nauhoittaa? On. Aerial, in ja out. Eli periaatteessa tällä on voinut nauhoittaa telkkarista niin kuin ohjelmia. Tämä olisi ollut hienoa, jos tämä olisi yleistynyt kyllä. Mun mielestä Video 8 on julkaistu se James Bond-boksi. Sanokaa, jos on väärässä. Mun mielestä se James Bond, se semmonen pieni laatikko, niin siinä on suomenkieliset tekstit niissä James Bond-elokuvissa. Mä oon nähnyt pari kertaa, kun on myyty. Joku on myynyt sitä kyllä. Kyllä mä voisin käyttää tässä striimissä vielä edelleenkin sitä videokameraa, mutta siinä on vaan se ongelma, että sen setuppiin kestää tosi kauan. Mä en asettaa kameran jalat tohon ja kaikki kuvakulmat ja se iso levelin mä joudun säätää siinä, niin eikä se nyt vaikeeta olisi, mutta niin kuin kuitenkin. Se nyt ei ole tällä hetkellä mahdollista, mutta ehkä tulevaisuudessa voisi käyttää sen backupina. Ja sitten myös se HDMI, se liiti, niin se vähän tuntuu toimivan vähän niin kuin joskus ja silloin kun sitä huvittaa, se HDMI ja webkamera-konvertteri tai se... Ei kun HDMI USB-konvertteri. Joo, mutta tää oli se toinen, mikä mä halusin näyttää ja sitten niin sama mikä mulla nyt on. Ai, mielestäni videonauhureiden suvereeni kingi, eli LG-malli RC389H. Ja se H ei tarkoita mitään semmoista, vaan se tarkoittaa sitä, että siinä on se HDMI-liiti. Eli tässä on skaalaa, ja sä voit katsoa VHS, ja siinä huomaatte, että siellä on HDMI output. Niin tällä kyllä on katsellut ja on ollut tosi tyytyväinen tähän nauhuriin. Ihan sika hyvä VHS-kuva kyllä, niin kuin, että en mä nyt mitään tekniikan maailman vertailua tehnyt, että niin kuin, mikä on joku vittu väritaajuus, joku semmonen, mutta niin kuin, ainakin mun silmään tää näyttää niin kuin, paljon paremmalta, mitä mä oon näitä Super VHS, näitä, mikä se oli, TCP, Time Code Based Color, niin niitä mä oon kattonut, niin kyllä tää mun mielestä ainakin pieksee niin kuin ihan mennen tullen kaikki tämmöiset viritelmät sitten. Mun mielestä videonauhureiden kingi saattaa olla muitakin, mutta niin kuin, tää on mun suositus kyllä ja hyvät on kaikki nämä, kaikki liittimet ja kaikki nämä ja okei, onhan siinä DVD-soitinkin kanssa, mutta enpä mä oo kyllä sitä DVD-soitinta kyllä kauheasti käyttänyt kyllä. Jos muistan oikein, se mun Video 8 nauhuri pelkästään musiikkia varten. Jaa. Mutta siinä oli mun nauhurivalinnat tällä kertaa sitten tässä. On täällä muitakin, mutta voitte itse katsoa sitten. Se on aika tämmöisiä bulkkinauhureita näin, en mä jaksa siitä puhua. Jyri Kilpelen sanoo, itsellä tämä sama nauhuri, ihan fine, mutta Panasonicin nauhurit vie voiton, etenkin ne, joissa on digapiiri, jossa TPC-tyylisiä ominaisuuksia, etenkin digita. Okei, millä perusteella?
Katsotaan sitten retro-tietokoneet. Onks täällä mitään? Mitään, mikä meikäläistä kutkuttelee kippareitten pohjalta. No. Amiga 500. Sama mikä Mätsi silloin toi meidän Amiga-iltaan, niin just samalla lailla kellastunut ja kaikki. Mä en tiedä mitä toimiiko tää 120, että ei se kuulosta kauhean pahalta, että konetta ei ole koskaan avattu. Ja tässä on muuten hauska näissä Amigoissa siis se, että toi virtalähde, siis se painaa ihan sikana. Ja se kuumenee ihan sikana. Edelleen se Kingi on VHS, DVD, Blu-ray, kompo. 5 hunttia käytetään. No mutta mikä sen merkki on sitten? Leipälaatikko Commodore 64. Tästä mä osaan puhua. Tää oli tämmönen klassikko meikäläisekin oli himassa silloin joskus. Ai, tää on muuten tosi hyvän kuntoisen näköinen kyllä. Ihan niinku pakasta vedetön näköinen. Ei mitään vikaa. Joo. Kyllä tää oli niin tasavallan tietokone, ettei se mitään ole. Elokuvaprojektori, terveiset yövuorosta. Ei kerkiä sen enempää seuraamaan, mutta piti kuitenkin moikut heitellä. Hei, kiitoksia. Ei mitään, elokuvaprojektin näköjään lomat on sitten lusittu. Toivottavasti ei ollut ihan kaikki lomat sitten, vai menikö kaikki putkeen sitten? Meitsipoitsilla, katsotaan, koskas mä nyt jää lomalla, niin kun on ensi viikko, sit sitä seuraava ja sit sitä seuraava. Pitäisikö ottaa sitten joku, silloin 31. perjantaina sitten joku tämmönen, vaikka Goo et A, tai ensimmäinen lauantai sitten joku tämmönen Holiday Boogie Woogie-systeemi, tiedätkö, ettei puhuta mitään paitsi pelkkää paskaa. Koska muutenhan täällä puhutaan tosi asiallisia asioita. Aina. Joo, siis Amiga on mullekin vähän tämmönen. Se on aina kuusnepa ja Amiga, niin aina vähän semmoista omanlaista rakettitiedettä. Mutta sitten oli Commodore 128, ja mistä se nimi tulee, niin se, että Commodore 64 oli 64 mega, ei todellakaan, kuin 64 kilotavua keskusmuistia, josta sitäkin käyttöjärjestelmä vei jo huomattavan osa, varsinkin jos puhutaan Basicista. Mutta sitten taas 128 tietysti oli puolet enemmän. Mä on joskus oli joku semmonen tietokonekerho tuo Hervannan vapaa-aikakeskuksella. Siellä me oltiin ja siellä mä oon ainoa kerran mä oon nähnyt Commodore 128. Se oli se ja sitten yleensä se komento, mitä siellä käytetty oli Go 64, että pystyi pelaamaan kuusnepan pelejä. Koska ne ei ollut natiivisti yhteensopivia jotenkin sen takia, koska se enemmän muistia sitten. Hei muuten, jos siellä vielä on kuulolla toi elokuvaprojektori, niin eikö se ollut niin, että sä et ole käyttänyt web-kamerana Osmoa, vaan sä oot käyttänyt Logitechia, eikö niin? Siinä on harvinaisesti, tää on viimeinen nyt tietokoneista, Apple 1200, Apple 2C tietokone. Tää näyttää kyllä niin muinaiselta reliikiltä kyllä, että niinku, onks mä ihan oikeasta, Apple 2, niin ne on tehty joskus 80-luvun ihan alussa, tiedätkö?
Ja tyyliin niin kuin ensimmäinen tosi suosittu koko niin kuin tämmöinen tietokonepaketti. Niin kuin. Mitähän, lukeeko tästä jotain Apple 2, että Apple 2, no okei, Apple 2C saattaa olla myöhemmin sitten, mutta joo, tää näyttää mielenkiintoiselta, futuristinen systeemi kyllä, ja oikein joystickikin vie. Mutta varmaan joo, jos täällä olisi esimerkiksi toi tuolta Retroluolasta kaveri, niin se tietäisi kyllä nämä asiat kyllä sitten. Diomies on tunkenut virtapirhan sarjaporttiin ja räjähtänyt koko tietokone. Elokuvaprojektina on seuraava loma sitten kyllä. Joo, okei, elokuvaprojekti on vielä siellä. Joka kun ongelma on tossa, että toi Osmo, niin kun, se ei niin kun lataudu tarpeeksi hyvin. Siis sitä loppuu virta kesken sen takia mä oon nyt tässä kännykällä. Osmosta loppuu virta kesken lähetyksen, koska mä en tiedä mistä se johtuu, että musta tuntuu, että se vaan kuluttaa enemmän virtaa kuin mitä se USB antaa siitä. Ja joo, mä oon kokeillut se, siis mitä noi piuhat nyt antaa ulos tosta, niin mä en oikein tiedä, mistä se voisi johtua. No. Mutta nyt kun se Osmo on tuossa laturissa ja se ei ole päällä, niin se lataa ihan hyvin tossa. Joo. Meidän koulussa kasalle tommonen Apple 2. Nonni. Hei, kohta on 4 tuntia mennyt, niin otetaanko nyt vapaa selailu mieluummin vai otetaanko retropelit? Mitä te olette mieltä, katsojat? Nyt alkaa 4 tuntia olla. Akut hyytyy ja kaikki hyytyy, niin äijät hyytyy kyllä. Niin kato, kun voi olla, että se ei anna tarpeeksi virtaa, mutta niin kun mä en tajua, miten se ei antaisi tarpeeksi virtaa. Niin kun, vittu, en mä tiedä. Mitä jos mä striimaisin sit vaan Full HD:nä, niin sit se varmaan, se ei välttämättä kuluta niin paljon sitten. Sieltä oli vapaa selailu ja retropelit. Eli nyt on molempia äänestä. Mutta kun mä kuule, se on kuitenkin, mä käytän web-kameran, mä käytän sitä 4K:ta ja sitten se träkkäävä. Niin jos ne kuluttaa sen verran virtaa siinä, että se alkaa niinku hyytyä siinä, että toi just vähän reilu 3 tuntia ja sitten hyytyy. Voi olla, että se 4K vie enemmän sitten. Mun täytyy vähän testailla tossa. Joo. Eikä nyt voi sanoa, että tiedätkö, että olisi nyt niin kauheasti vielä kokemusta tässä, mutta katsotaan. Alright. Pocketiin saa sellaisen lisäakku. No mulla ei kyllä ole lisäakku. Joo. Semmoista voisi tutkia kyllä. Alright, katsotaan. Otetaanko ne sitten varmaan sitten se... No ei sitä träkkäystä varmaan tarvitse, se on vaan niinku show-offi. Noniin. Mennään nyt vapaaseen selailuun sitten joo, ja... Onkos mulla tässä nyt huutonetti missään auki sitten? Katsotaan, löytyykö jotain. Onks mitään hauskaa ja sitten otetaan vielä loppuarvonat ja Super Shackin jäsenten kiittelyt siinä sitten. Alright.
Mennääs vähän tsekkailee. Ei, nyt ei K18 tsekata. Katsotaan VHS. Me katsotaan VHS nyt. No niin. Yes. No niin, siirrytään vielä. Ai vitsi kun täällä tarttuu tohon. Siirrä sitä noin. Kiitos. Hei, siinä on hauska justiin heti toi Seed of Evil, eli Charles Band Full Moon. Löytyy kyllä hyllystä ja ihan hyvä science fiction, hauska campmäinen 50-luvun tyylinen elokuva. Kannattaa katsoa ainakin joskus. Ja huutohan ei ole kauhean korkeata, 350, että niin kuin kannattaa huutaa tätä kyllä. Seed People. Tarvitsisi katsoa uudestaan kyllä. Dyyni, VHS, 49,50, vähän kallis kyllä. Mun mielestä ei se nyt kauhean, on sitä nähty myynnissä kyllä. Miehiä rakastava Teresa Orlovski. K18. Kyllähän pitäisikö ostaa Teresa Orlovski? Hei, okei, en mä kysy teitä, en mä aio ostaa Teresa Orlovskia. Mä tiedän, että siellä tulee kaikki huutaa, että osta Teresa Orlovski. Mutta täytyy sanoa, että Yön selkää on kyllä hyvä filmi, John Landiksen filmi. Semmonen John Landiksen filmi, mikä vasta vähän aikaa sitten näin Yön selkään kyllä. Mä en osaa sanoa, miten toi paras osuvuus eroaa suosituimmista, koska siis mä en ole ikinä tajunnut Mä oon ihan samaa mieltä, tai siis itse mietin kanssa samaa, että miten se niinku eroaa tosta. AI kertoo, että using your Osmo Pocket as a webcam in 4K draws more power than standard computer USB can supply. Okei, hei, tossa on selkeä ohje, mitä mä ymmärrän kyllä. Siinä on David Bowie ja John Landis esittää muslimiterroristia kyllä. Mutta hei, joo, kiitos. Ehkä sitten, kun useimmat katsojat tuossa aikaisemmin toivoi, että ei, tai siis sanon, että 55% äänesti, että HD riittää streamin kuvalla. Ehkä se vaan tarvii tehdä sitten vaan HD:nä sitten, niin pysyy virratkin kurissa. Sitten on, tää oli muuten ihan vitun paska filmi, Cyclone. En ole kyllä ikinä nähnyt tätä kasettia, mutta se oli toi René Cardona juniori elokuva kyllä, ihan paska. Vitun 2 tuntia kestää ihan perseestä. Mutta René Cardona junior ehkä ohjaaja erikseen, joka ansaitsisi ehkä jonkun oman spesiaalivideon kyllä sitten. Mikäs täällä muuten oli joku... Ai jumalauta, Slithis atomihirviö. Ui, kun on niin hyvä. Kumipukumonsteri iskee kyllä. Löytyy kyllähän tää löytyy Blu-raynakin sitten kyllä, ja klassikko monsteri sitten kyllä. Atomihirviö. Järisyttävä kuvaus hirviöstä, joka syntyy ydinjätteestä. Siitä tulee tunteeton tappaja, joka tuhoaa kaiken. Tätä kauhuelokuvaa ei suosita katseltavaksi yksin. No ei kyllä, koska sit sä et voi höpistä jonkun toisen kanssa niin kuin samaan aikaan.
Hei, tässä on JDn kosto. En muista, koska olisin nähnyt JDn kostoa myynnissä. Että tosi harvinainen bläkkäri kyllä. 25 €, yksi huutaja siinä. Kyllä varmaan kannattaisi ottaa. Niin kun, itseltä löytyy hyllystä kyllä, että mielenkiintoinen tämmöinen yliluonnollinen, tiedätkö, blaxploitaatio-elokuva. Että joku pimp tuli 20-luvulta kuolleet nykyaikaan, tai 70-luvulla sitten terrorisoimaan ihmistä, joita kyllä jo. Mitä noi terässoturit on tässä Odysseen trailerissa? Ai, siis Nolanin Odyssey. En mä tajua kyllä. Se on ihan... mä en tajua. Mä en tiedä, miten tommoset terässoturit liittyy antiikin Kreikkaan kyllä. Tää on muuten kanssa hauska elokuva Blood Voyage. Tää on Dollar-videon julkaisu. Ja siis tää oli leikattu tosi aika paljonkin ja siis mä en ole nähnyt mitään julkaisua tästä elokuvasta, että no ei ketään varmaan kiinnosta, mutta jonain päivänä mä haluaisin nähdä murharisteilyn kyllä leikkaamattomana versiona sitten, että Blood Voyage. Blood Voyage. Mä veikkaan, että kukaan ei ole aikaisemmin edes puhunut YouTubessa Blood Voyage-elokuvasta, koska tää on ihan paska. Joo, ei paljon löydy kyllä niinku mistään streamingistä kyllä, eikä ainoa mikä löytyy on Dollar Video VHS sitten saakeli. Joo. Blood Voyage. Blood Voyage my ass. Niinku hei, onko joku nähnyt Blood Voyage-elokuvan? Mä veikkaan, että kukaan siellä chatissäkään ei ole ikinä kuullutkaan Blood Voyage-elokuvasta. JD's Revenge on kerrassaan mainio blaxploitaatio-elokuva. Oliko se muuten julkaistu oliko se Arrovilta, kun tuli Blu-ray sitten? Joo, siis tää on just tää on just varmaan tämmönen Suomi-kansi. Joku on taiteillut Suomessa tämmösen. Onko Jyrkillä tätä? Anteeksi, Jyrkillä. Jyrillä. Ui, Love Boat, Ajisa Wilson. En viitti klikata isommaksi kuvaa. Ajita Wilsonin viimeinen vilmi. Niille, jotka ei tiedä kuka on Ajita Wilsoni, niin se on semmonen setä, josta tuli täti, joka oli pornoelokuvissa sitten. Tuleeko tänä kesänä vielä Bond-yhteiskatselu? En ole kyllä suunnitellut. Pitäisikö? Sitten on Freddy Krueger ja Luci Luciano, Rollerballia. Hei, tää muuten harvoin on nähnyt kyllä myynnissä. Paha voima, ja siis onhan tää kyllä hyvä. De Balman toi Fury. Se oli leikattu kyllä versio tämä, mutta onhan, siis ihmettelen kyllä, että minkähän takia tästä ei tullut vielä 4K:ta. Löytyy kyllä toi Arrovin Blu-ray, mutta mun mielestä ehkä De Palman ehkä vähemmän tunnettu elokuva tää Fury kyllä. Siis, okei. Okay. Hei, no niin, tässä oli se, mistä Niko puhui, niin siellä olisi meidän Laserdisc-soitin. No mä en ole kyllä Laserdiscin asiantuntija, onko tää hyvä vai huono soitin, mutta siinä on kuitenkin 25 Laserdisc-elokuvaa, niin kyllä mä melkein huutaisin. Siis, jos tää toimii, niin kyllä mä ostaisin kyllä tämän. Jos ei olisi nyt tällä hetkellä toimivalla. Ja onhan täällä hei vitsi, täällä on Dawn of the Dead. Onko toi Saksan versio sitten? Ei kun Hollanti-versio. Razorback, Sorcerer, Firestarter, Star Wars löytyy. Kremlins ja Koonies, Escape from New York, Raw Deal, Wang Chung, Live and Die in L.A. Tää on hyviä filmejä on kyllä. Evil Dead, Nightmare on Elm Street. Hei.
Kyllä melkein kannattaisi ehkä tarttua kiinni tohon. The Fury on kyllä aika paska. No vittu, ei ollut. Aina vittu, kaikki on ihan vitun paskoja. Niin siellä useimmat ihmiset sanoo, että Fury on kova leffa kyllä. Että siellä on diumia, siellä on väärässä kyllä. Siellä on 5 huutajaa nyt tässä. Eikö mitä, tää oli soundtrack. Miten tää nyt yhtäkkiä meni soundtrackkeihin? Siis mun piti katsoa, että mitä leffoja siinä on. Okei, mä ajattelin, että aika kovat leffat oli kyllä tässä mukana. Okei, sorry. Siinä on Nightmare on Elm Street-leffa ja Army of Darkness, Jason Goes to Hell, Reanimat. Okei, on täällä kyllä helvetin kovia leffa. Dawn of the Dead, Director's Cut, Halloween Zombie, Evil Dead, Wayne's World. Okei, vittu, näkin on kovia. Riders of Lost Ark, Strange Days, Enter the Dragon, Empire Strikes Back, Rymt Imperiet, slår tillbaka. No Niko, ei saatana kyllä, se on Blade Runnerikin, hei, come on. Alien, Robocop, The Thing, oi, on kyllä kova. Mutta eikös just tänään mennyt For Your Eyes Only? Toi Bondi sitten. Jos nyt ei olisi tällä hetkellä toimivaa Laserdiskia, niin tarttuisin varmasti tarjoukseen kyllä. Check this out. Jamespöntti. Onko Jyrillä Jamespöntti? Vittu, tää oli paska. Oliko tää Sergio Corbucci'n elokuva peräti? Ei kun Algier Boccherse on joku ilmeisesti ohjaaja. Siis mä oon kattonut tän ainakin kerran. Tää oli paska. Mun täytyy joskus katsoa. Mullahan oli silloin joskus, kun Bondeista puhuttiin, niin mulla oli semmonen idea, että mä olisin tehnyt Bond noi tämmöiset niin kuin pastistit ja kloonit, ja mulla oli hirveä pinkka niitä. Jotenkin mä en vaan ikinä pystynyt aloittamaan tätä maratonia, kun nämä kaikki oli ihan vitun paska. Siis niin kuin, se oli Jamespöntti ja sitten se, niitä ranskalaisia paljon niitä semmosia filmejä, se on se, hän muista mikä se oli se ranskalainen sarja. Ja sitten on italialaisia on paljon, kyllä. Niin en sitten tehdä sitä. Ei kun niin, For Your Eyes Only, siis niin joo, siis toi erittäin salainen on tulossa. Ei ole Jamespönttiä, ennen saada hylly. Hei, joo. Ei, nyt olisi 9,50 halpaa hintaa lähtisi. Noniin. Leikattu. Bloody Birthday. Ihan semi-ok. Mutta siis jos nyt halutaan VHS:ää, niin sehän on sitten tietysti ainoastaan se videoinvestin, se leikkaamaton versio, mikä niitä Suomessa julkaistiin 2 videoinvestiä, ja toinen niistä on Nightmare, ja toinen niistä on Bloody Birthday. Siis näitä kaikista vitun videoinvesteistä, mitä nämä Ruotsissa nämä svenskit sai pihalle, niin jostain syystä ne päätyy näihin 2. Okei, Nightmare on aika kova. Mutta Bloody Birthday. Minkä takia ei vaikkapa Zombie Flesh Eaters tai Cannibal Holocaust tai Nightmare City tai House by the Cemetery, City of the Living. Miksei niitä just? Jamespande, 006. Se olisi 006. Vittu. Atlantis Intercept on ihan vittu hyvä ja The Fury on vittu hyvä. Isä kun... Ai satana.
Joo, ei ole kaksinen filmi kyllä tämä. Eikös tää on, tää on muuten se leffa, missä on toi Reb Brown. Sotilaan tuomio. Eiks mä huutanut jo tätä? Jos en mä huutanut vielä. Sit mä huudan tätä ja sit se on kyllä hyvä. Joo, Death of a Soldier. Tässä näyttelee James Coburn, Bill Hunter ja Reb Brown. Okei. Tästä lähdetään to the distance. En muista, että mä olisin nähnyt tätä myynnissä kauheasti kyllä. Nonni. James Bande 006 löytyy Einari Keskiaholta. Keneltä ei löytyisi? Kaikki on nähnyt 006. Jokunen nauhatyypille ominainen välähdyshäiriö leffassa, mutta muuten hyvä. Joo, mä huudan tätä nyt sitten. Okei, huudetaan korotus. Ei vaiska, en mä huuda korotusautomaattia. Kaikki näkee se. Siellä ainakin, mitä siellä ihmisiä vielä katselee? 126 ihmistä katselee. Vahvistetaan huute. Ui vittu, joku satanan korotusautomaatti. Jaha, vain niin. Selvä. Pistetään luukurkkuun tässä. Paljonko pistetään nyt tähän huutoon sitten? Mitä sanotte? Kokeillaan 13.50. Yes. 13.50 meni läpi. Nyt mulla on huudettu Reb Brown, Death of a Soldier. Ja siinä Reb Brown heti näkyy huutamassa. Tää on semmoinen Reb Brown elokuva, mitä mä en ole ikinä nähnyt kyllä. Hampaaton läski on mestolla. Voihan agentti 00 ja kuoleman kurvit. Alright. Nyt on 13.50 huudettu sotilaan tuomiosta. Hei! Mulla on huuto ihan kuollut. En edes löydä sieltä mitään enää. Joo. Tässä joo, hei, Diomies ja kaikki muukin. Aikaisemmin puhuin, että mulla on... Mä en oikein usko, että se on pelkästään niinku huutonetin muutoksesta kiinni, vaan se on niinku yleensä, niinku, musta tuntuu, että vähän niinku... Jotenkin tuntuu, onko se tää aika, että, tiedätkö, että ihmisillä ei ole vähemmän rahaa? On vähemmän rahaa tai jotain, siis että leffojen keräily enää kiinnosta tai jotain. Mutta sen sijaan mä kyllä silti vielä niin väittäisin sitä, että tietyt tittelit myy kyllä tosi hyvin, mutta siis tämmöiset tosi, esimerkiksi sotilaan tuomio. Tämmönen niin kuin abstract, siis tämmöiset tittelit, jotka ei välttämättä niin kuin ole kauhean tunnettuja, niin niitä ei niin kuin ihmiset kyllä huuda. Mutta just joku Freddy Krueger, Schwarzenegger, Stallone, Friday the 13 tai joku ne saattaa mennä ihan hyvää hintaan vieläkin kyllä jo. Jyri ei ole leikattu, Kuoleman mannekiinit ei ole leikattu kyllä, että mun mielestä se on ihan hyvä. Ihan ok julkaisu kyllä. Eikö se ole mun mielestä Future-filmin DVDkin on? Ei ehkä mun suosikkifilme. Siis ne, joilla on joku nukkekammo, niin maalauta, siitä saa kyllä kiksejä kyllä, mutta niinku, ei ehkä muuten kyllä. Videopörssin romahdus. Voi olla. Mutta hei, kyllähän näitä varmaan, tiedätkö, aikoja menee, aikoja tulee, että kaikki aikanaan ja jokaisella aikakauden liikahduksella on myös toinen vastaliikahdus sitten, että who knows. Hei, ei mitään, niin otetaan sitten Supersäkki jäsenet esiin tähän. Nyt tarvii varmaan alkaa lopettelee. Oon tässä hyörinyt jo 4,5 tuntia tässä.
Ootte tyhmiä, jotka fyysisiä haluatte, terveisin Son. Joo, tästäkin puhuttiin jo vähän aikaisemmin, hampaa tuon läski, niin mä en jotenkin, musta vähän ristiriitaisen tuntoista, kun mun mielestä Sony Pictures Entertainment, ne on siis tosi paljon panostanut noihin fyysisiin julkaisuihin. Yhtäkkiä ne vetää tämmöiset, että okei joo, kaikki nämä pelit, niin yhtäkkiä poistetaan kaikki fyysiset julkaisut sitten tässä. En mä tiedä. Vintedissä mennyt hyvin, mutta mikä on Vinted? En mä tiedä mikä on Vinted. Onko se joku eBayn kaltainen juttu kyllä? Joo. Kyllä, VHS on aina VHS. Oh yeah! Noniin. Siirrytään nyt sitten kilpailuihin. Otetaan taas tää Slaatteen tie esiin ja sitten pistetään tonne lauteelle supersäkkijäsenet. En mä tiedä. Hei, missä vittu mun kuva lähti satana? Oi vittujen kevät ja kyrpien takatalvi. Ei kun niin joo, kato eihän mulla täällä, mä en oo kopsannut tätä mikä vittu tää VD, joo tossa se on, joo no niin. Oi vittujen kevät ja kyrpien takatalvi. Missä? Nyt pro-kysymys. Ainoastaan ammattilaiset voivat tietää, että missä elokuvassa oli suomennettu voi vittujen kevät ja kyrpien takatalvi. Noniin, nyt tää äijä näkyisi. Noniin, ja nyt sitten hei, kiitoksia Supersäkkin jäsenille, joita ovat sitten seuraavat henkilöt siellä, jotka scrollaavat tässä ruudussa. Nahka Herbert, uusi jäsen. Kraken 84, tervetuloa molemmat. Harri Lokinen myös uusi jäsen. Retribution, Niko Räsänen. You better you bet. Nappi Ojala, California Jani, Ebis 313, The Wayne, Elisabeth Ronja, P. Jalonen, Juhani Mäki Ainoli, Ossin Los Angeles. Onkohan Ossin Los Angeles tulossa huomenna sen dromeen? En muista. Samuan Tre. Huomenna ei kaljaa. Ainoastaan sitten valmistautumista kirpputorille sitten kyllä. Janni S. CB Finn. Isä, nyt saa pistää niitä viestejä. Nyt on peli päällä sieltä. Nyt saa pistää niitä viestejä sitten. Niko 75, Laserdisc Niko, Samde, Korode, Mies Velatasta, Te Sampola, Markus Käänsä Kangas, Dream Evil. Niin, pistäkää viestejä vaan rohkeasti vaan. Mikko Heinonen, Koneero, Jakke Rautio. Nyt tuli Juuso Paakko, hyvää kesää. Ensimmäinen tuli tallennettua tuohon. Jakke Rautio, Savikko 24, Niko K, Juuso Paakko. Joka justiin mainitsin tässä. Te Kaippaaja, kerran 2, Einari Keskiaho, Team Ketun leipä, Henk Meister, baritonisti, Kök 83, Freakasoid 85, Dunked, Yläpelti ja Oisko. Siinä on kanavan supersäkkijäsenet, jotka tarjoavat tämän Hei. Tää peli menee näköjään, mun kuva menee pelin päälle sitten. Ilmanko siellä ei ymmärretty ohjeita, mutta siinä on kanavan supersäkkijäsenet, kaikki kunnia heille. Tarjoa tämän kisan. Ja nyt vähän tää Sanopits kuva on fucked up.
It's all messed up. Näin. Nyt on parempi widescreen kuva. Super Ultra HD mofo. Man. Täytyy tosiaan pudottaa ehkä kuvan laatua sitten, ettei se akku kulu seuraavalla kerralla niin paljon. Niin, mutta joo, pistäkää hei sieltä vaan niinku viestiä tulemaan. Sitten vielä tässä keräillään Slice-laatteen tiellä. Kisa, joka on Supersäkki-jäsenten tarjoavia. Kiitoksia sinne kaikille Supersäkki-jäsenille. Ja kaikille katsojille ja kaikille uijuju-jäsenille ja myös niin kuin kaikille kanavan katsojille ja tilaajille ja tukien jäsenille. On ollut tosiaan hauskaa taas jälleen kerran jutella teille leffoista. Vähän masen sitä, että tää kamera teki tenät tossa. Nyt ollaan kännykkäkamerassa, mutta ei se mitään. Ei se varmaan haittaa, että just niin kuin siellä Jyri taisi sanoa, että niin kuin, mitä sen on väliä niin kuin, niin päästä niin kuin äijä näkyy ja tiedätkö, niin kuin jutellaan siinä filmeistä sitten tosiaan. En arvannut, että ihan näin pitkä. Mä ajattelin, että okei, tässä ei ole kauheasti kiinnostavia filmejä, mutta äkkiä siinä menee taas niin kuin 4 tuntia kyllä. Ja huomenna sitten ei ole lähetystä, koska huomenna sitten on Cinemadrome toi tapahtuma. Ja sitten 15.30 menen katsomaan tätä Evil Dead Burnia, siitä tulee video sitten. Ja sitten menen katsomaan sitten, seuraavaksi kun alkaa 18 Rööri Argenton oopperaa, oon nähnyt sen monta kertaa. Ja sitten tulee tietysti Sleepaway Camp, jonka on nähnyt monta kertaa. Että kai siinä pitää muutama huurteinen ottaa siellä katsomassa sitten. Niin jos sieltä joku tulee nyt katsomasta sinne, niin murjestellaan sitten taas. Just sanoin, mitä on Dromessa, sitten varmaan kuulitkin jo, koska teillä on vähän lägiä siinä sitten. 20 ihmistä on tässä nyt kisassa mukana. Se on muuten jännä, että vaikka täällä niin kun, 121 ihmistä katselee, siltikään vain 20 nimeä on tässä listalla, vaikka nyt ei ole mikään aikarajoitus eikä pitäisi olla mikään tekninen ongelmakaan, mutta mä en tiedä, varmaan useimpia ihmisiä ei vaan kiinnosta osallistua tämmöiseen kisaan sitten. Tai saattaa olla monet ihmiset varmaan niin kun seuraa tätä lähetystä silloin, että ei voi kirjoittaa siinä. Ehkä ne kuuntelee korvalapuilla vaan sitä. En tiedä. Pistäkää kommenttia telepaattisesti sitten jo. Mutta hei, 10, 9, 8, 0 lähtee kisa sitten. Että vielä on toistaiseksi mahdollista osallistua siihen. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Saa kaikki osallistua, Jarkko Korkiakossa saa kaikki osallistua. Mä esitän tämän kisan vaan sillä tavalla, että tämä on Supersäkki-jäsenten kisa, jotka Supersäkki-jäsenet tarjoavat kaikille. En ehkä ollut välttämättä tarpeeksi selvä tässä, että Kesä ja Jalitsu. Kaikki saa osallistua. Odotetaan vielä vähän aikaa. Joo, siis, sori, en tajunnut ilmoittaa tätä asiaa tässä. Joo. Supersäkki jäsenten tarjoama kisa kaikille, kyllä. Missä 7? Joo, sieltä tulee nyt huomattava. Joo, okei. Sori, en tajunnut esitellä tätä paremmin tässä. Niin, mä pistän munia kiehumaan tossa ja sitten teen iltapalaa ja sitten katon joku. En mä varmaan kyllä leffaa enää kato, että mä katon jotain vaan tosta. En lähde tänään todellakaan mihinkään baariin, että huomenna sit ehkä.
No niin. Okei, nyt sitten kaikilla pitäisi olla tieto tästä osallistumisesta, joten nyt sitten otetaan tässä sitten lähtölaukaus sitten arvontaan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0,9, 0,8, 0,7, 0,6, 0,5, 0,7, 4, 0,3, 0,2, 0,1 ja se on siinä mofos, nyt se lähtee. Se on siinä, nyt valitaan erään voittajat, nyt sitten mennään Tute Raatteen tie, ja siis tätä ei voi enää peruttaa. Nyt se alkaa, nyt otetaan miehestä mittaa, kuka on videopörssi 53 voittaja, saatana palkintona tulee jotain turhaa, kakkakomedia, paska. Ja sieltä se lähtee, äijä alkaa tippuu, saatana, äijä tippuu, Kalifornia, Jani voi jumalauta, se äijä tippuu, saatana, Kalifornia on monta kertaa voittanut, mutta ei enää, tässä on saatana tosi tässä ei ole mikään saatana Putinin paskajuuri, vaan nyt se on saatana thermonuclear war, saatana Triads-elokuva ei mitään verrattuna Raatteen tie, saatana, sieltä Juuso Paakko kai, saatana, äijää tipahtaa Kevlarisuojaa jäseniä, saatana, kunnon Kevlar-miehet, saatana, on kyllä ottanut todella niskalenkin tästä, sieltä Jyri Kilpeläinen kaatui, voi saakeli, Nahka Herberttikin kaatui, vaikka oli uusi superjäsen, saatana, Putin on julistanut sodan, saatana, kaikkien demokratiaa vastaan, Mihail Rostov on saapunut tappamaan kaikki washingtonilaiset terroristit, mutta onneksi Chuck Norris on täällä paikalla ja Raatteen tiellä on ostettu kunnon äijä porukka, saatana, onnistunut osuun paikalle, siellä on vielä, saatana, Niko ainakin on siellä, Jarkko Korkiakoski kaatui, siellä ei mikään, ai saatana, Niko kaatuu, voi saatana perkele, mutta siellä Savikko kaatuu, saatana, siellä äijää tippuu, saatana, kun heinää, äijää tippuu, kun paskaa koiran perseestä, siellä 2 enää ei ole jäljellä, ja siellä viheltää, Leffamaailma Kino voittaa, ei saatana. No niin, Leffamaailma Kino, sinä olet voittaja. Voiko se olla näin, että Leffamaailma Kino on kyllä nyt voittanut sitten kyllä. Okei, Leffamaailma Kino. Mä lähetän sulle paketin leffoja. Lupaatko unboxata ja tehdä arvostelun niistä kanavallesi? Onneksi olkoon Leffamaailma Kino. Okei, Henkka sanoi vaikea osallistua striimiin, kun on telkkarissa. Mutta voi ehkä teoriassa sitten voi ottaa kyllä teoriassa voidaan kyllä niin kuin ottaa joku kännykällä yhteyttä ja kirjoittaa sinne. No niin, Leffamaailma Kino, pistä videospace.fi kautta osallistu ja kirjoita sinne nimesi ja sähköpostiosoitteesi, niin otan yhteyttä sitten. No niin. Hei! Onneksi olkoon vielä kerran ja kiitos vielä kerran kaikille katsojille, kaikille tukijajäsenille, kaikille tilaajille, kaikille tukijajäsenille, kaikille uijujujäsenille, kaikille supersäkkijäsenille ja kaikille ylipäänsä kaikille ihmisille, jotka ei ole tappanut tänään ketään. Kiitos. Hyvää yötä kaikille. Minäkin lähden tästä nyt sitten sitä iltapalaa tekemään. Ja kuten sanottu, on hauska puhua aina teille leffoista. Ja palataan taas sitten ensi viikon loppuna taas asiaan. Mulla oli joku juttu siinä. Mikähän siinä oli ensi viikon loppuna?
mä en muista yhtäkkiä, mitä siinä oli, mutta niin kuin, kyllä joku juttu. Ei ollut mitään poikkeuksellista eikä mitään, mutta ne, jotka tulee huomenna katsoa Cinemadrome-filmiä, niin nähdään siellä, ja ne, jotka ei, niin videotalkissa sitten sunnuntaina sitten lisää lähetystä sitten kyllä. Vielä kerran kiitoksia, ja nyt se on hyvää yötä kaikille katsojille, ja onni myötä. Oh yeah, kyllä.